loppuottelupari on selvillä. Oulun Kärpät vastaan Tampereen Tappara. Finaaleihin päästiin ja se on se, mitä me ollaan puhuttu koko kausi, että me halutaan sinne mennä ja siellä voittaa. Että nyt päästään mittaamaan melkoista dynastia vastaan itsemme. Erinomaista tiistai-iltaa, rakkaat ruutuurheilukatsojat, ja tervetuloa mukaan 5. finaalilähetys Raksilan kiekkopyhätössä hetken kuluttua käyntiin. Jani Alkio, eilisen finaalin jälkeen pieniä synkkiä pilviä Kärppien yllä. Se pitää paikkansa. Nimenomaan isoin jo näkyvästikin on se, että Jani Hakanpää loukkaantui, jätti avauserän jälkeen ottelun kesken. Eikä ole tänään kokoonpanossa. Se tietää sitä, että puolustaja, joka on pelannut yli 22 minuuttia keskiarvolla pudotuspeleissä, on pois. Pakkiparit menee vähän uuteen uskoon. Se tietää totta kai vaikeuksia, kun niitä joudutaan sorvaamaan. Sen lisäksi vielä Jasse Ikonen, nelosentteri, on tänään sivussa ja sinne tulee uran ensimmäistä pudotuspeliä pelaamaan 18-vuotias nuorukainen, eli Jesse Koskenkorva, joten kyllähän tässä on aika mielenkiintoisia kysymysmerkkejä 5. finaalin alla. Ja onko jopa liikaa kysymysmerkkejä, sillä ennen eilistä moni varmasti näki Kärpät ihan niin kuin lähestulkoon varmana mestarina, mutta kysymys tietysti kuuluu, että kuinka paljon eilinen ja kaikki ne tapahtumat muuttivat tämän finaalisarjan asetelmaa, että Ari Wallin, onko Tapparalla momentumien momentum tänään? No he on nyt yhden voiton lähempänä, mutta Kärpillä on edelleen sama tilanne, eli voitolla poikki. Niin ei se nyt sinänsä hirveästi muuttanut, ja Kärppä pääsee kumminkin tänään pelaan kotiyleisön eessä, niin kyllä se etu silti vielä Kärpillä vaan kummasti on. Kyllä vain. Tänään Kärpillä tukena täysi Raksila. Liput nimittäin meni tänään aamulla muutamassa minuutissa kaupaksi. Ja se tarkoittaa moninkertainen kärppämestari sitä, että sulla on tänään halli täynnä kavereita. No kyllä, siellä muutama tuttu on. Ja tuosta autosta päätellen, niin se on näköjään Viuhkolan Jari ja pyörällä Mikakin tullut kattoon peliä. Että ovat saapuneet tandemiautolla siihen ja parkkeerat omalle ykköspaikalleen. Näin se kai on. Tosiasiassa tämä auto on ajettu tänne Raksilaan Norjasta saakka ja se kertoo sitä intohimoa, mikä tässä urheilussa on tänään pelissä. Ja edessä on hieno ilta, se on ihan varma. Tästä jatkaa sisältä Liigastudio. Kiitoksia Minna, Arska, Olli ja Janttaja, mutta kyllähän sitä intohimoa löytyy Kölliltäkin, joka kuitenkin hiihti tänne Tampereelta asti. Joo, ja sehän oli vielä hankalaa tuossa, että Tampereelle asti ei ollut lunta yhtään. Ne oli vähän vaikeampi keli siihen. Mutta se vasta intohimosta kertookin. Petteri Nokelainen, Mika Kortelainen, asiantuntijamme jälleen tänään. 5. loppuotteluun lähdetään ja
Katkon paikka, toinen sellainen Kärpillä. Kuten tuolta tiimi totesi, niin Tappara otti eilen sen voiton, mutta se oli vasta ensimmäinen. Se tarttui siihen oljenkorteensa, teki sen, mikä oli ainoa mahdollisuus. Mutta kyllähän Kärpillä on tänään se. Täällä jengi puhuu, että eilen hävittiin tahalla, että saadaan kotiin katko. Tästä ei tietenkään ole kyse, mutta kyllähän Kärpät on siinä mielessä vahvasti edelleen niskan päällä. On. Vielä on palloja jäljellä. Mutta jos mietitään, tullaan kotia Raksilaa Kärppien puolelta, niin kyllä tämä on se peli, missä haluaa laittaa poikki. Ei mielellään lähetä takaisin Hakametsään enää täältä. Torstaina pelataan tarvittaessa Tampereella ja lauantaina täällä 7. peli, mikäli mennään pisimmän kaavan kautta. Köllin otetaan eilisen ottelun maaleihin kiinni. Eilen pelattiin Hakametsässä, Tappara voitti 2-0. Toisessa erässä se iski nuo maalinsa. Ensin tähän tapaan Jere Karjalainen 1-0. Tässä oli vähän niin kuin pelin kuvaa, että Tappara rupesi näitä päätykiekkoja voittaa. Harvinainen tilanne, Järvinen voittaa Lasun, joka on niin kuin väkivahva kamppailija. Ja Järvinen, joka oli primus maestro eilisessä ottelussa, saattaa hieno poikkisyötö ja tämä antoi Tapparalle lyömättömän edun. Ja muistetaan, että Kovlicek oli ennen tätä tilannetta kärppäpelaaja, läpiajoista pani 5 senttiä längistä ohi. Kärpät otti eilen liikaa jäähyjä 9-2 minuutista. Tappara pääsi pelaamaan tässä minuutti 40 sekuntia kahden miehen ylivoimalla. Kärpät kesti tämän pitkän alivoiman, oli juuri täyttynyt, mutta ei saanut purettua tai tehtyä katkoa. Noksu ehdottomasti pelin käänne kohti ja tämä 2-0 maali. Oli, ja kun näytti siltä vielä, että Kärpät tappaa tuon jäähy ja saa siitä itselleen virtaa, niin pari sekuntia sen jälkeen Jasu laittaa kiekko pömpeliä. Kyllähän toi henkisesti tosi iso maali. Peltola syöttää hienosti maalin takaa, mutta muutenkin Tapparalla, vaikka ei saanut maaleja niistä kaikista ylivoimista, niin siellä oli hyviä elementtejä ylivoiman pelaamisessa. 3-1 voitot tässä vaiheessa siis Kärpille. Eilisen ottelun jälkeen on käyty aika kovaa jälkipyykkiä eri tilanteista myös SM-liigan kurinpito delegaatiolla. On hommia riittänyt ja yksi pelikielto on jaettu. Sebastian Repo, Tappara laitahyökkääjä, on tänään pelikielossa. Syynä on eilisen ottelun jalkapyyhkäisy, joka tapahtui aikaan 3-11. Ja tässä se vielä nähdään, yhden ottelun pelikielto Tappara laiturille. Tämä meni siis tuomareilta ohi pelin aikana. Tästä olisi pitänyt silloin jo tulla iso rangaistus, mutta jälkikäteen sitten annettiin. Niin, jos katsotaan tätä tilannetta, säännöt sanoo niin, että jos etukädellä laittaa tuohon rintaan ja potkuliike tapahtuu, eikä tuossa ollut edes kamppailutilannetta, ihan selviö ja oikeutettu tuomio. Oli mun mielestä kanssa. Ja säännöt sanoo noin, niin se on selvä peli silloin. Kertoo myöskin siitä, miten pienillä marginaaleilla tässä mennään, jos ajatellaan. Tappara tuli eiliseen otteluun todella vahvasti. 3-11 aikaa, jos tuosta olisi tullut se vitonen. Kärpille iso ylivoima, maali siihen. Aivan erilainen olisi voinut olla käsikirjoitus. Joo. Ja siis mietitään. Ja sitten isossa kuvassa kuitenkin Tappara ansaitsi eilen voittonsa. Mutta oli tällaisia yksittäisiä, toi ylivoiman jälkeinen 2-0 maali, Koblicekin läpiajo, ei Kärpille maalia. Kuitenkin ne pienet asiat ratkaisee. Mutta ilman muuta Tapparalta eilen nähtiin tämä finaalisarjan paras ottelu. Yksi asia, joka eilen nousi myös vahvasti puheen aiheeksi, oli Otso Rantakarin, Tappara-puolustajan, saama 10 minuutin henkilökohtainen rangaistus. Ja sitä paljon sosiaalisessa mediassa ja muualla nyt läpikäyty niitä syitä. Ja yksi vahvasti pinnalle noussut mahdollinen syy, jota on spekuloitu aika kova aihe. Tämän päivän Ilta-Sanomat sen myöskin julkisesti kertoo ja Urheilulehdessä laaja artikkeli, jossa Kärppien maalivahti Veini Vehviläinen puhuu asiasta ihan itse. Eli hänen isänsä menehtyi juuri pudotuspelien aikana, pudotuspelien ollessa käynnissä. Tietenkin otamme osaa myös tiimimme puolesta tuon asian tiimoilta. Mutta Rantakarin epäiltiin sanoneen jotain tähän asiaan liittyvää Vehviläiselle. Ja me kysyimme nyt tätä asiaa Otso Rantakarilta, koska on ihan reilua antaa hänelle puheenvuoro. Ja mennään kuuntelemaan Rantakaria. Niin Otso, eilen henkilökohtainen kymppi sulle tuli. Mikä se sun näkemys on, että mikä siinä se syy oli? No ei sellaista peliin kuuluvaa ihoalle menemistä, mitä nyt tapahtuu ihan koko ajan tuolla pelin sisällä. Että ei mitään sen kummosempaa. Tuossa on lähtenyt vähän lapasestakin spekulaatio someaikana ja muuta siitä, ja ihmiset miettii ja spekuloi, niin menitkö henkilökohtaisuuksiin, perhesuhteisiin tai muihin siinä, kun kommentoit Vehviläiselle? En millään tavalla, että ne ei kuulu tonne mitkään perhesuhteet tai mikään muukaan sellainen asia, että ne on pyhiä asioita, että niitä ei tuolla aleta huutelee, että ihan peli kuuluvaa pientä kiusottelua. Ilmeisesti ei edes mistään sellaisesta ollut tietoa. Ei.
Ei mitään sellaista, että se on aika jännä, mitä niin kuin sanoit, nykypäivänä nämä vähän lähtee kiertää nämä huhut ja vähän tulee maustetta lisää, mutta tällaista on. Näin siis Otso Rantakari juuri hetki sitten tämän pelin alla, ja tämä on Rantakari oma versio, mutta täytyy sanoa, siinä on ollut linjatuomari ja Vehviläinen tämän kuulemassa, eli aika kova pokka. Mä en ainakaan epäile yhtään Rantakarin puhetta, koska silloinhan joku voisi tulla eri version sanomaan. Ainakin itse uskon sitä, että siitä ei kyse ollut. En, enkä halua uskoa niin siihen, että se on siihen mennyt, koska siellä on muutama asia, niin kuin puhuttiin eilen, niin siellä on rasistiset jutut, sitten siellä on läheisten sairastumiset. Ne on asioita, mihin ei kajota. Kaikki muu on oikeastaan vapaata riistaa. Mutta sitten taas se, minkä takia meilläkin oli se pieni epäilys siitä, koska sieltä tuli se jäähy. Ja olisi tosi kova reaktio tuomarilta, jos siellä on vähän haistateltu tai tällaista, että siitä annetaan jäähy, koska tuolla tapahtuu kaiken näköistä tuolla jäällä. Mutta on vaan noin kaksi asiaa oikeastaan, mihin ei saa kajota. Niin. Eiköhän tämä ole putsattu nyt tämä asia. Rantakarin näkemys on saatu ja se on reilua hänelle se antaa, joten nyt mennään eteenpäin, jätetään tämä asia unholaan, keskitytään jälleen peliin. Eilisen pelin yksi ratkaisijoista oli Tappara-sentteri Juhani Jasu, jota kuulemme seuraavaksi. No siihen tietysti aina pyritään ja kyllä nyt on ainakin tuntunut siltä, että on ollut kyllä ihan mahtava fiilis pelata. Eilen tunnetaso nousi todella korkeaksi ja Tapparalla hyvä sähinä oli päällä. Mistä se tunne oli kaivettu esiin? No kai sitä oli itse kukin kaivannut vähän mistä kukakin, mutta en mä tiedä, tietysti se pelikin sitä tunnetta paljon ohjaa, mutta kyllä eilen jo hallille tullessa oli sellainen fiilis, että nyt lähtee, ja niinhän se lähtikin aika kivasti. Kerro vähän, jotakin videoitakin oli ilmeisesti katselu, avaa tätä vähän. No joo, se vähän lipsahti siinä pelijälkeisessä haastattelussa, mutta se on sellainen jo tuolta vähän aiemmilta kausilta puolittain huumorilla kaivettu esiin aikoinaan yksi pelaaja, joka nyt ei enää ole tällä kaudella meidän joukkueessa, niin kaivoi sen ja sitä silloin tällöin aina tiukoissa paikoissa tuotu esiin ja itse kukin on siitä sitten fiilistä hakenut. Se on sellainen ei niinkään jääkiekkovideo, mutta urheilu ja ehkä vähän elämäänkin liittyvä video, ja siitä saa hyvin kiksejä. Ei pidä käyttää liian usein, mutta tiukoissa paikoissa hyvä. Tänäänkin se tiukka paikka on, niin miten pidetään huoli siitä, että myös tänään se tunnetaso pysyy korkealla? No pitää tietysti ymmärtää, että taas lähdetään uuteen peliin, että vaikka eilisestä on lyhyt aika, niin se ei jatku automaattisesti siitä eilisestä, että pitää löytää taas sieltä itsestään sisältä ja sitten niistä vieruskavereista, että tunnetila tarvii olla kyllä ihan huipussa, että tuo joukkue pystytään taas haastamaan. So it's your first season and your first playoffs in Pro Hockey League. How much have you enjoyed this time? I definitely enjoyed it. I mean, being the first pro hockey season and I'm in the finals, it's pretty special. And also you have received a lot of ice time and played in a responsible position. How much have you enjoyed your time in Kärpät? I enjoyed it a lot. Obviously being able to play a lot as a rookie has definitely helped me grow as a player, and I think I definitely have grown a lot. This series is now 3-1 for Kärpät. How do you bring home the title tonight? I think we just gotta be patient. There's times that there isn't really much going on. I think if we play, be patient, and then we stay out of the box, I think we have a good chance. Näin Teemu Kivihalme, Kärppä-puolustaja, ja Juhani Jasu, Tappara-sentteri. Juhani Jasu on noussut Petteri Nokelainen kyllä todella isoon arvoon jälleen tässä loppuottelusarjassa. Eilenkin valtaisa 32 aloitusta, 72 aloitusten voittoprosenttia. Jos on ennen totuttu hänet näkemään enemmän alivoimaspesialistina ja aloittajana, nyt tekee oikeastaan kaikkea, myös maaleja. Oli, mutta jos mietitään viime kevättäkin, kyllähän Jasu on aina keväällä niin kultaakin kalliimpi jätkä Tapparalle. Ja ehkä semmoinen, mikä ei kerää niitä
isoimpia otsikoita, mutta kaivaa aloituksia, kamppailee, puolustaa ja nyt myös tehnyt maaleja. Ja sitten se kiekollinen pelaaminen hyökkäyspäässä myös on pelannut loistavaa kiekkoa. Se, mikä hänellä on iso arvo, että hän pystyy pelaamaan kaudesta toiseen loukkaantumatta. Hän on tämän liigan niin kuin teräsmiehiä. Mikä ennätys on Jasulla liigassa? Yhtenä kaudella pelannut 62 peliä. Ai niin, okay. Totta, HPK:sta kun siirtyi. Juuri näin. Joo. Se on melkein ylämätön ennätys. Plus pudotuspelit päälle. Kyllä, pudotuspelit. Joo. Toi on hyvä pointti Kölliltä, koska se ei ole kirkossa kuulutettu juttu, että joku pystyy vetämään kaudesta toiseen koko ajan ja vielä tuolla pelityylillä. Kyllä. Se on iso arvo. Teemu Kivihalmetta, kärppäpuolustajaa, kuulimme myös äsken. Ja tänään kärppien puolustus joutuu kyllä todella kovaan testiin, kun Jani Hakanpää on pudonnut. Eilisen ottelun peliaikoja katsotaan. Miika Koivisto pelasi 28 minuuttia vajaat. Ja tänään varmasti Koivisto, Heska sekä Kivihalme, Kukkonen pakkiparit tulevat olemaan todella kovalla kuormalla. Se on ihan selvä asia, että kärkipareja kuormitetaan ihan hirveästi, ja eilen se kuormitus oli jo kova, se rupesi näkyä siinä pelaamisessa, se näkyy siinä, että se ensimmäinen isku omalla puolustusalueella ei ollut enää niin tiukka, varsinkin kun Hakanpää, kärkiratsu, kärkihevonen, kärkilaukkuri, johtava pakki tässä sarjassa ja kentällä jäi pois, niin ei se vääjäämättä näky. Niin, tämä on Kärpille 12 pudotuspeliottelu 22 päivän sisällä. On, ja back to back vielä tähän näin, ja Hakanpää ei ole korvattavissa, se on kylmä fakta. Mm. Se nyt kollektiivisesti sitä aukkoa paikata, mutta ei ole missään nimessä korvattavissa täysin. Nyt nähdään vielä sitä, että tuleeko se väsymyspusero. Se vähän näytti jo tuossa viime matsissa siltä. Loppuun myyty Raksila, se aivan varmasti vähän antaa lisää energiaa, jotta se väsy on ehkä taitettavissa. Mielenkiintoinen viides finaali pian edessä, pienen katkon kautta takaisin tänne. Tervetuloa piipahtamaan nopeasti myös täällä Selostamo Parvella. Sellainen reilu 8 minuuttia ja kiekko putoaa viidennessä finaalissa jäähän. Tässä tulee teille ottelukokoonpanot. Tapparalla ei isoja muutoksia ole. Dominik Rahovina jatkaa maalilla. Matti Järvinen, Jan-Mikael Järvinen sekä Otto Rauhala. Nämä kärkiketjut ovat täysin samassa muotissa. Pakkiparit ovat täysin ennallaan. Ja ainoa muutos tulee tuohon neloskenttään. Eli siellä Juhani Jasu, Joona Luoto saavat sitten laidalleen Teemu Nurmen, joka pelaa kevään neljännen ottelunsa. Sebastian Repo on tänään pelikielossa. Kärpillä muutosta tulee myöskin. Veni Vehviläinen jatkaa tietenkin maalilla. Ja tuo pakkikalusto, se on nyt mielenkiintoinen. Koivisto, Heska edelleen yhdessä. Kakkospakkipariksi nyt Kivihalme, Kukkonen. Ja kolmospari Ronkainen, Mäkelä. Aleksi Mäkelä tulee pitkän loukkaantumisen jälkeen takaisin. Jani Hakanpää, iso lovi puolustuksessa. Ruohomaa, Mäenalainen, Lasu. Nämä kentät ovat ennallaan. Ja neloskentästä Jasse Ikonen sivuun. Jesse Koskenkorva pelaa tänään uran ensimmäisen pudotuspelin. Sitten takaisin Liigastudioon. Ottelun alku lähestyy. Enää on kellossa tuollaiset 7,5 minuuttia, niin joukkueet ovat jäällä ja mennään Petteri Nokelainen siihen tunnepuoleen. Juhani Jasu sanoi tuossa, että eilen oli parempi tunnetila kuin kertaakaan tällä kaudella. Nyt vähän katseet kohdistuvat myös Kärppiin, että he ovat hereillä myös alusta lähtien. Se näkyy piippuhyllylle saakka toi Tappara tunne. Ja jos mietitään tätä ottelusarjaa, kaksi peliä, Tappara aivan unessa. Se tunnepuoleen ja hirveä vaikeus päässä niin kuin tähän finaalisarjaan kiinni. Se vaati 3-0 tilanteet, sieltä saatiin kaivettua kaikki irti. Ja tossa matsissa myöskin sitä Tapparan hyvyyttä, että tiukassa paikassa se saadaan kaivettua. Se oli kyllä loistava esitys Tapparalta tunnepuolelta ja pelillisesti myös. Niin ja Kölli, nimenomaan nyt katseet kohdistuvat myös Kärppiin samoilta osin. Ja edelleen palataan siihen, että siellä on se fyysisesti suurin pelaaja Hakanpää pois. Se ihmetyttää aina edelleen, että Tappara ei saa parastaan irti ennen kuin se on niinku köysissä ajettu nurkkaan. Silloin kun on pakko niin, ja viimeisen, ihan viimeinen pakko. Näin. Mutta riittääkö se? Siinä on erittäin iso kysymys.
Vuori on nimittäin niin korkeaksi jo kasvanut Tapparan edessä. Voitot ovat 3-1 Kärpille. Elämänlanka on ohut. Yksikin huono erä voi tämän sarjan katkaista. Se täytyy muistaa, kun tähän peliin lähdetään. Erikoistilanteet. Se on ollut tämän finaalisarjan todellinen kummajainen. Kärpät ollut 9 kertaa ylivoimalla. Tappara peräti 13 kertaa ylivoimalla. Eikä yhtä ainuttakaan ylivoimamaalia ole nähty. En ainakaan itse muista ikinä tällaista finaalipudotuspelisarjaa. Joo, ja sitten mietitään sitä, että niin kun molemmilla on kuitenkin niin laadukkaat, liigan parhaat hyökkääjät. Kyllä jumakauta pitäisi hei ylivoimalla. Ei se alivoima, ei voi mennä sen taakse, että kaverilla on hyvä alivoima. On, on. Ja se voi olla ihan ratkaiseva tekijä, jos mietitään tämä loppufinaalisarja. Se kumpi saa hanat auki siinä ylivoimalla, niin todennäköisesti vietän koko finaalisarja. Tässä eilisestä pelistä. Ensi Oulun pelistä ja sitten eilisestä hieman näytettä. Joo. Tässä puhutaan siitä, miten Kärpät on ollut aktiivinen. Se oli siinä edellisessä pelissä erittäin hyvä. Tässä niin kuin Mäenalainen ja Ruohomaa tekee ristiin. Niskakyyryssä jaksaa antaa paineen viimeiseen asti ja Hakanpää vielä tulee ja tilttaa viimeisen niitin. Nyt katsotaan eilistä peliä. Rupes vähän jalka painaa, ei jaksettu enää prässää ja antaa painetta. Mentiin oikeastaan aika pieneen boksiin ja Tappara sitä kautta sai rauhoitettua, sai haettua, sai tehtyä tilaa niin kuin tässä tulee Lehtoselle vetopaikkoja ja Tappara vedot rupes menee läpi, jos ne tätä tahtia rupee menee läpi Lehtosen Rantakarin vedot, niin se on vaan ajan kysymys, että myös verkko heilu. Kyllä, ja tuossa Kuusela ja Haapalahan yrittänyt pelaa kauden aikana ja on pelannut sitä noppavitosta, missä heittää lättyy toiselta puolelta toiselle. Ja nyt Kärpät on pelannut sen niin hyvin pois, että tavallaan ainut keino, mikä heillä on ollut, niin ruvetaan laukoon keskeltä. On ilman muuta pitänytkin ottaa niitä kuteja keskeltä. Ja siinä, sitä he teki paremmin tuossa loppuvaiheessa. Se tulee tuottaa hedelmää Tapparalle kyllä. Joukkueet ovat aivan pian saapumassa Raksilan jäälle. Kanada maljaali poika on myöskin paikalla, mutta meneekö se tänään jakoon? Se on kokonaan toinen kysymys. Jimin puolella pieni katko tähän väliin. Ruudun katsojat puolestaan pääsevät kuuntelemaan Kärppien kapteeni Lasse Kukkosta. No niin, morjesta Lasse. Varmaan selvä on se, että tunnetaso pitää olla tänäänkin korkealla, mutta ei varmaan ehkä niin korkealla, että tulee saman väärä jäähyä kuin eilen. Miten siitä pidetään huoli? No varmaan paras keino on pyrkiä keskittyä niihin asioihin, mihin pystyy vaikuttamaan siihen pelaamiseen ja tähän hetkeen. Et niin kuin sanoit, että se on semmoista vähän nuorella tanssia. Tunnetta pitää olla, mutta se ei saa läikkoa kuitenkaan yli. Mitä konkreettisia asioita pitää sitten pelissä parantaa eilisestä? Kyllä meidän pitää olla parempia hyökkäyspelaamisia. Saadaan vähän enemmän painetta, kun vastustajan päätyy sinne maalille ja vähän pitempiä hyökkäyksiä. Seppi peli. Kiitos. Niin, Dominik Rahuviina torjui 0 pelin eilisessä kamppailussa Hakametsässä ja ensimmäinen peli tähän sarjaan, että Rahuviina myös voitti Vehviläisen, vaikkei Vehviläistä voi maaleista syyttää. Onpa mielenkiintoinen koitos tänään luvassa ja tietenkin tämä peräkkäisilta antaa oman väritteensä siihen. Joo, ja tuossa vaikka niin kuin tässä on, nyt ollaan sitä Tapparan eilistä esitystä kehuttu, niin meidän täytyy muistaa, että me ollaan täpötäydessä Raksilassa, eikö niin? Kärpillä 3-1 johto. Tämä on se peli oikeasti. Tämä on se paikka Kärppien iskeä. Muuten siellä rupeaa niinku fyysiset ja materiaaliseikat juokseen vastaan. Ja niinku homma painottuu enemmän Tappara puolelle. Illan avain on siis Kärpät all in. Kyllä, ja niin kuin lähdettiin tähän sarjaan, niin funtsittiin sitä, että Kärppien pitää iskeä alkusarja, jos haluaa tehdä tästä pitkän sarjan ja jopa voittaa sen. Ja sen on Kärpät tehnyt, ne on ansainnut sillä pelillään tämän. Ja nyt on se paikka tavallaan lyödä tämä peli poikki. Mielenkiintoinen on tuo Kärppien kokoonpano, siis Jesse Koskenkorva nelosen keskellä. Ja edelleen puuttuu Humalo ja Jasse Ikonen puuttuu nyt kokoonpanosta myös noista hyökkääjistä. Ja Tapparalla on kaivaa sinne 132 pudotuspeliottelun Teemu Nurmi tuolta naftaliinista tähän peliin mukaan. Pelasi viimeksi maaliskuun lopulla. Eikä olisi mikään ihme, jos Tappara saa ylivoimaa, että Nurmea käytetään YV:llä. On kova ratkaisija ollut playoffeissa YV:llä. Sieltä kävelee Jukka Rautakorppikin pikkuhiljaa tähän viidenteen loppuotteluun jäälle ja kansa alkaa taputtaa. Se jäähyttömyys tai jäähyily ylipäätään, se oli eilen se Kärppien isoin ongelma. 9-2 Kärpät otti eilen Tapparalla, vain 4-2. Siitä on totta kai sanomattakin selvää, että siitä on päästävä eroon. Mutta mistä se lähtee? On, mutta totta kai siinä on myöskin seurausta siitä, joo, että Hakanpää tippuu pois pelistä. Joo. Ehkä vähän väsymys. Tappara oli kova tunnetila. Tänään on ihan uusi päivä. Kaikki nollaantuu ja lähdetään siitä taas kulkemaan. En usko, että se on mikään ongelma Kärpille tänään. Eikä usko, että odotetaan Jim takaisin näissä kuvissa.
Ja tervetuloa myös Jimin katsoja takaisin Oulun Raksilaan. Tiistai-ilta kiehuu. Voitot 3-1 Kärpille. Kanada malja on täällä paikan päällä. Tappara ei aio tänään pistää hommaa siihen pisteeseen, että malja menisi jakoon. Kärpät on eri mieltä. Toinen katkon paikka. Kölli, mitä lähdet odottamaan ensimmäisiltä vaihdoilta, kun kiekko putoaa jäähän? No sitä mä odotan, että teema illan avain on Kärpät all in. Kyllä Kärpät tulee näyttää samanlainen lähtö kuin Tapparalla eilen. Se tunnetaso, fyysisyys. Että he on, tää on heidän baari. Tää on heidän juhlat. He niinku määrää tahdia. Tapparan on siitä alkusykäyksestä selvittävä. Tää kiehuva Raksila tulee olemaan se kuudes pelaaja ihan varmasti Kärpille. Ja siitä sitä energiaa, mikä ehkä puuttuu eilisessä pelissä pikkasen. Kärpät tulee olemaan valmis tänään. Ja ennen ottelun alkua maamme laulu, jonka esittää Satu Hammar Oulu Big Bandista. Kevään 2018 liigafinaali numero 5. Sen startti on aivan näillä hetkillä. Kärpät johtaa ottelusarjaa voitoin 3-1 edelleen tänään. Mestaruus on katkolla. Tappara ohitti ensimmäisen iskupaikan ohitti Loodin maanantaina ja tänään jatketaan. Tuomaristo vaihtuu. Stefan Fanzelius, Jari Levonen päätuomarit. Samuli Niskanen, Sakari Suominen tänään linjatuomareina Oulussa. Jukka Rautakorpi, 138. pudotuspeli päävalmentajana. 73 voittoa. Hän on kaikkien aikojen voittotilastossa. Nyt myöskin ykkönen ohitti eilisellä voitolla Hannu Aravirran, joten Rautakorven statistiikat ja historia on kova. Dominik Rahovina, 23-vuotias tsekkimaalivahti, pelasi eilen nollapelin. Juuri siinä paikassa, missä hänen peräänsä huudettiin, se oli Rahovinan uran kuudes pudotuspelien nolla. Mikko Manner, debyyttikausi on sujunut erinomaisesti. Runkosarjan voittoon Kärpät. Nyt pudotuspeleissä yhden voiton päässä. Mannerin valmentama ryhmä on Suomen mestaruudesta ja Kanadan maljasta. Veini Vehviläinen, kevät on ollut uskomaton. Runkosarja on ollut uskomattoman hieno. 21-vuotias maalivahti on tässä finaalisarjassa torjunut 96 kertaa ja päästänyt selkänsä taakseen 5 kiekkoa. Tämän finaalisarjan torjuntaprosentti 95,05. Christian Kuusela. Kypärä, Tapparan runkosarjan paras pistemies ja paras pistemies vielä ennen finaalisarjaa. Ei neljään otteluun ole tehopisteille päässyt ja kyllähän totta kai edelleen Tapparassa huudellaan näiden isojen kanuunoiden perään. Varsinkin sinne ylivoimalle, että ei hirveästi ole ylivoimalla tullut onnistumisia Tapparalla, että ei oikeastaan yhtään ja siihen pitää jotain löytää, jotain lääkkeitä. Julius Junttila on sen sijaan finaalisarjassa ollut tehokkaana. Hänen tehonsa 2+2 toistaiseksi finaalisarjaan ja Junttila on myöskin pudotuspelien pistepörssin ykkönen tällä hetkellä. Tästä lähtee homma liikkeelle. Finaalisarjan viides ottelu. Mikael Ruohomaa, Matti Järvinen aloituksessa vastakkain. Ja kun puhutaan Tapparan ykköspelaajista, niin myös
Kärppien ykköskenttä. Siltä on lupa odottaa myös enemmän. Ruohomaa, Vesalainen, okei, Bertrand myös tässä näin, mikä Junttilan kanssa onnistui siinä kolmospelissä, se tekee maale, vaan ykköspelissä Enihunin. Täältä pitää kaas löytyä enemmän paukkuja tältä ketjulta. Se pitää täysin paikkansa. Ruohomaa, Vesalainen, molemmat ovat vielä finaalisarjassa ilman pisteitä, kun Rantakari pelaa ensimmäisen paikan Kuuselalle. Ja Kuusela uudestaan vielä Rystyltä tilanteeseen. Siinä menee Miika Koivistolta mailla kahteen osaan. Tappara yrittää tuon hyökkäysalueella vielä hyödyntää. Hyvin sieltä kuitenkin Charles Bertrand antaa omalle puolustajalle mailla. Ja nää Ruohomaan pitää justiin nää pelata yli. Ei turhaa pitää kiekkoa tuossa. Nyt se paine pysyy taas siellä päässä. Tappara pääsi vaihtamaan tuoreita. Siellä kumminkin Koivisto pelaa vääränkätisellä mailla. Näissä pitää lukea ja pistää kiekko pihalle. Tappara pitää kiekko kontrollin. Niko Mikkolan kautta Henrik Haapalalle. Lasse Kukkonen nappaa hanskalla alas ja Jan-Mikael Järvinen haastaa välittömästi päätyyn. Jukka Peltola. Peltola punnertaa laidassa Saku Mäenalaisen kanssa. Ja Peltola saa kiekon liikkeelle, kunnes Teemu Kivihalme nostaa laidalta Junttila. Keskialueelle tullaan. Mikko Lehtonen kiekossa. Lehtonen ottaa vähän vauhtia pois ja Tappara rytmittää viive lähdöllä. Toista minuuttia mennään. Lehtonen. Niklas Lasun johtama kakkoskenttä Kärpiltä jäälle, kun Ojamäen laukaus! Ja on melkoinen kaapaisu! Tappara siirtyy 1-0 johtoon. Niko Ojamäki vetää sellaisen ranteen, että siinä ihmettelee Veini Veeviläinen, että mitä oikein tapahtuu. Tappara iskee, kun 1.25 on ottelun avauserää Raksilassa pelattu. Ja sama ketju, okei, eilen oli Järvinen syöttämässä Karjalaisen maalia, mutta nämä on tehnyt hyvin töitä. Ja nyt tuolta laidasta pääsee Ojamäki sisään. Pitäisi ottaa kiinni, totta kai, kun lähtee tuolta noin kaukaa. Lähti kyllä pahasta paikkaa Mäkelän jaloista ja ei nähnyt kyllä Vehviläinen. Ei nähnyt, aivan siihen etuyläseen Niko Ojamäki vetää. Ja siihen päättyy myöskin Ojamäen osalta 8 ottelun pisteetön ja maaliton kausi. Edellinen maali puolivälierisarjassa Kalpaa vastaan 6. ottelussa. Ja nyt Tappara Niko Ojamäen maalilla 1-0 johtoon. Joo, käytännössä ei, okei, se oli se Kuusela hyvä paikka siinä, oli jo mikä pelattiin ekassa varsin Rantakarin toimesta, mutta tää sit toinen paikka heti kolahti, toista päässä paikka heti. Nyt tulee sitten Kärppien neloskenttä, Sailio pelaa viivaan, Mäkelä, jolla on pitkä loukkaantuminen takana, helmikuussa edelliset liigakamppailut, mutta nyt hieman jopa ennen ennakoitua, ennenaikaisesti Mäkelä on pelikunnossa, ja kun Jani Hakapää loukkaantuu, niin Mäkelä tulee kyllä tiukkaan paikkaan pelaamaan. Pelaa siis tänään Taneli Ronkaisen pakkiparina kolmospakkiparistossa. Ja näin Ronkainen lähettää Kärpät viiveellä liikkeelle. Siitä Mäkelä. Mäkelä keskialueelta. Tämä syöttö suoraan Tappara puolustukseen. Rantakari. Hyvin tulee kuitenkin Kristian Vesalainen päälle ja pyrkii riistoon kulmassa. Siitä Charles Beltran kiekkoon. Sitten Ruohomaa. Peli viivan kautta. Koivisto. Heska. Ja kyllä kuormaa varmasti tulee tälle ykköspakkiparille paljon tänään. Ruohomaa. Kiekko Tappara puolustukseen. Siitä levitys. Rantakari. Rantakari, joka on pelannut nyt 5 ottelua ilman tehopisteitä. Zaborski. Hyökkäysalueelta päätyyn. Miika Koivisto paikalla. Matti Järvinen antaa Kristian Kuuselan kanssa paineen. Kuusela hetken kiekossa. Koivisto. Levitys Vesalaiselle. Vesalainen, joka maalillaan ratkaisi tämän finaalipaikan Kärpille. Se oli 7. ottelu välieräsarjassa IFK:ta vastaan. 2-1 voittomaali. Ville Leskinen paineen alla vaikeuksissa, mutta Peltola ei pääse kiekkoon. Sitten Junttila menee pystyyn ja on pienestä kiinni, että siitä ei Junttila pääse karkaamaan. Ja Julle tekee tämän homman erittäin hyvin aina, eli tuota pääsee vaihdosta kentälle. Katso, onko Markku syöksyä tuonne vastaan pakkeen taakse, syöksyy taas, erittäin hyvä syöttö. Oliko? Joo, se on taas Koivisto. Näkee kyllä aina näin, että silloin tietää hyökkää, pystyy lähteä haukkaan sinne pitkälle haueksi, etsiä se läpiään paikkaa. Koivistolta mahtava syötö, taas menee just se luistimeen ja mailan välistä, on erittäin paha paikka ottaa haltuun, mutta lähellä oli läpiajo. Julius Junttila, joka on kevään pudotuspeleissä 16 otteluun tehnyt 12 pistettä, lähestyy uran tehokkainta pudotuspeli kevättä. Mestaruuskeväänä 2015, 19 otteluun 15 paunaa, ja silloin oli kova kenttä Junttilalla kasassa. Siinä oli herrat Donskoi ja Kemppainen samassa vitjassa. Nyt karvaa Kärpät hyvin päädystä kiekkoa. Junttila. Junttila, terävät liikkeet, haastaa päädyn kautta edelleen. Siinä yrittää rauhalla pysyä kyydissä, mutta aivan sentteri ei siihen tule, ja Junttila kääntää. Ja Mini Rahoviina peittää tuon etukulman. Junttila edelleen.
Sen jälkeen Rauhala pääsee pelaamaan maalintekijä Ojamäelle. Ässä kasvatti, antaa laidalle. Karjalainen pelaa päätyyn. Ja näin Tappara pyrkii hyökkäysalueelle, mutta Kivihalme tulee tilanteeseen erinomaisesti. Kivihalme uudemman kerran. Kukkonen. Tosi vahvasti pelas Kivihalme. Siinä otti miehen irti ja vie kiekon itselle. On kyllä pelannut erinomaisesti 22-vuotias puolustaja, joka Pohjois-Amerikasta tuli. Ensimmäinen ammattilaiskausi aikuisten sarjoissa on menossa. Kemiläinen. Järvinen. Järvinen lataa päätyy, Ronkainen paikalla. Nyt on kyllä Jukka Peltolalla hyvä vauhti. Sitten Mäkelä. Mäkelältä vähän lipsahtaa. Tappara pääsee hyökkäysalueella kiekkoon. Haapala. Hyvin tulee Juha Koivisto laidalle ja keskialueelta jatketaan. 5 minuutti on avauserästä käynnistynyt. Tappara johtaa 1-0 Niko Ojamäen maalilla. Se syntyi kamppailun toisella minuutilla. Keskialueelta jatkuu. Jesse Koskenkorva. Kärppien nelosketju sentterinä tänään 18-vuotias nuorukainen. Pelaa uransa ensimmäistä pudotuspeliä tänään. Melkoisessa paikassa tulee tulikaste. Joona Luoto hyökkäysalueella kiekkoon. Luoto viivan kautta Mikkola. Levitys keskustaan. Salonen. Sailio on hyvin edessä. Mikkola. Kiekko laidasta. Siitä pyörittää Luoto. Mäkelä pyrkii peittämään. Edelleen Luoto kiekossa pyörättää siitä laukaukseen. Ja Vehviläinen pitää tuon etukulman kiinni. Ja siitä ei Teemu Nurmi pääse irtokiekkoa lyömään, koska Vehviläinen ei sitä hänelle anna. Mun mielestä tämä Luoto, Jasu ja siinä on Ojamäki silloin, nyt on Nurmi. Ollut erittäin vahva ketju aina, kun on pelannut yhdessä. Siinä joutui Luoto yhden pelin katsomusta katselemaan tuossa noin, kun Tapparalla olisi tappio putki päällä. Mutta aina kun tämä kolmikko pääsee toinen, nyt tämä Nurmi on lisättynä, kaksi kun Nurmi on lisättynä, niin pääsee tuomaan painetta ja liikkuu erittäin. Hyvin. Molemmat suojaa Luotoja ja Jasuta kiekkoon hyvin ja lähtee potkijana eteenpäin. Tekee tosi vaikeaksi ton pakin pelaamisen Kärpiltä. Ruohomaan aloitusvoitto. Heska pelaa keskialuetta kohti. Vesalainen hyvin väliin ja Ruohomaa lähtee haastamaan Rantakarin. Hyvä liuku edelleen. Ruohomaa viivan kautta Vedran. Siitä tulee Rahovinan torjunta päätyyn. Heska. Tappara puolustus ja Vittasmäki ei saa toimitettua keskialueelle. Vesalaisen syöttö tulee lopulta keskialueelle. Vedran. Levitys Sean Heskalle, pakkien pistepörssin ykkönen pudotuspeleistä. Beltran tulee hyvällä harhautuksella sisään alueelle. Sen jälkeen kiekossa Koivisto. Heska laukaus tulee läpi. Irtokiekko pelattavissa. Ja siitä pääsee vielä erinomaisesti Miina Koivisto kokeilemaan. Eli yleisö alkaa olla tässä tiistai-illassa mukana. Kyllä, ja varsinkin näiden taas kärppäsuoritusten takia, että siinä taas aivan mahtavaa. Koivisto, Heska syötteli viivassa. Heska sai vapaata tilaa, Koivisto näki, se lähti ampuun maalille. Heskan karakiekko suoraan Koiviston lapaan, mutta vaan tällä kertaa Rakovinan hieno pysäytys pelasti maalilta. Hyvin on, Kometa Bernou kasvatti ja aloittanut jälleen ottelun. Nyt tulee Julius Junttila. Junttila hassuttaa kiekon päätyyn. Siitä vauhtia hakee Ville Leskinen ja ohittaa siitä Mikko Lehtosen. Paikka Kivihalmeelle ja laukaus alakulmasta ohi maalin. Kärpät pitää paineen. Leskinen seuraavaa maalille. Siellä kamppailee Junttila Mikkolan kanssa. Ja kiekon ottaa lopulta Lehtonen, mutta Junttila riistää. Junttila siihen Mäenalaselle. Nyt tulee Jere Karjalainen tilanteeseen hyvin. Rauhala punnertaa keskialueelle. Kiekko Kärpille. Kyllähän tässä sähinää on heti ottelun ensimmäiselle kympille. Nyt on jotenkin niin parempi meininki kuin tuo Tampereen peli. Siinä vähän katteettiin liikaa eikä päästä oikein tilanteisiin. Nyt on molemmissa päässä tilanteessa. Heti alkuun se Kuuselan paikka, siihen perä Ojamäen maa. Nyt on pari paikkaa ollut Kärpillä, että tulee tilanteita. Ja lisää on tulossa koko ajan. Sami Anttila tähän laukaukseen. Jan-Mikael Järvinen liukuu eteen blokkaamaan. Edelleen Anttila tekee työt päädyssä. Nyt Kemiläinen puolustukseen, mutta sieltä vain liukkaasti Anttila liikkeelle. Sitten Kovlicek. Peltola. Ronkainen ottaa vastaan. Kärpät kääntää. Niklas Lasu. Lasu antaa Anttilalle. Tämä taustalle Koblicekille. Koblicek nyt olisi viivassakin tilaa. Tšekki nuorukainen päättää pelata päädyn kautta. Anttila. Ronkainen. Ja Kärpät myllyttää. Myllyttää nyt erinomaisesti. Koblicek. Anttila. Ronkainen. Ronkaisen rannenlaukaus tulee. Se kimpoilee maalin edustalta pitkälle. Ja edelleen Koblicek. Kärpät rullaa tuoretta jalkaa vaihdosta jäälle. Lasu joutuu keskialueen puolelle. Miika Koivisto. Heska. Sailio.
Sailion levitys Otto Karviselle. Karvinen maalin eteen. Uusi paikka. Erinomaisesti jäät peittoon. Dominik Rahoviina pelastaa. Nyt on Kärpillä momentum ehdottomasti. Seuraavaksi Koskenkorva. Elorinen heittäytyy ja kiekko pyörii siinä Tapparan puolustuksessa. Ja nyt on ainakin muutaman hetken Tappara ollut purjeessa. Nyt on ollut mankelissa. Se on pelkkää purkua oikeastaan tuo Tapparan hyökkäyspelaaminen. Ei pysty lähteä mihinkään. Tuo Kärppien tuttu karvaus on taas päällä. Se jalkatyö on erittäin kova. Energia on Kärppäpelaajalle. Ei pääse oikein Tappara keskellä ylitteessä millään. Salosen avaus laidalle. Luoto. Miika Koivisto ottaa vauhdin pois. Koskenkorva. Heska. Heska avaa pitkällä syötöllä Sailiota tavoitellen. Mittasmäki sitten Rahoviina levittää. Ja rännistä tulee jo Charles Beltrade. Pelaa päädyn kautta. Lehtonen kulmaan ensimmäisenä. Saako kiekon liikkeelle? Edelleen Lehtonen joutuu vääntämään ja Kärpät kuplaa tuonne kulmaan. Sinne tulee myös Tappara pelaajista sentteri Matti Järvinen. Kiekko peliin. Kivihalme. Vesalainen. Vesalainen pyrkii liikkeeseen. Sitten tulee apuja Ruohomaa keskustaan. Beltran on jo siinä laukaisunappi pohjassa, mutta ei aivan osu kohdilleen. Mutta aikamoinen mankeli on käydyssä Tapparan päädyssä nyt. Et siinä Kärppäkkäs voittaa kaksin kamppailuja. Liikkuu tosi hyvin. Toi kun saa kiekon tuo hyökkäys, lähtee heti liikkeelle. Ja sitten rupeaa vasta katselemaan, että mihin sen kiekko voi laittaa. Ja siinä kohtaa Tappara pelaajat ei pääse oikein mukaan edes. Näin tuo Vesalainen kiekkoa päätyyn. Niko Mikkola paikalla, siinä on taklauspaikka, mutta siitä pääsee Mikkola alta pois. Ja edelleen Mäkelä lyö päädyn kautta, kiekkoa maalin eteen. Siellä painii jo Mäenalanen, edelleen Leskinen jatkaa hyökkäyksen rakentelua, kunnes tullaan keskialueelle. Mikkola antaa paineen Ronkaiseen, puolustaja tulee tilanteeseen. Mäkelä, Junttila. Tappara riistää hyökkäysalueella Otto Rauhala. Rauhala tekee tilaa viivan suuntaisesti Elorinne. Kiekossa Mäkelä. Mäkelän nosto Mäenalaselle. Tämä levittää hyvin Ronkaiselle. Ja Ronkaisella on sitten väylää auki tulla. Ronkainen. Kemiläinen on edessä. Rauhala pääsee kääntämään Tapparan hyökkäystä. Tulee kahden pelaajan välistä. Me sitten apuihin Ojamäki. Tappara maalin tekijä. Pudottaa alakertaan ja nyt Tappara haluaa selkeästi rauhoittaa ja haluaa nyt se kiekko kontrollin itselleen. Joo, tuossa Rauhalakin voinut ottaa vielä taaksepäin siinä, kun oli taas kova kärppäkarvaus tulossa keskellä ja yritti vaan saada punaista ja pistää päätyä. Ehkä enemmän ottaa se kiekko haltuun ja ottaa pikkusen kiekkohallintaan. Nyt hirveästi Tappara ei päässyt koskeen kiekkoon, Kärpät myllyttää. Pääty pelistä. Tappara kapteeni Jukka Peltola pelaa viivaan. Vittasmäki toimitusta, Vehviläisen torjunta päätyyn. Kiekossa Heska, Lasu. Keskialueelta Karvinen ei kiekkoa saa, Peltola tulee jälleen. Hänellä jo 11 pistettä tämä kevään pudotuspeleissä. Sitten Vittasmäen laukaus ranteella reilusti ohi maalin. Sailio, kiekossa Jasu. Maalinteossa Jasu maanantaina teki Tapparan 2-0 maalin. Heska vastaa Luoto. Nurmi lähtee haastamaan päätyyn. Sailio. Sailio nostaa roikkukiekon, Vittasmäki ottaa vastaan, kompuroi tilanteessa ja välittömästi on Karvinen kiinni, mutta Vittasmäki taidokkaasti selvittää. Luoto. Kärmät sähisee edelleen laidassa. Kiekkoon pääsee Otso Rantakari. Avaus Luodolle. Näin sitten Kivihalme. Pakki levitys ja Kukkonen. Kukkonen pudottaa vielä Kivihalmeelle. Sen jälkeen levitys Rystylä, se on erinomainen. Ruohomaa laukoo ja kiekko muuttaa suuntaa, leijailee yli maalin. Vesalainen, Beltrade. Ranskalainen on tehnyt finaalisarjassa 2 maalia, mutta 2 edellistä ottelua on mennyt ilman osumia. Zaborski ei pääse keskialueelle. Uusi yritys, Niko Mikkola. Mikkola lataa vain kiekon päätyyn. Tappara hakee vaihtoa ja Matti Järvisen johtamaa ykköskenttää jäälle. 12 minuuttia avauserää pelattu. Ja Raksilassa Tappara johtaa 1-0. Sitten Ville Leskinen. Lehtonen. Zaborski. Zaborski lataa kiekon päätyyn. Mäkelä puolustuksessa ottaa Zaborskin pois ja Mäenalanen hakee pystyyn Leskistä. Kiekko tulee aina Dominik Rahoviinalle, joka pitää sen pelissä. Kärpillä on vaihto kesken. Lasun johtama kenttä jäälle. Elorinne. Ojamäki.
Ojamäki joutuu paineen alla sutimaan pitkän kiekon, joten Kärpät saa hyökkäyspään aloituksen. Mentiinpä pitkä pätkä ilman breikkiä. Aloitus tuodaan sinne Tapparan puolustusalueelle. Tässä vielä Otto Karvisen erinomainen haasto ja maalintekopaikka. Ja hyvin Karvinen sinne alas yrittää. Joo, ja hyvin näki tuon Tapparan syöksyvän pakin tuohon eteen. Pääsi kiertämään. Oli vähän liian lähellä sitten jo. Ei ole jäänyt oikein vaihtoehto vielä, kun tuossa Rakoviina peitti sen jään, niin ei siinä oikein reikiä mistään löytynyt, mistä kiekko voisi laittaa sisään. Ajassa 1.25. Niko Ojamäki vei Tapparan johtoon ja tuohon maaliin Otto Rauhala ja Mikko Lehtonen syöttöpisteille. Lasu hyvin punnertaa ruotsalaissentteri aloituksesta kiekon itselleen, edelleen Lasu. Kappailee Rauhalan kanssa sentterit vastakkain. Ojamäki. Ojamäki etsii suuntaa, nyt on Juha Koivisto jo iholla ja Kärpät tekee kyllä hyökkäysalueella tällä hetkellä karvaustehtävissä isolla jalalla töitä. Tekee, ja se on kumminkin sillain symmetrias koko ajan toi kolmikko viisikko. Ne on tosi lähekkäin toisia, eikä hirveitä etäisyyksiä tuu, niin sillä on hyvä karvata yhdessä ja ei pääse oikein Tappara pelaat mihinkään pakoon. Sailio. Pittasmäki pyrkii puolustukseen. Sailio viivan kautta Heska, sitten Koivisto. Ja nyt pääsee riistämään Jere Karjalainen. Karjalainen punnertaa Koiviston rinnalla. Ei pääse kuitenkaan kämmeneltä laukomaan. Hyvin Koivisto loppuun pelaa tilanteen, mutta Karjalainen uudestaan. Ja siitä lähtee sitten laukaus, mutta tämän Vehviläinen selvittää. Sailio. Heska. Koivisto. Takaisin Sean Heskalle. Heska, joka on keskimäärin yli 25 minuuttia uurastanut tämän kevään pudotuspeleissä. Keskialueelta kiekkoon Henrik Haapala. Lehtonen. 6 minuuttia ottelun avaus erää pelaamatta. Ja katkoja tässä ei juurikaan ole ollut, mutta juuri kun näin sanotaan, niin sellainen tulee. Liigamainoskatko. Näin jatketaan Raksilassa viidennen finaaliottelun tunnelmissa. Tappara johtaa siis Niko Ojamäen maalilla kamppailua 1-0. Kristian Vesalainen ei siis finaalisarjassa ole vielä neljään otteluun onnistunut pisteitä nakuttelemaan. 18-vuotias IFK kasvatti on Winnipeg Jetsin ykköskierroksen varaus ja on kevään pudotuspeleissä kasannut 16 otteluun tehot 4+3. Jan-Mikael Järvinen. Aloituksessa vastassa Mikael Ruohomaa. Ruohomaan aloitusvoittoprosentti kevään pudotuspeleissä on yli 50. Vesalainen vaihdetaan aloitukseen ja hän tuon aloituksen Kärpille ottaa. Kukkonen. Rahovina pysäyttää päädyssä. Lehtonen kovalla jyrällä. Vesalainen tulee päälle ja lennättää Lehtosen jäänpintaan. Jan-Mikael Järvinen saa kiekon keskialueelle, Haapala pelaa Peltola ja Vesalainen on jälleen vahvana. Nyt pelasi Vesalainen kaksi kertaa kyllä todella erinomaisesti. Erittäin hyvää fyysistä peliä, toi syyttää varmasti omaa joukkoa, niin kuin tämä yleisöäkin täällä Raksilassa. Niin ja sitä raamia Vesalaisella on, 192 senttiä ja reilusti yli 90 kiloa, joten elementit myös tuohon fyysiseen pelaamiseen ovat olemassa. On ja varmasti tuolla syyttää myös itteensä, että tietää että enemmän pitää saada tulosta aikaiseksi, pelaa kumminkin ykkösketjussa hyvien äijien kanssa, niin se koko ketju pitää saada jotenkin lentoon ja saada auttaa joukkoita pistemuodossa jotenkin. Jos ei siihen pysty, niin kumminkin nääkin auttaa. Vetää takas loppuun asti karvaa, takakarvaa tuonne omalle siniselle asti ja ottaa siellä fyysisyyden. Leskinen, Mäenalainen. Kiekko tulee vähän onnekkaastikin vielä keskustaan Junttilalle. Mäenalainen kääntää. Aivot raksuttavat syöttölinjaa, käy keskialueen puolella. Ja tästä tulee paitsio. Saku Mäenalainen pelaa myöskin erinomaista pudotuspelikevättä. Hän on 9 viimeiseen otteluun kasannut 6 pistettä ja koko pudotuspelikevään saldo 16 ottelua 10 pistettä, joten pystynyt myöskin kevään tiukoissa peleissä jatkamaan siitä, mitä runkosarja näytti. On ja ennen kaikkea tämä, että se on sentterin paikalle pistetty, missä hän on omien sanansa mukaan pelattu C-junussa viimeksi vai miten oli. Ja kumminkin ei ole semmoinen ihan normaali puolustava hyökkääjä, niin pystyy omassa päässä hyvin taistelemaan ja voittaa kaksinkamppuilla ja ottaa puolustusta. Kiekon ottaa Aleksi Mäkelä.
Mäkelä rauhoittaa ja Kärpät lähtee rakentamaan kontrollilähdön. Ronkainen, Mäkelä. Hyvä sentteri haku Mäenalaselta. Pistää väliin Junttilalle. Junttila levittää Leskiselle. Näin tullaan hyökkäysalueelle. Leskisen laukaus. Kilpikäden puolelta menee ohi maalin ja peli katko. Samalla mennään liigan avauserän jälkimmäiselle mainoskatkolle. Vajaa 5 minuuttia ottelun avauserää pelaamatta ja Tapparan avausmaalista korjataan tilastoja sen verran, että siitä on poistettu Otto Rauhala, eli ainoa syöttäjä Mikko Lehtonen puolustaja tuossa. Nämä tilastot ainakin liigapörssin pelaajia kiinnostavat, joten pidetään ne totta kai asianmukaisesti ajan tasalla. Ojamäki lähtee haastamaan päätyyn ja ohittaa Sean Heskan. Miika Koivisto kuitenkin vaihtaa kulmaan ja lähtee kamppailemaan edelleen Ojamäki. Koivisto pysyy rinnalla. Rauhala. Heska puolustaa puolestaan Rauhalaa vastaan, mutta niin vaan Rauhala saa viivaan. Mikkolan levitys. Salonen pääsee laukomaan. Hyvin on Anttila kärkikarvaajana siinä etäisyyden päässä. Koblicek. Rauhala. Kiekko laidasta Niklas Lasu. Siitä tulee Koblicek karvaamaan myöskin. Sieltä kiekko liikkeelle keskialueella Henrik Haapala. Salonen. Salonen pudottaa vielä Niko Mikkolalle. Mikkola paineen alla. Siihen antaa Koblicek painetta. Ja näin Tappara purkaa hyvillä syötöillä. Jan-Mikael Järvinen tulee hyökkäysalueelle. Järvinen hidastaa ja sitten tulee paikka Jukka Peltolalle ja ohjaus menee maaliin. Loistava on ajoitus, millin tarkka syöttö ja Peltola pistää numerot 2-0, kun 16-12 on ottelun avauserää pelattu. On Järvinen kyllä ihan loistavassa kunnossa, pystyy rytmittämään peliä. Tuossa Haapala hieno keskellä, pikkusen feikkaa tulee poikittain, vetää keskellä poikittain syötä, ainakin pienen syötön Järviselle. Annetaan ihan liikaa tilaa Järviselle, kun tuommoinen paikka, reikä tuota jostain löytyy, niin Järvinen sen pystyy kyllä löytää sen syötön sinne perille ja aivan loistava. Ei tarvitse kovakaan olla, kun suoraan taas syötöstä ja pistää meinasin, vaan Peltola tökkää pikkusen kiekkoa. Meinasin juuri sanoa, että kun on noin kova syöttö, pitkä levitys, niin Peltola työntää mailan väliin. Se siirto ei ole enää kova, mutta yksinkertaisesti Veini Vehviläinen ei vain ehdi, vaikka patjaa yrittää siihen levittää. Ei, kun se oli just niin tarpeeksi kova syöttö, että siinä joutuu kumminkin sen liikkeen tekemään aika nopeeta. Eikä varmaan Veinikään nähnyt, aika korkeita Peltola tuossa tuli. Ei varmaan pysty noteraa, että tuleeko se veto heti vai ei. Ei voi lähteä ennakoimaan turhia, mutta se tuli aika nopsaa se kuti sieltä ja maaliin. Elorinne seuraava kiekko Kärpät maalille, mutta tämän Vehviläinen pitää varusteissa. Tappara johtaa 2-0. Niko Ojamäki, Jukka Peltola maalin tekijänä. Se oli Peltolan pudotuspelikevään 5. maali. Nyt jo 12 pistettä. Ja kun Peltola viime keväänä kasasi 9 tehopistettä ja valittiin vielä pudotuspelien arvokkaammaksi pelaajaksi, niin edelleen pisteiden valossa Peltola pelaa vielä tehokkaammin kuin viime keväänä. Pelaa hyvin. Tuossa kun oli tuo Kärppien panostusjakso, niin kun Peltola sää kiekon, niin pystyi omalla suojauksellaan saamaan sitä vähän momentumia takaisin Tapparalle tuona. Yksin piteli kiekkoa vähän aikaa hyökkäyspäässä ja oho, ja se on taas ja lisää siellä. Tulee! Kyllä nyt tällä hetkellä Tappara näyttää sitten sitä viimeistelyä, mikä on todella tehokasta. Ja nyt on hankala avauserä myöskin Veini Vehviläiselle. Ja näinkö se on, että Jussi Rynnäs alkaa pistää hanskaa kireämmälle vaihtopenkillä. Aloitusvoitto 100-0 ja Ojamäki nyt on kuti kohdillaan. Ranne paukkuu toistamiseen tässä avauserässä maaliin. Ja kyllä se näin on, että Jussi Rynnäs kiristelee varusteensa tuolla vaihtopenkillä ja valmistautuu hyppäämään laatikkoon, kun 16-27 on ottelun avauserää pelattu. Tappara johtaa 3-0. Joo, eikä näitä Veinin piikkiin voi laittaa näitä juttuja ihan. Ojamäeltä 2 aivan unelmakutia. Molettiin yläkulmaan, kävi ne koittaa pois. Ne meni sinne. Nyt pitää joukkue herättää. Manner tekee ihan oikein ratkaisun sillä. Nyt pitää nollata joukkueen fiilis taas. Meidän aika masentunut on jälkeen, kun pelannut kohtalaisen erän kumminkin. Painopiste on Tapparan puolustusalueella oikeastaan koko erän. Sitten Tappara tulee vastaiskuilla, aloitusvoitoilla. Käy nappaa maalit tuonne tekemässä. Niin se koettelee Kärppien psyykettä ja nyt pikkusen nollaa tuolla maalivahdin vaaralla valmentaa tuota hommaa.
Kokenut 30-vuotias maalivahti Jussi Rynnäs tulee maalille. Hän aloitti Kärppien tämän pudotuspelikevään puolivälierä sarjassa Ässiä vastaan. Torjui avausottelussa voiton. Toisessa ottelussa Porissa 16 minuuttia, 3 kiekkoa selän taakse. Sen jälkeen Vehviläinen on tähän hetkeen asti pelannut kaikki minuutit, kaikki ottelut. Mutta tämä avauserä, 3 maalia. Siinä vaiheessa Mikko Manner ja valmennusryhmä tekee tuon ratkaisun Jussi Rynnäs maalille. Ja tästä katsotaan, mitä Kärpät pystyy tämän jälkeen kamppailussa rakentamaan. Tosi kova isku henkisesti Kärpille. Tämä kumminkin erä on ollut tosi liikkuva heiltä. Hyvää karvauspeliä, hyvää päätypeliä. Muutama paikka, muutama semmoinen orastava paikka, missä olisi hyvä tullut, kun syöttö olisi onnistunut. Ja sitten Tappara käy tekemässä maalit tuon toiseen päähän. Vain 15 sekuntia Jukka Peltolan ja Niko Ojamäen maalien välillä, joten siihen iskee Tappara 2-3-0. Ja sitten tulee tämän ottelun ensimmäinen rangaistus, kun 16.57 on erää pelattu. Ja Kärpille vielä jäähy, sitten Lasu. Niklas Lasu maalin edustalta ottaa rangaistuksen. Tappara pääsee vielä pelaamaan ylivoimaa. Stefan Fonzelius näyttää kiinni pitämistä. Tilanne tulee vielä tässä uudemman kerran. Luoto Lasu käyvät kamppailun. Ja tästä maalin taustalta sen verran siihen roppaan Lasu pistää kiinni, että jäähy kutsuu. Tapparan finaalisarjan 16 ylivoima. Tässä sarjassa ei ole nähty vielä yhtään ylivoimamaalia. Aloitusvoitto tulee Juhani Jasulta ja Tappara saa ylivoiman välittömästi kuntoon. Kuusela, Rantakari. Rantakari levittää. Zaborski pistää liikkeelle ja Haapala vaihtaa sinne tutulle paikalle. Ensimmäinen tontti pelataan Jasulle, mutta siinä on erinomaisesti Saku Mäenalainen edessä. Ja näin Kärpät purkaa. Rantakari käynnistää jälleen ylivoimaa. Zaborski kiekkoa liikkeelle. Kuusela. Kuusela pyrkii liikkeelle Sami Anttila iholla. Siitä Henrik Haapala takaisin Kuuselalle. Ja Haapala liukuu tuonne vastakkaiselle puolelle tutulle paikalle. Zaborski. Kuusela. Kuusela levittää Haapala. Nyt syöttö vähän löysästi, mutta tulee Rantakarille. Kuusela laukoo suoraan syötöstä. Vielä ei tule Rynnäkselle ensimmäistä torjuntaa. Tämän blokkaa Miika Koivisto. Mennään kulmapainiin sieltä edelleen liikkeelle. Ja nyt nousee purkukiekko varmasti vielä alueelta pois. Erinomainen peli Sami Anttilalta. 55 sekuntia Tapparalla ylivoimaa jäljellä. Mikko Lehtonen käynnistää seuraavan ylivoiman. Peltola. Heska tulee laidasta vastaan ja siitä kiekko lentää jälleen keskialueen puolelle. Näin hakee Lehtonen jälleen vauhdit. Minuutti 40 sekuntia avauserää jäljellä. 35 sekuntia Tapparalla ylivoimaa. Jukka Peltola. Tapparan 2-0 maalin tekijä Lehtonen Järviselle. Järvinen tulee hyökkäysalueelle sisään, antaa Peltolalle. Peltola. Kiekko liikkuu laidalta uudestaan Peltola. Nyt on Jere Karjalainen tuossa neljön keskellä ja Matti Järvinen ajautuu maalin eteen maskimiehen hommiin. Järvinen levitystä Peltolalle. Peltola rauhoittaa ja samalla vähitellen Lasun rangaistus alkaa päättyä. Edelleen Peltola maalin eteen hakee Matti Järvisen lapaa. Otto Karvinen laidalta ja samalla tulee Lasu jäälle, joten Kärpät kestää tämän alivoiman. Ja edelleen finaalisarjassa ylivoimalla ei yhtään maalia. Joo, siinä ekas Tappara ylivoima, siinä oli vähän hyviä aiheita jo kumminkin. Siinä haettiin siinä, missä oliko Kuusela haki Haapala poikittain. Olisi voinut Henkka ampua siitä mun mielestä suoraan. Lähti suoraan turhaan, niin kuin vielä pistää Rantakarille tuohon viivaan. Vähän perusti syöttö, olisi varmasti muuten ollut hyvä, mutta enemmän vaan pommia voisi Henkka painaa tuolta. Hyvä kuti kumminkin. Beltrade. Sitten tekee liikettä jälleen Mikael Ruohomaa. Vähän potkulautaa käyttäen siitä laukaus, jonka Ravina torjuu. Ojamäki. 2 maalia avauserään. Mikkola. 20 sekuntia avauserää jäljellä. Niko Mikkola lataa kiekon ränniin. Ojamäki tulee siitä vastaan ja kamppailee Mäkelän kanssa. Apuihin Ruohomaa suoraan Järviselle, joka lataa ylärimaan. Rauta kilisee, mutta ei taivu. 3-0 pätee tämänkin jälkeen. Vittasmäki. Vittasmäki hyvällä itseluottamuksella keskialuetta kohti. Summeri soittaa.
Ja ensimmäinen 20 minuuttia. Nyt ei ole käynyt kylmä puhuri pohjoisesta, vaan se on käynyt enemmänkin tuolta Tampereen suunnalta. Siinä vielä viimeinen Jan-Mikael Järvisen paikka. Ja Ruohomaa törkkäsi sen suoraan nyt tuohon. Pikkusen pitäisi Ruohomaa nyt terävyttää vielä pelaamistaan. Koko ykköskenttä tarvitaan mukaan nyt. Okei, siellä oli muutama hyvä päätymylly, mutta nyt pitää ruveta rakentamaan taas jotain tuloksellista tuohon hommaan. Vielä suoritetaan videotarkastusta näemmä tuosta Jan-Mikael Järvisen laukauksesta, mutta kyllä tuosta meidän kuvakulmasta aika aukottomasti näkee, että kyllähän se yläputkeen sinne aivan ristikkoon tuo laukaus osuu. Enkä mitenkään näe, että tästä vielä Stefan Fonzelius näyttäisi keskelle. Tässä vielä kerran tilanne, jota tarkistellaan. Ja ei se maalissa missään nimessä ei ole. Ei lähelläkään. Ja näin myöskin Stefan Fonzelius levittää kätensä, joten avauserän jälkeen Kärpät 0, Tappara 3. Olihan melkoinen Tapparan erä ja melkoisen jäätävää viimeistelyä. Oli kyllä tylyä viimeistelyä, että nyt sitä Tapparan tylyyttä, mitä nähtiin jo TPS-sarjassa, eli kun tulee paikka, niin käydään tekemään se maali sinne. Ei enää yritetä vetää sinne päin, vaan kun on maalipaikka, niin lyö sen verkon perukoille. Kärpillä oli momentumit tässä kyllä. Ne painosti tuonne Tappara päätyyn. Pitkiä päätypelejä, kun menetti kiekon, karvassa näkkiä, saa rakennettua maalipaikkoikin siitä. Ei maalia, toiseen päähän kun tuli paikka, niin käytin tekemään. Seuraavaksi Olli Eronen jatkaa pelaajakäytävältä sieltä haastattelu. Niin Mikael Ruohomaa, ensimmäinen erä, aika kylmää vettä niskaa Kärpille. Mitä siinä oikein tapahtui? Virheitä. Niistä rokotetaan. Niin, Kärpillä todella pitkiä hallintajaksoja, mutta Tappara teki maalit. Mistä se kenkä tällä hetkellä puristaa? Miten ne virheet korjataan? No ihan tommosella tiiviillä puolustuspelaamisella. Että paljon on tunnetta nyt mukana ja nyt ollaan mun mielestä silleen paremmin pelissä oltu, mitä esimerkiksi Tampereella. Mutta se keskittyminen ei saa herpaantua tuomissa. Kiitos. Näin Mikael Ruohomaa, Kärppäsentteri, ja oli kyllä viimeisen päälle tyly erä tämän tuvantäyteisen yleisön kannalta. Tappara tuli siihen alkuun, teki maalin, sitten pitkä paine, Kärpät painaa ja sitten lopulta 0-3 taululla kyllä. Niin, oikeastaan tämä erän kuva, se alku, mua ihmetytti tässä, kun juteltiin, että, tai meitä ihmetytti se, että miten Kärpät tuli niin löysästi tuohon pelin alkuun. Ja se niin kuin oikeastaan määritteli sitten tuo Tappara avausmaali pelin kuvan. Puolentoista minuuttia kaksi huippupaikkaa kyllä. Annat siihen. Se oli kuitenkin ja sitten se kotihalli. Niin, kotihalli. Kyllä. Joo, et se oli huono startti. Se oli uninen startti ja kuitenkin se shokkihoito sit herätti siitä. Maali siitä ja sitten sen jälkeen Kärpät pääsi peliin mukaan, mutta Tappara teki maali. No mitä nyt? Niin, hyvä kysymys. Nyt ollaan tappiolla. Reilusti. Nyt on pakko niin kun ruveta kaivaa maali kerrallaan. Ei voi muuttaa mitään. Totta kai toi, mikä oli tossa hyvä niin kun vaihe, niin sitä pitää ruveta rakentaa maaleja. Mutta on kyllä vaikea Tapparaa vastaan ruveta kairaamaan tuolta. Tappara 3-0 vieras johdossa siis avauserän jälkeen. Käydään avauserän tapahtumia tarkemmin läpi hetken kuluttua. Oulussa pelattu viidettä SM-liigan loppuottelua keväällä 2018 yhden erän verran. Ja Kärpät 3-1 johdossa voitoissa. Tappara johtaa tänään avauserän jälkeen maaleen 3-0 tätä ottelua. Loppumyydyssä Oulun Raksilan areenassa Niko Ojamäki teki kaksi maalia ja Jukka Peltola onnistui kertaalleen. Ja Mika Kortelainen, Petteri Nokelainen, kun tätä mennään ja otetaan vähän eteenpäinkin jo ajatuksia tätä iltaa ajatellen, niin onko tämä peli tässä vai mitä nyt odotetaan, mitä pitää tapahtua? No siis tämä pelihän ei ole tässä, niin. että kyllähän niin kuin Kärpät painottaa tuolla sitä, että jaksetaan uskoa siihen omaan tekemiseen, kun tuossakin Ruohomaa sanoi, että oli kuitenkin niin kuin pitkän jakson pelin päällä ja 40 minuuttia on pirun pitkä aika. Kolme maalia takana, jos Kärppien kannalta katsoo, niin onhan se iso vuori, mutta Kärppien kannalta se seuraava maali on elintärkeä. Ja Kärpät osoitti tuossa IFK-sarjassakin, tuli sieltä parikin kertaa pari maalin takaa tasoihin, niin jopa voittoon asti jossain pelissä, eli todellakin kaksi erää jäljellä ainakin. Mennään katsomaan noita avauserän näytteitä. Tappara, niin kuin todettua, tuli tähän peliin todella vahvasti, oikeastaan vähän jatkumona tuosta
eilisestä ja heti alkoi paikkaa tulla. Oikeastaan tässä ihmetyttää se, että miten Kärpät tulee niinku katkon paikkaa. All in, täpötäys hallit. Siinä oli se Kuusela eka paikka. Ja miten flekmaattinen Kärpät oli tän ensimmäisen 1,5 minuuttia. Lehtonen, okei, siinä on vaihto. Lehtonen saa pyöriä ja kun hänelle antaa kans aikaa, niin polkukoneen Ojamäki saa tonne. Ja onhan näitä paikkoja tietenkin ollut. Toikaa nyt ei ollut huippupaikalta, mutta tänään Ojamäen kaksiveto on sitten läpsähtänyt just tasan siihen paikkaan, kun on tarkoituskin. Niin, se oli huippukuti. Kyllä. Vaikkei huippupaikkainen huippukuti. Toi, eihän tos niinku... Se oli täydellinen. Ei tos vehviä maahan mitään kyllä tossa noin. Että... Mutta Kärpät ryhdistäytyi todella komeasti ja oikeastaan siinä mentiin 10 minuutin pätkä lähestulkoon. Ensinnäkin ilman pelikatkoa, mutta myöskin lähestulkoon kokonaan Tapparan päädyssä. Kärpät pisti hyrskyn myrskyn niin sanotusti, mutta tulosta ei kuitenkaan tullut. Kyllähän toi oli shokkihoitoa toi maali ilman muuta Kärpille, mikä herättikin sitten. Ja niin kuin tavallaan ihan eri energian lähetti viemään peliä tonne päin. Tässä nähdään Koivisto paikka hiipii tuolla. Koivistolta hyvää tekemistä muutakin, syötti loistavasti pystyy siellä. Ja sitten tässä, niin tässä tulee sitten seuraavaksi Karvisen paikka myöskin. Ihan niin kuin näistä, jos olisi Kärpät saanut, niin oltaisi eri tilanteessa. Mutta sitten taas toi Tappara on niin tyly joukkue, että se tietää myöskin sen, että se puolustaa hetken ja siitä iskee vastaan. Ja näinhän se myöskin teki. Siinä oli Jere Karjalaisella jo puolittainen läpiajo yhden kärppäpaineen päätteeksi. Siitä ei tulosta tullut, mutta lopulta aikaa 16-12. Kölli, Jan-Mikael Järvinen, Jukka Peltola, kaksikko on jälleen sillä tasolla, mitä heidät on totuttu näkemään tähän aikaan vuodesta. Joo, ja tässä koko kaikilla tapparapelaajilla, viidellä tapparapelaajilla kiekko käy. Järvisen rytmitys, onhan se taikuruutta. Ja mä voin kertoa, että toi syöttö, kun se tulee niin sanotusti väärälle puolelle, mutta tää Järvisen syöttö, se ei tuolla liikas oikein muut pysty tollasia antaa rytmittää, vetää koko puolustuksen. Mutta ei ole noksu helppo toi, jatkokaa. Ei oo, mutta niinku tos just tuolta ylhäältä jätkät otti kiinni siihen, niin toi syöttö on niin kova. Joo. Se tekee helpoksi ton jatkamisen periaatteessa. Siinä ei tarvii enää tuottaa sitä nopeutta siihen kiekkoon, vaan toi syöttö oli maaginen taas kerran. Proffa, niin kuin ollaan puhuttu. Eihän tosta voi niin kuin tarpeeksi sanoa. Ihan ylivoimaisesti Tapparan paras pelaaja tässä finaalisarjassa. Ja ainoastaan 15 sekuntia myöhemmin oli kiekko jo kolmannen kerran kärppärepussa. Jälleen Niko Ojamäki. Ja niin kuin todettu, että tänään on kyllä raitin laiturilla tuo laukaus kunnossa ja sihti kohdillaan. Rauhalla voittaa tuo aloituksen ja Karjalainen tuuppaa sit siitä vielä Ojamäelle sen. Ja kuti on kunnossa. Se tulee maskista. Eihän tollekaan Vehviläinen maha yhtään mitään. Täydellinen kuti yläkertaa. Kölli, Kärpät vaihtoi maalivahtia, eli Jussi rynnäs pitkästä aikaa tolppien väliin. Onko näin, että tällä haetaan jo Vehviläiselle keskittymistä kohti torstaita? Ei haeta, kun tällä haetaan herätystä joukkueelle. Se on ensimmäinen keino tässä. Että, ja on siinä varmaan sekin puoli, että tapahtui tänään mitä tahansa, niin uskon, että Vehviläinen aloittaa seuraava peli. Aivan varmasti, saa pienen huilin kuitenkin. Seuraavaksi menemme Minna Korkan luokse. Minnalla haastattelussa kuningas Kärppä. Tosiaan täällä on kunnia olla itse kuningas Kärpän seurassa. Viisinkertainen kärppämestari ja Kärppien kaikkiaikojen .1 Jari Viukkola. Miltä toi avauserä näytti kokeneen pelimiehen silmiin? Erittäin vauhdikas erä oli. Tappara aloitti hyvin, sai tärkeän maali heille heti alkuun. Ja sen jälkeen ote siirtyi kyllä Kärpille ihan täysin. Et paikkoja oli paljon, mutta ei mennyt sisälle. Ja Tappara sai kaksi tärkeää maalia heille niin tuohon erän loppuun. Ja tukeva johto tuohon toiseen erään. Kyllä, tuossa studiossa spekuloitiin, että onko tämä peli jo ohi. Mutta mitä sanot, minkälaista keskustelua Kärppien kopissa käydään tällä hetkellä? No se, mikä mulla on tuntemus tuosta joukkueesta tältä kaudelta, että he on tullut monet kerrat 2-3 maalin takaa ohi vielä kolmannessakin erässä, että peli ei missään nimessä ohi ja mä uskon, että tulee sisuntunut joukkue tuolta Pukukopista. Sinä päätit todella komean peliurasi Kärpissä noin muutama vuosi sitten, niin olet ollut rakentamassa Kärppien dynastia aina sieltä liigan noususta saakka, niin minkälaisia muistoja palaa mieleen, kun tänne Raksilaan tulet? No joo, erittäin hienoja muistoja ja kunnia ollut olla tavallaan se matka sieltä Divar-joukkueesta, nähdä se pienen seuran statuksella oleva joukkue pohjoisesta, ja, joka on kasvanut kovalla työllä suomalaisessa mittakaavassa isoksi seuraksi ja menestyksekkääksi seuraksi.
itselle henkilökohtaisesti mahtavia vuosia, ollut hienoja kokemuksia ja mahtavia joukkuekavereita matkan varrelle on mahtunut. Niin ja myös melko lailla suomalaisen valmentajakirjon suuria nimiä, Juhani Tamminen, Kari Jalonen, Lauri Marjamäki, Hannu Aravirta. Minkälaisia ajatuksia tämä nykyinen Mikko Manneri Kärpät herättää? No joo, paljonhan tästä on puhuttu pelitapa-asioista tämä kausi ja muutenkin uusia valmentajia tullut ja uusia ajatuksia peliin, että kyllä mä tunsin Mampa entuudestaan, niin ollut mahtava nähdä ja seurata hänen työtä ja toki tulos jo tähän asti tällä kaudella ollut hienoa Kärpiltä, että toivottavasti saa lopullisen palkinnon sitten mestaruuden muodossa. Niin, sitä me ei vielä tiedetä, mutta sinulla on kokemusta näistä Kärppien ja Tapparan välisistä finaalisarjoista. Tiedät ne lainalaisuudet, niin minkälainen finaalidraama me saadaan vielä aikaiseksi? Kyllä mä luulen, että aika tiukkaa vääntöä tulee, niin tänään, jos se jatkuu sitten seuraavassakin pelissä, että Tappara on kokenut joukkojen erittäin organisoitu pelityyli ja ei tule olemaan Kärpille kyllä helppopalainen, mutta uskon että kyllä Kärpät tulee tänään vielä haastamaan ja tiukille menee vielä. Kiitos Jari oikein paljon haastattelusta ja nautitaan tästä urheiluviihteestä. Jari Viuhkola, erinomainen pelaaja ja tosiaan Markku Kiimalaisen, Reijo Ruotsalaisen rinnalla numero 24 Raksilan hallin katossa ansaitusti. Patelan Puuma, molemmat olette häntä vastaan pelanneet. Hieno mies ensinnäkin, loistava. Vähän niin kuin, mitä jos tuosta nykypelaajista vertaa, niin vähän kuin Tappara Järvinen, semmoinen professori. Veit sanat suusta. Mä olisin just sanoa proffa. Pääsin ekana vetään. Syöttötaito tulee ensimmäisenä mieleen. Just, se oli niin kuin huikea siinä ja paljon loukkaantumisia ura-aikana, joo, mutta silti aina niin kuin, kun hyppäs laariin, niin huippupelaaja. Ja semmoinen asia vielä. Julius Junttila tykkää pelaa paljon rystyllä. Viuhkola oli erinomainen rystyllä. Heitti niitä pikku rystylättyjä. Kyllä. Ja oli tosiaan, niin kuin haastattelussakin kuultiin, niin rakentamassa sitä 90-luvulta lähtenyttä nousua tähän pisteeseen. Nämä molemmat seurat, siis Kärpät ja Tappara, 9. kertaa 2000-luvulla loppuotteluissa. Voidaan puhua ilman mitään välilauseita 2000-luvun dynastioista. Siis tässä liigassahan menee niin, että ensin on Kärpät ja Tappara, sitten tulee Jyppi ja sitten tulee muut. Näin se menee 2000-luvun kuvaan, kun otetaan. Joo, kyllä, kyllä. Tylyä faktaa Kölliltä. Että mennään mainoskatkolle ja sitten kohti ottelun toista erää. Näin kaikki on Oulussa vähitellen valmista ottelun toiseen erään. Tappara johtaa avauserän jälkeen 5. finaalikamppailua 3-0. Niko Ojamäki kahteen otteeseen, Jukka Peltola kertaalleen siinä Tapparan maalintekijät. Veini Vehviläinen torjui erässä 5 kertaa ja ajassa 16.27 tilanteessa 0-3. Hän teki tilaa Jussi Rynnäkselle. Rynnäs ei vielä torjuntatöihin ottelun avauserässä joutunut. Yksi kiekko ristikkoon, sen Rynnäs otti silmällä. Dominik Raovina Tapparan maalilla 9 torjuntaa avauserässä. On todella mielenkiintoista nähdä, mitä Kärpät ja miten Kärpät reagoi tilanteeseen. Joo, mutta tuossa kun Viuhkolan Jari haastelua kuuntelin, niin hän sanoi just sen pointin, mikä tänä vuonna Kärpillä on ollut monta kertaa, ollut jopa kolmanteen erään ollut 4 maalia perässä. Ja tullut sieltä kumminkin rinnalle lopulta ohite, että kyllä niin puhutaan, että 0-3 tilanteessa tässä sarjassa, niin Tappara ei voi sulkea pois, mutta ei myöskään yhden pelin 0-3 tilanteessa voi missään nimessä sulkea Kärppiä pois. He on tullut tänä vuonna monta kertaa, he uskovat tuohon omaan juttuunsa ja saa tarvittavat paikat ihan varmasti, jos pitää oman pään puhtaana. Mikael Ruohomaa lähtee ensimmäiseen iskuun. Mittasmäen edestä kiekkoa toiselle puolelle ja lopulta se on Kärppien puolustusalueella. Muistetaan myöskin tämän kevään puoliväli eristä JYP Helsingin IFK-sarja. Siellä JYP johti kamppailua 5-0 ja 6-2 häviten tuon ottelun. Näin tulee Charles Beltrade siitä välistä Ruohomaalta tavoitellen. Ruohomaa nappaa kiekon siitä Heska. Levityskeskustaan ei osu Miika Koivistolle. Kristian Kuusela. Keskialueella Beltrade ajaa vielä miehen kiinni ja Rynnäs pysäyttää. 30-vuotias Porin Ässien kasvatti Jussi Rynnäs siis nyt maalilla. Kivihalme.
Kivihalme, joka ei ole vielä pudotuspeliurallaan tehopisteitä iskenyt, on kyllä aktiivisesti pyrkinyt koko ajan laukomaan ennen tätä iltaa. Pudotuspeleissä 45 laukausta puolustajalla. Näin tulee Jan-Mikael Järvinen. Syöttöpiste tänään jo yhteen Tappara osumaan. Haapala, kiekko tulee pahana pomppuna siihen Rynnäksen eteen, mutta näin Kärppä maalivahti sen selvittää. Olipa häijypomppu, tämmöinen kierteinen vie ja hidastui matkalla ja jatkosi vauhtia siitä niin. Oli vaikea tuommoinen ensimmäinen torjuttava tähän erään. Isokokoinen 196 senttinen maalivahti. Tässä vielä näette, miten Rynnäs tuohon tilanteeseen reagoi, mutta varmasti on kroppa kuitenkin siellä kiekon alla ja edessä. Ja sivussa. Ja kaikki, joka muussakin paikassa. Mm. Lasu vastaa Rauhala. Rauhalan aloitusvoitto, mutta siitä Koblicek lukee tilanteen ja Juha Koivisto painaa hyökkäysalueelle sisään. Ojamäki ahdistaa. Vie sinne Koiviston laidalle. Koblicek tulee apuihin. Kemiläinen. Elorinne ja Lasun paikka taklata ja ruotsalainen taklaa. Siinä on sellaista hyvää ruotsalaista vierihoitoa. Kivihalme. Kivihalme hyvin rytmittää ja ottaa vauhdit pois. Kärpät lähtee viiveellä. Kukkonen, Kivihalme. Siitä haku keskialueelta Koblicek. Koblicek tulee taidokkaasti ja yrittää haastaa, mutta lopulta sitten hieman jää sinne mailat kiinni. Yleisö vaatii Kemiläiselle rangaistusta. Sitä ei ole tulossa. Koblicek. Kiekko viivaan, Mäkelä. Kiekko maalille ja Sailion ohjaus menee ohi. Uudestaan Mäkelä, seuraava paukku tulee. Nyt se osuu kyllä ikävästi sitten siinä matkalla. Se on Otto Karvinen, joka on tuossa Mäkelän laukauksen tiellä suoraan. Ja nousee kyllä sieltä välittömästi pystyyn. Ja ottiko vaan Poskelan vastaan jatkaa peliä? Kova jatka on kyllä. Se nimittäin näytti kyllä todella pahalta. Se nousee suoraan siitä Jere Karjalaisesta kimmokkeena. Ja sille Karvinen ei tietenkään voi enää yhtään mitään. Mikä on tilanne, Karvinen? Lähteekö pukusuojiin? Menee siihen penkin päähän ja siinä sitten välittömästi. Onneksi se hidastui vähän tuosta kumminkin tuosta. Tietenkin se ei osunut polkkeeseen ikinä tuohon tullutkaan, mutta että tässä taisi mennä katsoa Kemiläisen mailla menee tuonne luistimen terän väliin tuohon. No, joo. Yleisökin näkee tämän tilanteen juuri tuolta isolta taululta. Manner pudistelee päätään. Rangaistusta siitä ei tullut ja näillä jatketaan. Tappara pelasi avauserässä yhden ylivoiman. Kärpillä ei vielä ylivoimasaumaa otteluun ole tullut. Miika Koivisto. Koivisto antaa Heskalle. Heska takaisin Koivistolle. Koivisto pelasi lähes puolta tuntia edellisen kamppailun, kun Jani Hakanpää joutui avauserässä jättämään leikin kesken tuossa sarjan neljännessä ottelussa ja kuormaa todellakin tuli. Mutta Koivisto vain totesi, että kyllä hän jaksaa pelata illasta toiseen vaikka reilua puolta tuntia, jos se siitä on kiinni. Luoto. Mikkolan kautta kiekko liikkeelle. Uudestaan Mikkolan laukaus ja se on helppo pala. Rynnäs ottaa tämän varmasti kiinni. Marjoja. No ne on juuri niitä. Se oli vähän sellainen Kaali Perhonen, joka siitä pyörähti lavan ympäri. Mikkola, joka on urallaan yhden pudotuspeliosuman tehnyt. Se oli viime kevään finaalisarjassa nimenomaan Tapparaa vastaan, kun Mikkola edusti Kalpaa. Jussi Rynnäs, hänellä Suomen mestaruus löytyy. Se oli nimenomaan keväältä 2014 Oulun Kärpistä. Tuttua kauraa. 3 minuuttia toista erää pelattu ja Tapparalle edelleen 3-0. Zaborskin kautta Matti Järvinen. Kukkonen työntää keskialuetta kohti. Lehtonen varmistaa. Vesalainen tulee ärjyvästi karvaamaan ja lähtee vähän koputtelemaan, mutta hyvin Lehtonen pitää vauhdin. Sen jälkeen Ruohomaa nappaa kiekon. Kuusela pääsee laitaan pysäyttämään. Matti Järvinen sitten jälleen Ruohomaa. Peliviivan kautta Kivihalme pyrkii liikkeeseen. Puskee vielä Lehtosen ohi päätyyn ja Kivihalme tekee vahvaa työtä, mutta niin tekee myös Mikko Lehtonen. Sitten Beltrade tilanteessa. Mikkola. Hyvää kamppailu pelaamista nähdään päädyssä. Molemmat joukkueet tosi vahvaa kamppailua. Kuusela ohittaa tuossa Ronkaisen. Sen jälkeen levitys tulee aina viivaan asti. Elorinne.
Elorin laidasta sisään, näin Tappara rakentelee. Jan-Mikael Järvinen. Päädystä kiekossa Zaborski. Salonen vaikeasta asennosta pystyy pitämään hetkellisesti kiekon hyökkäysalueella. Sitten Saku Mäenalanen. Mäenalanen lähtee haastohommiin. Elorinne seuraa. Pelikeskustaan Junttilan laukaus jää siihen matkalle. Leskinen. Tälleen tämä Mäenalaisen johtama kenttä tekee hyvin peliä. Leskisen siirto päätyy. Peltola. Vastataklausta tulee. Keskialueella Ronkainen kiekossa. Leskinen. Junttila. Ja Lasu on tulossa toiselta puolelta, mutta syöttö hieman eteen. Lasu. Junttila. Heska. Leskinen. Henrik Haapala on iholla. Haapala, joka on yllättävän vähän jopa laukonut tämän finaalisarjan aikana. Miika Koivisto vähän jalkakikkaa. Sitä ei löydy Ari Vallinin penaalista. Lasu. Sä löydät lyijykynä. Leskinen. Leskisen laukaus jää siihen maalinelusruuhkaan. Ja Jan-Mikael Järvinen siivoaa sen väljemmille vesille. Koivisto. Leskinen. Kivihalme. Tämän luistimista kiekossa Salonen. Pistää pystyy Rauhalalle. Rauhala laukoo ja laukoo todella napakasti, mutta sinne leukaperiin, maskiin kilisee ja rynnä selvittää. Nostaa siinä kättä, että kaikki on ihan ok. Leskisellä tosi pitkä vaihto tuossa päällä. Ei oikein päässyt Rauhalaan millään kiinni. Nyt pääsi onneksi Leskinen vaihtoon tuolta. Oli mennä aivan hapoilla. Näin Rantakari. Vittasmäki. Vittasmäki heittää päätyyn. Ojamäki, jolle avauserässä siis kaksi osumaa. Sitten Lasse Kukkonen. Kukkonen ottaa vauhdit keskialueelta. Tapparalla on neljä miestä pelin alla. Rahoviina ohjaa kulmaan ja Kukkosen liike riittää edelleen. Koblicek. Koblicek viivan kautta ja sitten Ronkainen vetää hileet kiekon päältä pois. Turhaan peruutti Ronkainen noin pitkälle. Tuo on pysähtynyt vähän tuon lähemmäs keskelle siniviivaa. Tuo on paljon parempi kulma ampuakin siitä. 6 minuuttia täynnä. Toista erää mennään. Tappara rakentaa Jasun kautta. Nurmi. Nurmi, joka pelasi edellisen ottelunsa puolivälierä-sarjassa Kalpaa vastaan 6. ottelussa, teki tuossa kamppailussa maalin, mutta sen jälkeen ei ole pelikomennusta ennen tätä iltaa tullut. Se on ollut sellainen piilossa, ollut sellainen asia, kun tarvitaan maalia, niin Nurmi hankitaan kentälle. Ainakin sitä kokemusta tuosta hommasta Nurmeltakin löytyy. Nyt mennään liigamainoskatkolle. Tappara johtaa edelleen 3-0. 7. minuutti. Toisesta erästä käynnissä. Toiseen erään ei vielä tilastomerkintöjä. Ruohomaa vastaan Matti Järvinen. Ruohomaan aloitusvoitosta Miika Koivisto, sitten Heska. Ja hyökkäysalueelle Kärpät sisään. Miika Koiviston on paikkaa. Ja siitä laukaus jo meni Rahoviinan torjunnasta. Ja lopulta se on Tapparan vahdin hanskan alla. Ei saanut Koivisto ihan tarpeeksi voimaa. Tai taisi osua matkaa tuohon Kuuselaan. Kuusela pysähtyi hyvin. Siihen jäi siihen eteen. Jäi pikkusen ottaa kutia itteensä. Taisi osua siinä Kuuselaan. Pikkusen helinen se kuti. 8 perättäistä ottelua nyt ilman maaleja. Edellisen kerran Miika Koivisto onnistui maalin teossa välierä-sarjan 3. ottelussa IFK:ta vastaan ja silloin latasi 2 osumaa. Aloitus Tapparan päädystä. Rahoviinasta katsottuna vasemmalta puolelta. Jasu vastaan Ruohomaa. Jasu, joka kaapi eilen aloituksia yli 70% varmuudella. Kovaa luokkaa tuo aloitusvoittoprosentti Jasulla eilen. Peltola. Ruohomaa kulmaan. Peltola pyrkii liikkeeseen. Kiekko viivaan. Lehtonen. Levitys Mikkolalle. Mikkola pyrkii Beltrandista eroon, mutta Beltrand taistelee edelleen Mikkola. Sitten tulee apuja. Heska Koivistolle. Koivisto Ruohomaalle. Ja Ruohomaa hyökkäys suuntaan. Etsii jo syöttötilaa itselleen. 2 miestä päälle ja Tappara taistelee keskialuetta kohti. Kivihalme. Mäenalanen. Syöttö epäonnistuu. Jan-Mikael Järvinen välissä. Zaborski tulee laidalta. Kivihalme kurkottaa. Zaborski törmäilee laitaan ja siitä tulee Teemu Kivihalmeelle 2 minuutin rangaistus. Ja Zaborski jää vielä siihen jään pintaan. 7.22 pelattu ottelun toista erää. Ikävästi juuri Zaborski tilanteessa, kun pelaajat kamppailuun menevät on laidasta irti. Joo, siinä Kivihalme just lähtee työntämään vauhtia tässä Zaborskiin. Ja
pieni poikittainen joo, sinne alaselkään. Se alaselkään ja vähän huonossa balanssissa oli vielä Zaporoski ja meni kyllä pahan näköisesti. Ei se mikään törkeä ollut, se oli vähän sinne alaselkään tökkäsy ja siinä oli vähän jalat leviämässä Zapolla ja meni kyllä pahan näköisesti tuohon polveen varmaan. Kyllä joo. Nimenomaan polvea siinä pitää Zaporoski, kun törmäilee tuonne laitaan ja tästä tilanteesta kyllä yleisön on 20. Kyllä. Yleisön on turha mielestäni vihellellä. 2+10. Selästä taklaaminen. Mikko Manner on myöskin eri mieltä. Hän siinä myöskin tuomaristolle kommunikoi ja ei itse osta tätä tuomiota. Radek Kovlicek menee sinne Kivihalmeen seuraksi. Ja Tapparalle avautuu tämän illan toinen ylivoima. Se on sarjan 17 ylivoima Tapparalle. Eilen Hakametsässä Tappara sai todellakin jauhaa tuota ylivoimaa, mutta edelleen siis ylivoimaosumia ei ole nähty. Yleisö reagoi tähän todella vahvasti. Puhutaanko ne sua? Ilmeisesti. Se ei olisi mitään uutta. Jasu aloituksesta hyvin Kärpät kaivaa kiekon ja Miika Koivisto tulee alivoimalla. Koivisto jalkakikkaa hakee. Kuusela ei osta tätä. Rantakari. Keskikaistalta Haapala. Syöttö laidalle Peltola. Viivaa Rantakarille. Rantakari ei pääse laukomaan. Hyvin on Lasu edessä. Taidokas syöttö. Kuusela. Kuusela rauhoittaa. Nopeasti kiekko Peltolalta, sitten Rantakari laukaus. Erinomainen blokki pelaaminen Lasulta. Kyllä, terä on irti ruotsalaissentteriltä. Se on siinä jäässä ja nyt on vaikea tilanne. Lasu on tuossa keskustassa. Nopeat levitykset, Peltolan laukaus. Rynnäs torjuu. Kuusela. Rantakari. Ja edelleen Lasu kikkaa tuossa toi keskustassa. Todella mahdoton paikka. Ja Tappara ei tietenkään anna armoa. Rantakari, Kuusela. Kuusela laukaus jää siihen blokkiin. Arvokasta taistelua Miika Koivistolta. Ja katsokaa, miten Lasu yrittää vaihdon puolelle. Jäätävä taistelu. Mutta sinne Lasu pääsee. Ja Kärpät selviää tuosta vaikeasta paikasta. Järvinen. Ylivoimaa 40 sekuntia Tapparalla jäljellä. Lehtonen. Sitten lähtee paukkumaan karjalaisen laukaus ja Rynnäs alkaa päästä tähän kamppailuun hyvin mukaan. Lehtonen, seuraava karjalaisen paukku, se menee reilusti seinille. Ja nyt Kärpät pääsee alivoimalla. Junttila varmasti kiekko alueelta pois ja yleisö antaa tästä taistelusta ansaitut aplodit. Joo, toi on paha, kun tuo terä lähtee irti. Muista meidän Ruotsissa Timrossa. Täälläkin hallissa vaikuttanut Mikko Lehtonen oli maali oman maalin takana. Terä lähti yhtäkkiä irti ja siitä sitten vastustaja kävi kuittaa maaliin ja meni jatkoon. Että tämmösiä tulee joskus. Näin on sitten Kovlicek jäällä. Kivihalme jää kärsimään tuota 10 minuutin käytösrangaistusta. Tasa viisikoin mennään. Tappara ei onnistu illan toisellakaan ylivoimalla. Kiekko maalille, Rynnäs nappaa tämän pois ja tästä pelikatko. Rynnäs, joka oli debyytti kaudellaan liigassa 2009-2010 pelatessaan kasvattaja seurassaan Ässissä niin hyvässä vireessä, että oli ehdolla Jarmo Vasaman muistopalkintoon vuoden tulokkaaksi, jonka nappasi silloin lopulta Mikael Granlund ja siinä näette. Lasu juosten koppiin ja uutta terää kuntoon. Joo, ja tuossa kumminkin joukkueella on terä tuossa aitiossa mukana. Eli siellä voi olla, että siellä muovi mennyt rikki nyt, tai pitää ottaa... Onko legendaarinen varaluistimme varaluisti? Se voi olla näin, että pitää ottaa semmoinen käyttöön. Kamppailu alkaa olla puolivälissä. Tappara johtaa edelleen avauserän maaleilla 3-0. Ojamäki. Sitten lähettää Sailio kiekon eteenpäin. Anttila. Hyvin puolustaa kemiläinen. Turha Anttila lähti nyt poikittaa. Olisi voinut painaa tuota laitaa pitkin vaan ja ehkä sinisen jälkeen se poikittaa. Siellä tulossa Mäenalle erittäin hyvää vauhtia. Olisi voinut sen jatkaakin.
Okei, siinä vähän taisi kiekko hukkua, mutta olisi painanut suoraan vaan meneen tuossa alueelle asti. Sami Anttila, joka junioriurallaan Oulussa on nakutellut huimia tehoja ja niitä tehoja sitten vähitellen myöskin on lupa odottaa isoissakin ympyröissä 23-vuotiaan syökkääjä. Siinä taisi Aajunnussa, kun ennätyksikin paukkoa meni aivan loistavassa iskussa oli silloin ja dominoi Aajunnusarjaa. Jukka Peltola. Peltola kantaa siitä Kukkosen edestä molemmat Pyeongchangin olympiaturnauksessa mukana. Mäkelä. Meitä ei paljon kysytty. Ei kyselty, eikä ollut aihettakaan. Ei edes selostushommiin. Kemiläinen. Beltran. Kukkonen. Mäkelä. Mäkelä ottaa vähän vauhtia pois ja Peltola jatkaa karvaushommia. Ja tässä nyt taas sitten joutuu Kärpät pikkusen muuttaa pakkien pelutusta, kun siellä on Kivihalme istuu boksissa. Ja taas mennään Kärppien toimesta viilillä pakilla, niin kuin mentiin eilenkin, niin kuormaa taas. Joo, väsyneille pakeille. Okei, he itse sanoivat, että jaksaa pelata vaikka 50 minsaa päivässä, mutta silti rupesi jossain tuntuu, kun back to backia kumminkin pelataan ja taas mennään viillä pakilla. Dominik Rauvina on pitänyt nyt maalinsa puhtaana yli 90 minuuttia. Matti Järvinen, Saku Mäenalanen. Aloitus Tapparan puolustusalueelta. Junttila, Heska! Ja siitä patja torjunnalla. Rahoviina pääsee väliin. Heska. Leskinen. Järvinen napaa kiekon ja lähettää sen päätyyn. Koivisto. Zaborski on pelikuntoinen. Tulee karvaamaan siitä Kuuselan kanssa, mutta nyt on tilaa. Ja nopea levitys Leskiselle. Vielä tulee Kuusela keskialueelle. Kuusela, joka on myöskin kärppäpaidassa mestaruutta aikoinaan juhlinut. Junttila. Antaa pystyyn jälleen Leskistä tavoitellen. Mikkola polkee päätyä kohti ja tämä on pitkä. Nyt vähän näkyy tuossa Leskisessä toi pitkä vaihto ainakin, mikä se oli. En tiedä, mikä yksi peli jäi silloin taukoon, niin mikä oli jonkun pikkusen sairautta tai muuta vastaavaa. Mutta tosi puhki tuntuu koko ajan Leskinen olla. Ei pääse siihen tuttuun normaaliin luisteluun. Luistunut edellisen vauhtiin, mikä hän on ollut tässä playoffeissa. Oli siis tämän finaalisarjan toisen ottelun sivussa. Se päätös tuli aivan siinä alkulämmittelyn yhteydessä, että Leskinen jäi kamppailusta sivuun. Nyt ottaa rauhalla aloitusvoiton. Karjalainen pelaa Rantakarille. Rantakari laukoo! Ja se on 4-0! Nyt on sellainen maski, että Rynnäs ei näe sieltä mitään. Ja Rantakarin viiden ottelun pisteetön kausi päättyy tähän. Ja Tappara johtaa viidettä finaalia nyt 4 maalilla. Kova tylys on noissa maalintekopaikoissa, eikä tääkään nyt semmoinen ihan vapaa paikka ole. Mutta he pistävät paikoista kaikista sisään toi maski, mikä siellä on, niin se on uskomaton. Kukas pelaa siellä, hyppää suoraan autossa sinne eteen ja just hyppää pois alta. Mäenalainen työntää vielä, siinä tulee juuri sellainen liikkuva maski. Kyllä. Ja laukaus aivan kolisee jälleen sinne ylähyllyn tienoille. Joo, tässä on rauhalla, kun siinä maskia teki, mutta kyllä on tarkkoja tänään Tappara-pelaajien kurit. Otso Rantakarille pudotuspeli kevään 3. maali, 9. tehopiste ja uran 6. pudotuspeliosuma vie Tapparan 4-0 johtoon. Kyllä tässä vähitellen sellaiset elkeet alkaa olla, että tämä finaalisarja jatkuu torstaina Tampereella. Toki aikaa vielä on, mutta 4-0 on melkoinen johtoasema tässä vaiheessa. Jotain pitäisi tehdä. Se on ytimekkäästi kiteytetty. Vielä kun kerrot mitä, niin päästään jutun juuresta kiinni. No ihan maaleja ainakin kannattaisi Kärppien tehdä. Joudut ensimmäinen. Sailio. Tappara riistää Nurmi. Sailio seuraa päätyyn taklaamaan. Tapparan neloskenttä nyt ei luotokiekkoon enää pääse. Ja siitä kääntyy, mutta tätä syöttöä Karvinen ei haltuun saa. Mikkola. Jättö taustalle. Lehtonen pääsee rauhoittamaan. Ja Tappara kasaa nyt viisikon. Ja lähtee selkeällä viivelähdöllä. Järvinen hakee sentterin tontin. Siitä hakee levitystä Peltolalle. Tilanne on paitsio. Ja Lasu tuli takaisin, eli siellä nyt luistin tai terä vaihdettu. Tästä mennään mainoskatkolle ja kohta jatketaan. Korjataan Tapparalle 4. maalin syöttäjäksi 20 Niko Ojamäki. Oulussa jatketaan. Vajaa 8 minuuttia ottelun toista erää pelaamatta ja Tappara johtaa siis 4-0.
Otso Rantakarin maalin 31-06 hetki sitten. Ja siihen Jere Karjalainen ja Niko Ojamäki syöttöpisteet, joten Ojamäen saldo tänään 2+1. Karjalaisella 2 syöttöpistettä. Jukka Peltola, Riisto hyökkäys alueella. Peltola, Mikkolan laukaus reilusti ohi maalin. Kukkonen, Juha Koivisto pelaa eteenpäin. Lasu keskialueella, ei pääse kiekkoon. Siinä on jälleen Jan-Mikael Järvinen. Sen jälkeen hakee Anttila, mutta ei saa jaloista itselleen. Lehtonen. Lehtonen rauhoittaa. Juha Koivisto vetää vähän kevätjuhla liikkeitä sieltä ja pyörii jääpinnan kauttakin. Mutta Lehtonen ottaa nyt tilanteen sitten kaikella rauhallisuudella. Mikkola. Lehtonen. Ja Lehtonen vähitellen liikkeelle. Siitä Järvisen kautta laitaan Kuusela vauhtiin Koivisto puolustukseen. Kuusela ottaa vahvan vastataklauksen. Zaborski. Sitten tulee myöskin Ruohomaa tilanteeseen ja Ruohomaa kiekossa. Kulmapeli Mäkelä. Ruohomaa, Kuusela keskustaan. Matti Järvisen jättö ja siitä tulee Elorinne paikkaan. Laukaus ohi maalin. Nyt on kyllä Kärppien viisikko sekaisin omalla puolustusalueella. Matti Järvinen pelaa. Tällä kertaa sitten joutuu Kemiläinen jäänpintaan ja tämä paine on ainakin hetkellisesti ohi. Vesalainen taklaa Karjalaista. Koblicek tilanteeseen. Tappara kuitenkin paineen alta pois. Karjalainen keskialueella. Rauhalan jättö ja Karjalainen tulee. Karjalainen on nyt kerännyt jo 2 viimeiseen otteluun 3 tehopistettä. Teki siis eilen maalin ja tänään jo 2 syöttöä tilillä. Rauhala yrittää maalin eteen. Tämä peittää Ronkainen. Junttila. Ehdottomasti tämä Saku Määnalaisen johtama kenttä. Junttila laidalla. Ja nyt siellä on Koblicek mukana. On ollut pirteä ja siinä on Heskan paikka. Rahoviinan hanska heilahtaa. Tästä tulee torjunta. Ja näin Tappara selviää tästäkin. 15 minuutti toista erää käynnissä. No Tappara puolestaan pitkästä aikaa pitkä kiekko. Koblicek on nyt on Leskisen paikalla. Joo, kyllä. Et se liike oli vähän lesellä huono nyt. Ja mä en, onko kipeä, onko yksi liian pitkä vaihto, minkä hän tuu paremmin saa siihen olla. Aivan poikki, kun tulee, eikö vielä palautunut siitä. Nyt Koblicek vähän tuo liikettä lisää siihen. Ja syötti hyvin heti tuohon noin Heskalle, joka pääsi ampuun. Ja Rakoviina olkapää. Ehdottomasti tuo kaksikko Junttila Mäenalainen. Se on ollut Kärppien parasta osaamista tänään. Jesse Koskenkorva. Aloituksessa Koskenkorva, joka myöskin isossa roolissa Kärppien A:ssa tällä kaudella. Ja hopea mitalikauden päätteeksi on jo plakkarissa. Beltrande. Vittasmäki. Nostaa. Heska ei pysty alueella pitämään. Ronkainen. Ja edelleen Kärppien puolustuksesta vielä hetken aikaa on Teemu Kivihalme sivussa. Tuo käytöskymppi on vielä hetken kärsittävänä. Lehtonen. Koskenkorva antaa siitä hyvän paineen. Jesse Koskenkorva, jonka setä Kimmo Koskenkorva oli Tapparassa keväällä 2003 juhlimassa mestaruutta. Auki putaan ahmojen kasvatti Koskenkorva. Kukkonen päätyy laudasta, hakee kimmokkeen, hakee aivan tarkoituksella, mutta siitä luukulta ei vain yhtään kärppäpeluria löydy. Ja kyllähän Rakovina noissa aherilla, nääkin on kaukaa jo tuonne päin kiekko lähtee, minkä Kukkonen vetää, että se pomppaa sieltä eteen. Ja hän oli hänellä siellä Mannerin kanssa. Sihvonen käynyt pikkusen vähän uusia kuvioita läpitte. Aloitus Tapparan puolustusalueelta. Lasu vastaan Jasu. Näitä aloituksia tältä yhteen suintuvalta sentteri kaksikolta on sarjan aikana jo nähty. Nyt se menee Niklas Lasulle. Kukkonen. Kukkonen hakee itse laukausta etukulmasta. Rahoviina peittää. Elekieli kertoo, että tulee vissiin hieman sellaiseen paikkaan, mistä tekee höpöä. Se oli tulinen pommi ja Dominik Rahoviina vähän siellä kyyryasennossa keräilee itseään. Sitten haetaan jo Peltolaa. Järvinen tulee taustalta. Mäkelä. Kukkonen. Karvinen jatkaa keskialueelle. Hyvin kelaa Henrik Haapala kiekkoon. Rinnalla on myös Juha Koivisto. Lehtonen, Järvinen. Järvinen joutuu vääntämään Lasun kanssa. Mikkola tulee tilanteeseen. Se Tappara nappaa kiekko Lehtonen, mutta ei saa sitä matkaan kunnolla. Ei siihen ehdi Vesalainenkaan ja Tappara heittää sitten varmasti alueelta pois pitkä kiekko.
4 minuuttia toista erää pelaamatta. 4-0 Tappara johtaa. Ja katso Domini, kyllä, katso Domini Rahovinan reaktiota. Tässä vielä pommi, joka horjuttaa Domini Rahovinaa. Se osuu nimittäin tuonne solisluun tuntumaan. Ja siinä oli Kukkosen trademarkki, toi lonkka lämmäri tuossa noin, ja se on kova, kun se lähtee. Ja on molemmissa peleissä, viime peleissä tullut Rakovilla tuo olkapää. Viime peleissä tuli toisen olkapää, piteli vähän sitä. Ja nyt on solisluun kovilla. 36-vuotias kärppäkapteeni pistää kyllä hyvän pommin. Ja ei se olisi paljoa vaatinut, että se olisi etuyläseen helähtänyt. Mutta kääntäen erinomainen torjunta Dominik Rahovinalla, joka on ollut erinomainen. Kyllä, nyt on Leskinen tullut täysin Ruohomaan ja Vesalaisen kanssa. Kyllä, Ruohomaa, Leskinen, Vesalainen, eli Charles Beltrán ei nyt ole tässä ykköskentässä mukana, joten pientä muutosta, pientä sorvia on käynyt kärppien peluutuksessa. Zaborski, Miika Koivisto on välissä, Zaborski uudestaan. Pitkään on slovakin hyökkääjäkin tahkonut ilman maalia. 8 ottelua putkeen nyt ilman osumia. Zaborski on pelannut Ruohomaa keskustaan. Kiekon ottaa Tappara ja pelaa päätyyn. Sinne ehtii ensimmäisenä Heska. Elorinen laittaa kamppailu Vesalaisen kanssa ja Kuusela vauhdissa. Zaborski on mukana. Toiseen aaltoon Matti Järviselle ja rynnäs torjuu. Rynnäs torjuu tilanteen. Päädystä kärpät käynnistää nopeasti. Laitaa vielä tämä Rade Kovlicek jättötaustalle. Siitä lähtee Ruohomaa. Epäonnistuu. Rauhala pyytää jo pystyyn. Karjalainen, Rauhala. Tappara tulee kolmella miehellä ja siitä Rauhala hakee, mutta loistavasti Kukkonen blokkaa syöttölinjan. Sitten vetelee ripaskaa Jere Karjalainen. Ojamäki, Karjalainen laidassa. Näin kääntää puolestaan Junttila. Kovlicek. Kovlicek tulee laidalta, vetää liinat kiinni ja hakee viivaan. Rauhala peittää ensimmäisen. Junttila, kova syöttö. Erinomaisesti Dominik Rahovina lukee tilanteen ja mailaa väliin. Mäenalainen. Tuleeko keskialueelle? Ei tule. Mäkelä pelaa taidokkaasti. Mäenalainen. Sitten pieni kulma. Kovlicek. Edelleen Mäenalainen pitää kiekon. Kärpät rummuttaa. Hakee sitä kaventavaa maalia. Ei kuitenkaan tästä. Hyvin lukee kärkikarvaajana Niko Ojamäki tilanteen, joka pelaa muuten tänään erinomaista ottelua. Pelaa tosi hyvää peliä. Koivistolla vähän karkas kiekko siinä. Hyvin yritti rohkeasti sinisen päällä tehdä jotain, että pääsee irti Ojamäestä ampuun, mutta Ojamäki veti pidemmän korre. Jari Sailio, ja nyt tulee sitten mailaa leukaperin, ja siitä tulee puolestaan Tapparan ensimmäinen rangaistus tänään. Jari Sailio saa sieltä mailasta hieman kasvojen tuntumaan. Onneksi on parta suojaamassa. No se pehmentää paljon. Mä luulen, että tuli kans tohon, tuliko käden kautta tuohon suuhun. Meidän piti vähän tuota sormen päättää, että olisi kyllä tullut no, tässä eka se isku. Nähdään tarkemmin. Joo, se tuli kato tuohon, veti kauhean moukari tuohon käteen. Kyllä, tohon. Ei ole missään nimessä. Ei osu kasvoihin, se osuu sinne käteen. Mutta siitä Joona Luoto 2 minuuttia ja nyt kärppien ensimmäinen ylivoima tänään. Se on oululaisten finaalisarjan 10. ylivoima. Ja nyt melkein pitäisi tuohon tehdä sitten, jos meinaisi niin kuin lähteä tähän mukaan tähän taisteluun. Niin tähän erään loppuun henkisesti kova maali ja 3 maalia jäi siihen viimeiseen erään ja kaikki olisi mahdollista. Paitsi mahdoton. Todella suurta filosofiaa. Tarjoillaan jälleen siitä viereltä. Tapparan ensimmäinen aloitusvoitto ja purkukiekko päätyyn. Näin käynnistää Miika Koivisto ylivoiman. Ja Koivisto tulee hyvällä liuolla ja painaa päätyyn asti, kun maitti on päällä. Sitten tarjoaa Kovlicekille. Kovlicek viivaan Junttilalle. Kärpät saa ylivoiman pyörimään. Koivisto, Vesalainen. Ja Vesalainen siellä tutulla paikalla B-pisteen ulkokaarella. Kovlicek. Lasse Kukkonen tässä ylivoimassa maskimiehen tontilla. Kukkonen, Vesalainen, Koivisto, Junttila. Jättää vielä Koivistolle. Koivisto ei pääse lataamaan Peltola iholla. Sitten Junttila. Junttila laukoo ranteella ja laukoo kiekon maaliin. Siitä se kavennus tulee. 1-4. Ja tämän finaalisarjan ensimmäinen ylivoimamaali. Sen viimeistelee Julius Junttila. Olisiko Kukkosen ohjaukset kumminkin? Ei kyllä suoraan. Julleen kuti tuosta mennyt, mutta kato taas. Ei pompun kautta menee, mutta no, tulkitaan myöhemmin. Joka tapauksessa lukemat 1-4. Tästä vielä. Julius Junttila nyt on katse maalin eteen. Sinne menee myöskin hyvin Rade Kovlicek.
Tässä vielä parempi ja noin, kyllä se kyllä menee se Niko Mikkolan mailasta sisään. Eli maali merkitään Julius Junttilalle. 1-0-4, ottelun toista erää pelaamatta. Kärpät kaventaa. Se on Julius Junttilan pudotuspeli kevään 8. maali. 13 tehopistettä ja uran 20. pudotuspeli osuma. Junttila on edelleen pudotuspelien pistepörssin kärki. Voisi sanoa, että hyvä juttu menossa. Miika Koivisto ja Kristian Vesalainen napsivat kavennusmaaliin syöttöpisteet. Ja sitten puolestaan Kuusela vetää naama edellä suoraan pääty seinään. Se on enemmän joustokaukolla, pitää se testata kumminkin kerran kaudessa. Se on enemmän kuitenkin tällaisia Dudsonit-juttuja sitten, kun lähdetään näitä temppuja kokeilemaan. Toki Seinäjoelta Kuusela, joten sehän nyt tavallaan sopii vähän kuvaan. Kyllä. Köyhän miehen Dudsonin, Kristian Kuusela. Kiekossa Ronkainen. Sitten Heska. Bertrandin kautta. Bertrand hyökkää nyt sitten Lasun ja Anttilan kanssa. Joten ketjumuutoksia on Manner-Sihvonen kaksikko tehnyt. Viimeinen 10 sekuntia. Taululla lukemat 1-4. Ja vierasjoukkue Tappara 3 maalin johtoasemissa. Sama ero ja sieltä tulee vielä rangaistus poikittaisesta ihan mailasta. Ihan turha jäähy Järviselle. Siellä 4 sekkaa jäljellä. Ja vetää just tonne housun päälle, tonne rintapanssari alle, tonne kylkeen. Okei, ei ollut mikään älyttömän kova, mutta ei jos Massimon tarvinnut tehdä tuota, kun siellä kaivettiin kiekkoa, niin tästä tulee tässä uudestaan. Tässä nyt katse siihen. Charles Beltran vetää pari kertaa sinne ja Ei mitään selittelemistä. Eikö, siis kun antaa sen maa, kun Levonen on aivan vieressä. Ja sitten vie en tiedä sattuuko Bertrandia vai näyttelijäkö vaan, mutta kumminkin näyttää, että osuu sinne luihin, kylkiluihin. Niin olisi painanut vaan Bertrandia sinne, pitänyt sen kiekon siellä turvassa ja ei jäähyä 4-1 johdossa erätauolle. 3 sekuntia ja risat päälle on ottelun toista erää pelaamatta. Hetki sitten Kärpät kavensi Julius Junttilan ylivoimamaalilla 1-4 lukemiksi. Lasu tulee aloitukseen ja Juhani Jasu tuttuun tyyliin vastassa. Siitä Jasun aloitusvoitto. Vesalainen hakee vielä päädystä. Ei tule enää laukaisupaikkaa, joten 40 minuuttia on 5. finaalikamppailua pelattu ja Tappara johtaa 4-1. Tämä toinen erä päättyy tasalukemin 1-1 ja Kärpät jatkaa 1-56 ylivoimaa tuohon otteluun kolmannen erän alkuun. Edelleen se 3 maalin ero, kuten avauserän jälkeen taululla. Kyllä ei ollut ihan niin vaurikas erä, mitä ensimmäinen erä. Molemmilla omat momentumissa oli, mutta ei ihan niin semmoisia paikkoja, mitä ekassa erässä, että semmoisia 1000 taalan paikkoja. Tuossa Rantakari makee kuutti tuolta siniseltä, että sitten taas Junttilan kavennus tähän, näitä 2 maalia nähtiin, mutta ei ollut ihan niin vauhdikas. Mutta Kärpät on edelleen pelissä mukana. Jussi Rynnäs 7 torjuntaa, Dominik Rahoviina 5 torjuntaa ottelun toiseen erään. Rahoviinalla 2 erän jälkeen 14 torjuntaa. Siinä on kunnia taulukko. Ja sieltä voidaan vielä poimia sitten tehomiehet, eli Niko Ojamäki 2+1 ja Jere Karjalainen tänään toistaiseksi 0+2. Kärpät siis aloittaa ylivoimalla ottelun 3. erän. Nyt kuitenkin Olli Eronen pelaaja käytävältä ja sieltä haastattelu tulille. Tapparakapteeni Jukka Peltola, 2 erän jälkeen 4-1 lukemat. Aika vahvaa viimeistelyä. Mistä sitä tiikerisilmää siihen on kaivettu? Ja ei varmaan mitään ihmeitä, mutta paljon kutia, niin se joskus tuottaa. Niin tuossa erän lopussa Kärpät sai sen kavennus osumaan ylivoima vielä tuohon päätöserään. Varmaan myös muistuttaa sitä, että peli ei ole vielä ohi. Ei, totta kai pitää pysyä hereillä ja iso tappo tuohon alkuun ja sitten jatketaan sitä, mitä on ollutkin, että pistetään sinne päähän kiekkoa ja mennään hommiin. Kiitos Jukka. Kiitos. 4-1 johtaa Tappara 2 erän jälkeen, mutta Petteri Nokelainen, Mika Kortelainen, kyllä tuohon niin kuin oljenkorsi tuli kotijoukkueen kannalta 38, niin se pieni 38-56 Julius Junttila ja hyvät herrat, tämä on 25. ylivoima tässä loppuottelusarjassa, molemmat joukkueet huomioituna ennen kuin ensimmäinen ylivoima maali tulee. Ja sitten kun miettii, että minkälainen niin kuin hyökkäysarsenaali molemmilla on ja vähän siinä pulleroa vaatii Mikkolan mailan kautta se menee ja kerrankin oli muuten rautakorven mukainen pomppu. Joo, kyllä. Ja se täytyy
muistaa, että tuossa on niinku jatkumoa, että Järvinen otti tyhmän jäähyn tuohon loppuun ja tota, antaa sen mahdollisuuden, antaa sen mahdollisuuden tavallaan tuossa, ja tuon pompunen Kärpät myöskin tarvitsi tulla peliin mukaan, ja nyt on ylivoima tuohon toinen, nyt on tässä peli avoin. Näin on tilanne kahden erän jälkeen Raksilassa. Pienen katkon kautta käydään asioita lisää. 40 minuuttia pelattu viidettä loppuottelua Kärppien ja Tapparan välillä. Seurat, jotka ovat peräti kolmannen kerran loppuotteluissa vastakkain viimeisten viiden kauden aikana. Ja Kärpät 3-1 johtoasemassa otteluvoitoissa, mutta Tappara johtaa 4-1. Tätä ottelua kahden erän jälkeen se johti 3-0 avauserän jälkeen. Ja toiseen erään molemmat joukkueet onnistuivat maalinteossa kertaalleen. Otso Rantakari 4-0 Tapparalle, mutta erän loppuun Julius Junttilan osumalla Kärpät tuli 1-4. Petteri Nokelainen, Tappara puolustus, se on ollut vahvaa nyt pari peliä putkeen. Ja kolmannessakin erässä tätä tullaan varmasti näkemään, kun Tappara puolustaa erittäin hyvin ja Kärpät yrittää tietenkin niitä aukkoja sieltä löytää. No on totta kai, kuva on selkeä. Ollaan kolme maalin johossa, niin Tappara puolustaa loistavasti ja Tappara tunnetaan. Kukaan muu ei tee sitä niin hyvin kuin Tappara, johtoaseman puolustaminen. Se on niin kuin takuu varmaan. Eihän jos katsotaan tuo yhtä maali, mikä tuli tuohon loppuun, mutta siitä, sen ulkopuolelle ei Kärpillä ollut oikein kunnon maalitekopaikkoja edes. Toisesta erästä näytettä, Noksuota tästä kiinni. No joo, tässä on just sitä, että Tappara tiputtaa paljon, ei läheskään niin aktiivinen kuin pelin alussa, koska ei tarvii olla myöskään. Kärpät on nyt se, joka joutuu tulemaan sieltä. Tässä nähdään, Tappara pelaa tuota trappia tosi tiiviinä omalla siniviivalla. Ei tarvii, mutta tämä tekee myöskin sen, koska Kärpien pitää tulla ja Tappara tietää sen, niin he puolustaa tätä keskustaa todella tiiviisti. Ja se oli jatkumoa myös siihen oman pää pelaamiseen, että silloin kun Kärpät pääsi sitten niin kuin hyökkäämään ja sai kiekon Tappara puolustusalueella haltuun. Ja siihen Tappara keskustaan totutusti ei ollut mitään asiaa. Kölli, Tapparan tähdet ja vähän sieltä syvempääkin. Sieltä on alkanut tehoja tulla. Nostetaan Kärppien puolelta esiin. Kaksi pelaajaa samassa ketjussa pelaavat Mikael Ruohomaa ja Kristian Vesalainen. Ja on tässä kohtaa vähän kysyttävä, että minne nämä herrat ovat oikeastaan koko tässä finaalisarjassa kadonneet. No siis todellakin, että ruvetaan puhua siitä, että se Tapparan materiaalilaajuus rupeaa iskeä tänään Ojamäkeen ja Rauhalaa pisteiden muodossa. Ja sitten meillä on kuitenkin niinku Ruohomaa, joka oli runkosarjassa. Voidaan puhua ihan lähellä MVP koko sarjassa Junttilan kanssa ja tota se ketju, mikä liekki siinä oli. Vesalainen, mitä tuli tänne näin, mikä potentiaali, mikä liekki oli HPK. Se niissä vielä alkusarjan näissä playoff-peleissä, mutta nyt on niinku ihan varjojen mailla molemmat jätkät. Ja näitähän niinku Kärpät tarvii. Ihan oikeasti nuo Junttilat ja kumppanit tekee niinku tuottaa niitä pisteitä, mutta kun näyttää siltä, että näin Vesalainen ja Ruohomaa ei tällä hetkellä pääse oikein paikoille. No, pitäisikö Noksu jopa miettiä heidän erottamistaan eri ketjuihin? No joo, totta kai, mutta totta kai siinä pitää, onhan siellä yritetty sekoitella kenttiä aikaisemminkin, mutta niin tuntuu, että Vesalaisenkin niin kuin, se pelasi niin loistavaa lätkää tuossa IFK-sarjassa, että et tavallaan saisi sen pienen jonkun fyysisen jutun, tavallaan keskittyy pieniin asioihin, millä saa käännettyä taas se kelka uuteen uskoon. Ja kun hänen potentiaalinsa tietää, hänen kokonsa, voimansa, niin se pitäisi saada niin kuin ilman muuta. Jotain kautta, onko se sitten toi taklaus tai joku tällainen, millä saa itsensä mukaan peliin, mutta jotain noin kaverit tarvii. Toisessa erässä nähtiin yksi isompi rangaistus Teemu Kivihalmeelle Kärppäpuolustajalle. Tämä tuomittiin 2+10 minuuttia selästä taklaamisesta ja yleisö kävi aika kuumana, mutta aika selvä tilannehan tämä näytti olevan. Eihän tuossa ole kahta sanaa. Numero näkyy selkeästi ja poikkari siihen metri ennen laitaa ja Zaborski kaatuu tuonne pahan näköisesti vielä. Niin ei tuossa oikein, tuossa ei ole mitään jossiteltavaa tuossa tilanteessa. Ei, siis tuomarille ei ole vaihtoehtoa. Aloitukset ovat illasta toiseen totta kai ratkaisuhetkillä niitä ratkaisevia yksityiskohtia. Kolme ensimmäistä loppuottelua Kölli mentiin tässä hyvin tasaisesti aloitusten suhteen, mutta eilen alkoi eroa tulla ja sama on jatkunut tänään Tapparan hyväksi ja ne ovat myös johtaneet maaleihin. Niin siis tänään on johtanut todellakin maaleihin ja jos katsotaan seuraavaa näytettä, tässä Tappara tekee 0-3 maalin Ojamäen laukaus. Se mikä tässä on, niin siinä on molemmissa. Sitten mennään katsoa sitä seuraavaa maalia, Rantakarin maalia. Rauhala ja Mäenalainen vastakkain molemmissa. Ja kyllähän se Noksu niin menee, että tossa tulee se Mäenalaisen heikkous. Hän on pelannut junnuna sentteriä. Kyllä. Ei jotain joitain muutamia pelejä. Kyllä. Ja se näkyy välttämättä. No, niin kuin
Saku Mälan on pelannut loistavaa sentteripeliä. Mutta noi on niitä asioita, mitä ei vaan niinku peli tavallaan, niinku, sellainen kuka ei pelaa sentteriin, niin noita ei opita niinku hetkessä. Se ei ole luontaista. Ja se on niinku, toi ihan kamppailutilanne. Kyllä. Ja se näkyy myöskin, Tappara on vienyt enemmän kamppailua viimeisen kahdessa pelissä. Ja kyllähän tässä tullaan tuolla Kärppien sentteriosaston suhteen siihen, että siellä on oikeastaan tällä hetkellä, kun kokoonpanoa katsotaan, siellä on kaksi sentteriä käytännössä. Siellä on Mikael Ruohomaa ja Niklas Lasu. Mäenalainen on laitahyökkääjä ja Jesse Koskenkorva pelaa nuori hyökkääjä ensimmäistä pudotuspeliä tänään. Humaloja puuttuu, Ikonen puuttuu, Kupari päästettiin nuorten kisoihin. Niin mennään periaatteessa kahdella oikealla sentterillä. Niin, taas mennään siihen materiaaliin, eikö niin? Ja sitten jos me mietitään, että mitä Tapparalla on vielä tuolla poppariosastolla. Sieltä on vielä heittää niin kuin nenosia kumppaneita ja niin kuin neljää ketjua laadukasta sentteriä. Aika kinkkinen on tilanne oululaisten kannalta. On. Näkyy monessa suhteessa. Ja sitten puolustus sama, Kivihalme, iso jäähy. Jälleen jäi sitten enää sinne Koivisto, Heska, Kukkonen, Ronkainen, Mäkelä. Joo, mutta ei nyt he vielä ei tietenkään, siis, mutta tässä siis on se ottelu. Joo, se valuu, mutta edelleenkin tuohon kuitenkin tuli kavennusmaali. Tuossa on YV erän alkuun ja heillä on edelleenkin etu tässä sarjassa. Mutta kyllä siellä semmoisia merkkejä, huolenaiheita. Mutta niin paljon kuin me spekuloijankin tässä, niin noi jätkät ei mieti sitä tippaakaan. En. Urheilijana noi kärppäjätkät, niin ne näkee vaan mahdollisuuksia tuolla aivan varmasti. Valmennus miettii. Hyvä tiivistysnoksu. Tästä menemme kuuntelemaan, tai menemme jälleen tuonne Minna Korkan luokse, siellä mielenkiintoinen vieras. Tänään täällä täydessä Raksilassa on myös Tapparan kannattajia kymmenittäin paikalla. Kyllähän täällä nyt Tapparaa kannattaakin tänään, eikö niin, Antti? Joo, kyllähän tää on ollut tämän mennessä aika hyvää peliä. Että kun nyt tapetaan toi jäähy tuohon kolmannen alkuun, niin uskon, että voitetaan. Niin, tää ei ole sinulle ensimmäinen kerta, kun olet Tapparan kanssa vierasreissussa. Voitte kuvitella, tämä on Antille siis 393. perättäinen peli paikan päällä Tapparan matkassa. Nyt saat kyllä vähän selittää, että miten tämä on mahdollista ylipäätään. No, suurin kiitos menee tietysti tuolle porukalle, joka yleensä mun mukana reissaa, että eihän tätä niinku yksin pystyisi vetämään millään. Että kun on laaja kaveripiiri ja vähän vaihtelee välillä, niin ei nää niin hirveästi maksa. Niin, aika monet asiat, hyvät asiat lähtee liikkeelle ihan vitsistä, niin kerropa minkälainen vitsi tämmöisen 5 vuoden projektin taustalla on ollut? Oli 2013 kesällä. Heitin kavereille paikallisessa tamperelaisessa pizzeriassa, että mä käyn muuten ensi kaudella kaikki pelit, mitä pelataan. Ja se oli silloin puoliksi vitsillä heitetty ja no se jatkuu edelleen se putki. Mutta lähes 400 on liigapeliä, se on muuten puolet enemmän kuin esimerkiksi Henrik Haapalalla. Ootko itse ajatellut sitä ikinä tällä tavalla? Oon mä muutamille joskus kuittanut, että mulla on enemmän liigapeliä kuin niillä. Se on kova saavutus. Voiko tuon rinnalla elää muuta elämää? Jääkö aikaa koiralle, tyttöystävälle tai työlle tai muuten? No mitään noista ei löydy, mutta esimerkiksi kummitytölle löytyy kyllä aina aikaa. Se on tärkeää. Sä oot nähnyt tuossa ajassa aika monta Tapparan finaalisarjaa, tietysti 5, ja sitä on edeltänyt vielä 1. Niin mihin kategoriaan laitat tämän finaalisarjan Kärppiä vastaan? No, katsotaan nyt, miten tästä etenee. Tässä vaiheessa on vielä vaikea ruveta arvioimaan, mutta jos tää 7-peliin menee, niin aika kärkeen mennään kuitenkin tällaisella suorituksella sitten. Ja sä oot tietysti silloin paikan päällä. Luonnollisesti. Sulla näyttää olevan jotain tuttua ilmettä tuossa parrassa, niin onko tässäkin taustalla jonkinlainen vitsi, jos katsotaan sun esikuvaa kenttiästä parran suhteen? Ei oo yhtään. Jos jotain, niin Pate on pöllinyt idean multa. Selvä. Tässä tuli siis lopulta vastaus siihen, että mistä Patrik Laineen ihana parta on saanut alkunsa. Kiitos Antti ja loppu vielä onnea syntymäpäivänä. Kiitos. Minna on ehkä ainoa, kenen mielestä se Laineen parta on ihana. Mutta ei se matka tapa, vaan se seura. Eikö niin ole sanottu, kun tuota ottelumäärää miettii. Huima jätkä. Matkustusta. On ihan käsittämätöntä. Kyllä. Tota ajamista ja tosi kyllä. Fani. Tosi fani. 2 minuuttia vajaat kolmannen erän alkuun Kärppä ylivoimaa ja sitä pääsemme kohta katsomaan, minkälaista tulosta siinä tulee. Erään Tappara johtaa 4-1. Kärpät avaa tämän kolmannen erän ylivoimalla. Matti Järvisen rangaistusta 1.56 tähän erän alkuun. Toisessa erässä Otso Rantakari vei Tapparan 4-0 johtoon. Julius Junttila kavensi tämän finaalisarjan ensimmäisellä ylivoimamaalilla ja 1-4 lukemista lähdetään liikkeelle. Kovlicek.
Hyvin pääsee huitaisemaan mailalla siihen puolustuksessa Vittasmäki, mutta ei saa lennätettyä kiekkoa alueelta pois. Sen jälkeen Niko Mikkola sähäkästi kulmaan. Kukkonen. Kiekko on Kristian Vesalainen. Ja Vesalainen pääsee nyt rauhoittamaan. 1.20 ylivoimaa jäljellä. Miika Koivisto, Kristian Vesalainen. Vesalainen siitä keskustaan Koblicekia hakee Kukkonen. Sen jälkeen yrittää levitystä Junttilalle. Hyvin tiiviinä on Tapparan alivoima nelikko ja pystyy tuo keskustan syötöt peittämään. Koblicek, Junttila, Kukkonen. Nyt viivamiehen paikalla ja siitä laukaus! Ja se menee maaliin. Se on Miika Koivisto, joka laukoo. Ja onko siinä ohjuri välissä? Laukaus Miika Koivistolta. Ja maskia ainakin on. Ja Kärpät kahden maalin päähän. Illan toinen ylivoimamaali. 56 sekuntia ehditään pelata ottelun kolmatta erää. Mutta tämä on just tämä, mitä Jukka Peltola puhui tuossa erää. Pitää se fokus pitää. Keskittyä olennaisiin asioihin. Nyt on Järvisen kohtalaisen tyhmä jäähy maksoi sitten maali. Nyt on enää kahden maalin peli ja tässä on melkein täyseräviä aikaa. Kuten olemuksesta ja eleestä näette, Domini Rahoviina ei näe ei laukausta. Näe kuten näette, Lasse Kukkonen väistää juuri kiekon tieltä pois. Ja toi Koiviston kuti, se lähtee kyllä napakasti, lähtee tosi pienellä liikkeellä ja nopeeta ja on kova. Niin siinä kun ei näe sitä kiekon lähtöhetkeä, niin selkeä ei kerkeä oikein reagoimaan. Koivistolla tänään 1+1 ja siihen päättyy Miika Koiviston osalta 8 ottelun maaliton kausi. Julius Junttila ja Rade Koblicek saavat kavennusmaaliin syöttöpisteet. 2 maalia eroa. Nyt kääntää Tomas Zaborski. Slovaki hyökkääjä laidalta, mutta siihen tulee myöskin Beltrán. Edelleen Zaborski pääsee kiekkoon. Mikkola levittää syvään. Sen jälkeen Jan-Mikael Järvinen. Järvinen, joka jakoi avauserässä taidokkaan syötön Jukka Peltolan maaliin, mutta nyt ei syöttölinjoja ole vapaana. Mikkola pelaa puolustuksen kautta. Lehtonen, Mikkola. Ja siitä vauhtii puolestaan Henrik Haapala. Haapala jättää Järviselle. Järvinen lähtee ohittamaan Kukkosta. Kukkonen saa kuitenkin vauhtia pois ja käynnistää Kärppien hyökkäyksen. Juha Koivisto, Anttila. Vittasmäki tulee päätyyn ensimmäisenä. Vittasmäki kyllä sellainen puolustuksen perusluuta, joka kyllä tuon oman tonttinsa hoitaa melkoisella varmuudella. Hoitaa tosi hyvin, antaa ykkössyötön, antaa sen varmasti ja alivoimalla ihan kuningas jätkä tuossa tapparapuolustuksessa. Vittasmäki ja paineen alta nopeasti pois, kun Sailio tulee päälle. Ronkainen, Lasu keskialueella tilaa ja siitä Lasu laukaus. Dominik Rahoviinan torjunnasta päätyy ja kiekko pysyy pelissä. Lasu vastaa Karjalainen. Vittasmäki kyttää myöskin taustalta jo kiekkoa. Rantakari. Tapparan neljännen maalin tekijä Sailio Karvo. Ja siinä on sitten jo paikkaa Karvisella, mutta ei onnistu. Nyt oli Rantakari kyllä sitten todella lepsusti tilanteessa ja Sailio nappaa niin sanotusti tikkari siitä pois. Tosi hyvä karvaus, vaikka sinne Rantakarikin lähtee samantien liikkeelle, saa kiekon. Ei siirrä sitä kiekkoa tarpeeksi kauas itsestään. Pitkällä mailla Sailio pystyy sen napauttamaan siitä itselleen samantien keskelle tuohon noin. Ja aivan unelmapelastus Rakoviinaan tämän mihin paikkaa. Maalin ero tähän vaiheeseen 17-15 on tullut jäljellä ja kova ei se ollut, mutta Rakoviinalta aivan mieletön pelastus. Hakametsän Hasek on löytänyt sarjan neljännestä ottelusta hyvän vireen ja sitä on jatkunut myöskin tähän iltaan. Koivisto lyö päätyyn, sieltä Jesse Koskenkorva. Näin liikuttelee Kärpät jälleen kiekon, Junttilan paikka, tämä blokkaa Luoto. Erinomainen blokattu laukaus Lempäälän mieheltä. Koblicekin taklaus, Junttila. Kiemurtelee keskialueella. Sitten Heska. Jasu seuraa ja pystyy estämään syöttölinjat. Koivisto. Heska. Sen jälkeen tulee Saku Mäenalanen. Matala laukaus takapatjaan. Rahoviina selvittää. Kukkonen. Seuraava siirto ja ohjuri Leskiseltä. Ja Kärpät saalistaa tällä hetkellä Mikkola. Mäenalanen seuraava maalin eteen. Kivihalme tekee liikkeen. Nyt pääsee Salonen tilanteeseen ja Tappara kääntää keskialueelle. Zaborski ohittaa ensimmäisen miehen. Kuusela.
kääntää pienestä kulmasta ja Rynnäs nappaa tämän hanskaansa. Ja Tappara hyökkäysalueelle aloituksen. Ja siinä taas hakee Kärpät. Mä en tiedä, pyörittääkö ne koko ajan 13 hyökkäillä, mutta pikkusen vaihtuu ketjukoostumus. Sitten oli taas Mäenalainen, Leskinen, Vesalainen siellä, mikä pelasi IFK-sarjassa, pistettiin yhteen, niin pelasi aika hyvin. Taas hieno torjunta Rakovinalta, pääsi hyvin tuohon Kukkosen. Oli aivan loistava torjunta. Joo, toi Kukkonen kova jää nuoliainen ja siihen Leskinen mailla väliin ja Rakovinen liukuu eteen elettömästi. Jan-Mikael Järvinen vastaan Mikael Ruohomaa. Ruohomaan aloitusvoitto kiekossa Mäkelä. Mäkelä, joka siis tähän otteluun kevään ensimmäiseen pudotuspeliin. Jani Hakanpään paikalle tiukkaan tonttiin. Isot saappaat. Ronkainen. Haapala antaa paineen Järvisen kanssa. Järvinen koukkaa sinne maalin taustalle. Pystyykö Riistoon? Siitä tulee Riistokiekkoon, mutta Ruohomaa ehtii vielä tilanteeseen ennen kuin Peltola pääsee kokeilemaan. Ruohomaa. Kiekko päätyy. Fonselius vetää päätä piiloon, ettei kolahda kupoliin. Elorinne. Heska puolustaa Ojamäki, jolla tänään 3 pisteen ilta. Peltola vetää siitä lyöntilaukauksen, mutta vetää seinille. Ojamäki. Heska tulee päälle. Ronkainen kamppailee. Sitten tulee jälleen vääntöä Ojamäki. Ruohomaa selvittää. Heska. Keskialueella Rantakari. 5 minuuttia kohta pelattu ottelu 3. erää. Tappara sommittelee hyökkäyskuvion kuntoon. Rantakari oli jo siellä taustalla valmiina laukomaan. Rauhala nappaa kiekon Koskenkorvan edestä. Heska, Junttila. Junttilalla tänään 1+1. Koskenkorva. Beltrande ei laidalle ehdi ja kiekko nousee Tapparan vaihtopenkille ja peli katko. Tosi korkealla toi Tapparan kolmas ja kun tuo paine päällä Tapparalla pidetään kiekkoon, niin kolmas ja pyörii. Tuo aika on lähellä siniviivaa, jopa tuo yläkaari ja siniviivan välissä hakee sieltä paikkaa. Sieltä se iskee maali, jos voitetaan kiekko hyvin ja päästään nousee maalia kohti, mutta varmistaa tuolla ja on siellä paikalla, jos tarvii syöttöapua löytää. Ja onhan Tapparan peli muuttunut, kun mietitään, että Kärpät vei sen 3 ensimmäistä finaalia, niin Tappara on pystynyt muuttamaan tuota peliään niin, että se on koko ajan päässyt paremmin ja paremmin tähän finaalisarjaan mukaan. Joo, mutta selkeä 2 vaihdetusta siinä on, että vedetään sitten keskialueelta tiiviksi, ei päästä päälle. Aina vaan varmoistilanteessa, kun päästään kunnolla iholle ja päästään karvaan, niin silloin mennään koko viisikon voimin. Mutta ei ihan niin rohkeita peliä, mitä Hakamettas taas oli eilettäin. Luoto maalin taustalla. Koivisto puolustuksessa. Luoto pelaa viivan kautta, Lehtonen lähettää maalille ja siihen yrittää vielä saada sitten Nurmi mailaa väliin, ei onnistu, Junttila. Näin tulee sitten jälleen Miika Koivisto, jolla on toinen hiha, tuo oikean käden hiha, sieltä on 1-5 lähtenyt jo vauhdissa pois. Mutta ei se menoa haittaa. Hei, mä kävin pöllin sen tuoretaulun. Mulla puuttuu 1-5. Se ei Jari Vallin yllätä yhtään. Sitten Lasse Kukkonen. Kukkonen, joka teki hyvän maskin tuohon Kärppien illan toiseen maaliin. Rahoviina nopeasti kiekko hanskasta ulos ja peliin. Salonen lyö sen paineen alla päätyyn. Ja tästä tulee pitkä. Aloitusta tuodaan Tapparan puolustusalueelle. Siinä Tuomas Zaborski, takavuosien maalikuningas, uran toinen finaalisarja. 2016 keväällä IFK-paidassa tuli hopeaa. Silloin nimenomaan Tappara oli sarjassa vastassa. Ja Zaborski on tosiaan urallaan juhlinut myöskin liigan maalipörssin ykkösenä kaudella 2011-2012. 35 maalia ja Arne Honkavaara palkinto. Kovaa tykittämistä. Matti Järvisen hyvä aloitusvoitto. Järvinen on myöskin erinomainen yli 50% aloittaja. Zaborski taklaus. Kiekossa Juha Koivisto. 3. finaalin Raksilan jatkoerä sankari Juha Koivisto. Sitten Mäenalainen. Täyteen vauhtiin Vesalainen. Vesalainen käänsee laukomaan. Hyvin blokkaa Salonen tilanteessa. Ja sitten Tappara kääntää nopeasti. Mittasmäki. Kuusela jatkaa päätyyn ja tämä kenttä poistuu vaihtoon. Olisi voinut tuossakin ottaa sen kiekon vielä Kuusela haltuun. Okei, oli kauhea vauhti. Siinä ottaa haltuun ja pelata ehkä omille ja lähtee kiekonkaan sitten pelaamaan. 7 minuuttia 3. erää pelattu. Ruohomaa. Syöttölinjalla Jukka Peltola ja se on paitsio. Samalla mennään liigan mainoskatkolle, joten tovin kuluttua
palataan jälleen tänne Raksilaan. Näin jatketaan Raksilassa. 7 minuuttia on täynnä ottelu kolmatta erää. Kärpät on yhden kavennusmaalin saanut. Miika Koivisto ajassa 40-56 2-4. Aloitusvoitto Ruohomaalle. Heska lähettää laukauksen ja nopeasti jälleen Rahoviina pistää peliin. Reagoi tilanteeseen. Peltola nostaa kiekon korkeuksiin. Leskinen katselee sen linjaa, mihin se putoaa. Ruohomaa. Tappara jälleen syvältä karvaamaan kahdella pelaajalla. Kukkonen korjaa tietenkin Koivisto jälleen. Tuli katsottua tuota hihanumeroa ensimmäisenä. Kemiläinen. Leskinen riistää päätyyn. Elorinne. Leskinen jättää siihen. Koivisto pistää päätyyn. Sen jälkeen Ruohomaa jäänpintaan. Jan-Mikael Järvinen tilanteeseen. Beltrán ottaa kiekon. Sitten on puolestaan puolustustehtävissä Valtteri Kemiläinen. Kiekko on Koivisto laukaus ja nyt on ruuhkaa väylänustella. Ja Charles Beltrán! Kärpät on maalin päässä. Tappara johti ottelua 4-0. Nyt eroa enää yksi maali. Kärppien kolmannen iskee ranskalainen kostaja Charles Beltrán. Ja nyt taas Kärpät tekee niistä paikoista, mikä he saa. Ekas erä se ei käyttänyt paikkoja, Tappara käytti. Nyt tulee näitä paikkoja, sitten tippuu sitä Tappara pelaajista. Tämä veto nopea taas kuti siitä Koivistolta. Tippuu Tappara, kuka sinne Tappara pelaa hyppää eteen. Tippuu siitä on takatolppalle. Ja siellä tällä kertaa Kärppiä jätkä ensimmäisenä. Siinä häviää Keminen kaksinkamppailu Fertandia vastaan, joka pistää kyyjiin. Sitten ei näe enää Rakovina kiekkoa missään vaiheessa lopussa. Ikävästi vielä Elorinne siihen blokkitehtävissä jää pötköttämään. Ja kyllähän se on sitten Charles Beltránille helppo työ putata tuo kavennusmaali. Pudotuspeli kevään 5. maali Charles Beltránille. Tehnyt tässä finaalisarjassa nyt 3 maalia. Ja tämä tiistai-ilta 5. finaali menee todella todella jännäksi. Miika Koivisto ja Ville Leskinen saavat kavennusmaaliin syöttöpisteet. Ja sitten pitää Tapparan löytää uutta vaihdetta pesään. Tässä on yhtäkkiä kamppailussa toisen erän loppu, kolmannen erän alku. Hiipinyt se tilanne, että Kärpät onkin yhtäkkiä jälleen siinä tilanteessa, että tänään voisi mestaruuden ratkaista. Toki Tappara johtaa kamppailua ja tietää tilanteen, mutta sitten Junttila ja nyt saa Karjalainen kyllä arvokkaasti mailahäirinnän kohdilleen. Kyllä nälkäinen on Kärpä tällä hetkellä. Vähän tyytyy puolustanut Tappara. Pitäisi saada Tapparan pikkusen kiekkontrollia siellä sitelleen. Hidasta ehkä pikkusen peliä. Pelata vähän alaspäin. Tulla kiekonkaan keskellä ylitte. Pistää päätyä ja pistää painetta. Pelata pitkiä hyökkäyksiä sillä tavalla ottaa, kun nyt pääsee koko ajan energisesti Kärpät hyökkää. Ei oikeastaan nyt omissa päässä pyöriin Kärpät hirveästi. Pääsee energisesti koko ajan keskellä ylittää ja pääsee hyökkäyspäähän. Aikaa on vielä yli 11 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Tappara aloituksesta kiekkoon Vittasmäki. Vittasmäki levitys tulee päätyyn asti. Nurmi ei sitä haltuun saa. Ja aloitusta tuodaan Tapparan puolustusalueelle. Siinä Joona Luoto näitä tulevaisuuden nimiä. Ikää 20 vuotta. Erittäin raamikas hyökkääjä. 190 senttiä varressa mittaa. Viime kaudella teki liigadebyyttinsä ja pääsi pudotuspeleissäkin pelaamaan 10 ottelua ja kauden päätteeksi juhlimaan Suomen mestarina. Pelasi myöskin viime kauden aikana vuodenvaihteessa alle 20 MM-turnauksen. Hyvä liikkuma, kova taistelija ja erittäin vahva kulmaväännö. Lasu, hyökkäyspään aloitus. Sen nappaa tällä kertaa Juhani Jasu. Sailion kautta kiekko nousee yläilmoihin ja aloitus viedään keskialueen puolelle. Otso Rantakari on tehnyt Tapparan viimeisimmän maalin. Se syntyy ajassa 31.06. Sen jälkeen Kärpät on pystynyt lyömään 3 kiekkoa Tappara verkkoon ja tullut tähän peliin mukaan.
Näin Tappara kiekottelee ja lähtee tekemään peliä. Kristian Kuusela, Miika Koivisto ottaa vauhdin pois. Keskialueella Vesalainen ei pääse liikkeelle. Mäenalainen suoraan Zaborskille, mutta Anttila tulee taustalta. Kiekko päädyssä Rantakari. Vittasmäki syvältä paine päälle. Zaborski pystyy purkamaan. Matti Järvinen. Kuusela menee keskialueella. Kiekossa Miika Koivisto. Ruohomaa. Ruohomaa heittää laidan kautta. Anttila. Anttila lähtee vetämään. Kiekko kimpoilee. Heska ei pommita. Heska. Pelaa viivaa Ruohomaa. Ruohomaa levittää vielä toiselle puolelle. Siitä Miika Koiviston siirto keskustaan. Ja sitten Beltrandin seuraava paikka. Nyt on Jan-Mikael Järvinen välissä. Edelleen Beltran ja Tappara pääsee poistamaan kiekon alueelta, mutta nyt ei pääse tekemään kyllä yhtään hyökkäyspeliä. Ei, nyt tyytyy vaan Tappara purkaa ja tuolla omassakin päässä, kun karvaus tulee, niin tyytyy vaan oikeastaan menee sen karvauksen mukana. Ei pelaa reverse-peliä ollenkaan sinne painottomalle puolelle yrittää sieltä tulla. Ja Lasse Kukkonen tulee maalille ja tämä kamppailu, tämä käsittämättömän merkillinen kamppailu on tasan 4-4. Lasse Kukkosen pudotuspeli kevään 4. maali. Ja nyt saa Tappara miettiä, mitä täällä tapahtuu. 10.09 pelattu ottelun 3. erää. Tämä peli alkaa täysin uudestaan. Mitä täällä jatko tapahtuu? Ei mitään tietoa. Mutta tässä pääsee Lasse aika helposti tulee. Ja siihen kukaan oikeastaan Haapala jää pikkusen järkeen. Siihen kukaan paikkaamassa. Turhaan nyt Tapparan pelaat seuraa omia miehiä. Ehkä voisi tuossa pikkusen antaa apuja Haapalalle. Pääsee aivan vapaasti. Kukko nousee ja mieletön ratkaisu tonne. Vetää kilven alle ja Pantia ylittää takakulmaa. Ja onhan se nyt tietenkin niin, että jos Kärpät tässä virittelee tällaista nousua, niin kukapa muukaan sen tasoitusmaalin tekee kuin Lasse Kukkonen. Ja aika paljon Lassen tuulossa purkautui myös energiaa siinä, että oli kyllä tärkeä maali kapteenille. Pudotuspeli kevään 4. maali ja uran 16. pudotuspeleissä. Leskinen Beltran kaksikko saavat syöttöpisteet tasan 4-4. Tämä on paitsio. On kyllä merkillinen finaalikamppailu. Ei voi mitään muuta sanoa, kun Tappara on johtanut ottelua 4-0 ja nyt ollaan tilanteessa 4-4 ja kaikki on täysin auki. Meneekö mestaruus tänään jakoon vai lähdetäänkö torstaina sarjan 6. otteluun Hakametsään? Jännää on. Sen näkee miehen ilmeestäkin vai pidätteletkö jotain muuta? No mä oon kynteni syönyt joo. Mä rupeen syömään kohta sun kynsiä. Näpit irti. Ja hampaat myös. Mikkola. Jasu keskialueella. Kiekko Kärppien puolustus päätyyn. Kivihalme. Lasu. Hakee syötöllä Karvista. Siihen pääsee Mikkola väliin. Sitten Kuusela. Kuusela ei kuitenkaan pääse enää hyökkäysalueelle kiekollisena. Sailio. Vittasmäki heti päätyyn. Ja tästä tulee pitkä kiekko. Tapparalle hyökkäyspään aloitus. 9 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Jukka Rautakorpi saa nyt myöskin penkin takana miettiä, minkälaisia uusia juttuja, millä Tappara tulee tavallaan tästä takaisin siihen moodiin, missä se oli ottelun alussa. Pitää alkaa rohkeammin pelaan kiekolla. Niin kuin mä olin sanomassa, kun se maali tuli, niin tuu omissa päässäkin, ne tyytyy siihen Kärppien viuhkakarvaukseen ja menee kulmaan tuonne pikkusen reversin pelillä. Ettei tyhjän tilan vaikka samalta puolta, missä tultiin ja pelaa kiekon kanssa. Nyt ne tyytyy vaan oikeastaan purkaansa kiekkoa vaan ja antaa ohjaa sillä Kärpille. Ja nyt sitten Jukka Peltola olisi yksi pelaaja, joka varmasti voisi Tapparan jälleen sytyttää. On tehnyt sen useasti aiemminkin ja lähtee sitä myöskin rannelaukauksellaan hakemaan. Vittasmäki palauttaa puolustukseen. Rantakari. Ja Rantakari hakee nopeasti sitten vauhdin siitä Ojamäkeä tavoitellen. Rynnäs pysäyttää. Ei ole kyllä Jussi Rynnäs joutunut tässä 3. erässä juurikaan torjunta töihin tuolla Kärppien maalilla. Saku Mäenalainen jää pintaan. Yleisön prässi on tällä hetkellä valtava. Heska. Junttila.
8 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä ja tasatilanteessa mennään. Junttila. Näin nousee Miika Koivisto päätyyn. Heska. Junttila. Junttila hakee jo vetopaikkaa itselleen. Rauhala seuraa. Edelleen Junttila. Lainaa kiekkoa laidalle. Siitä tulee hyvin puolustukseen Tappara ja Elorinne. Koblicek ei saa pelattua omilleen. Karjalainen. Miika Koivisto kiekossa ensimmäisenä. Heska. Koivisto. Koivisto. Lyö kiekkoa päätyyn. Mikkola. Hyvältä paine kiinni. Matti Järvinen, Kristian Kuusela. Siitä kääntö keskustaan. Näin tulee Jasu. Kuusela. Kiekko Kukkoselle. Ja nyt on menossa keskialueelle sitten täyteen vauhtiin Ruohomaan. Lehtonen ehtii mailalla väliin Ruohomaan. Sitten tulee Beltran. Uudestaan Ruohomaan. Kiekko karkaa. Kivihalme. Ja nyt Kuusela selvittää tilanteen. 7 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Kuusela pomppukiekko. Rynnäs korjuu kulmaan. Lopan Tappara antaa kiekon nyt taas Kärpille. Kärpät kyllä nauttii siitä. Ne pääsee lähteen koko ajan tuolta hyvillä vahdolla viisikkona. Tappara voisi pikkusen pelata välillä alaspäin. Pitää sitä kiekkoa. Ottaa sen vauhdin nyt pois Kärppien pelissä. Kärpillä on hurmos päällä tällä hetkellä. Tästä kiekko päätyy. Rantakari, Kosken korvan taklaus. Anttila. Heitto päätyy Vesalaiselle. Heska hiipii jo maalille. Vesalainen päättää kuitenkin kierrättää. Ja näin tulee liike. Heska. Vesalainen ranteella. Rahovina torjuu kiekon eteen. Ja sitten tulee rangaistus. Se tulee Tapparalle. Tässä välissä ennen Kärppien ylivoimaa käydään liigan mainos Kaapala. 2 minuutin rangaistus. Ja nyt on kova paikka. Siitä maalin edustalta maila jää. Jesse Koskenkorvan hihaan kiinni. Ja Kärpille on luvassa jälleen ylivoimaa ja tänään se ylivoima on toiminut. Kärpät iski nimenomaan 2 ensimmäistä kavennusmaalia ylivoimalla, joten nyt on sitten tämän finaalisarjan ja kevään kannalta melkoisen jännä paikka. Ja siinä nähdään, kuinka tärkeä tuo YV on. Että siinä 2 epäonnistumista niissä 2 YV:ssä, niin tämä peli olisi ollut ohitte. Nyt 2 YV:tä, 2 maalia ja peli alkoi uudestaan. Näin tulee Julius Junttila kiekon kanssa alueelle. Niko Mikkola kamppailee väällä ja voimalla myöskin Jukka Peltola tilanteessa. Mutta niin vain kiekko tulee Kärpille ja siitä Lasse Kukkonen. Tasoitusmaalin tekijä päätyy. Vesalainen. Vesalainen käyttää Koblicekille. Koblicek Vesalainen. Sen jälkeen Koivisto. Kukkonen. Junttila. Ja Junttila vetää liikkuvat taakse. Tappara pelaajat ovat siinä välissä. Vesalainen. Koivisto. Vesalainen. Rangaistusta vielä minuutin verran jäljellä. Junttila. Kukkonen odottaa neljän keskellä. Junttila pelaa Koivistolle. Koivisto, Vesalainen ja Dominik Rahoviina torjuu. Hyvä torjunta. Ja oli hyvä laukaus. Tietoinen, mistä Rahoviina tuli sinne kulmaan, mutta patja pysyi siellä jäässä. Junttila jatkaa. Ylivoimaa 45 sekuntia. Junttila kääntää maalille ja tavoittelee nyt Koblicekia. Vesalainen. Ja Vesalainen. Katselee syöttösuunnan. Koblicek. Vesalainen. Tiivistää B-pisteen ympyrää. Jasu pelaa tilanteen. Nyt on nälkäinen maila, mutta edelleen Vesalainen pitää ylivoiman. Koivisto. Laukaus. 3 tehopistettä Miika Koivistolla, mutta nyt puuttuu se maski totaalisesti. Ja tämän Dominik Rahoviina tyylittelee. 26 sekuntia rangaistusta jäljellä. Purista sanoja ulos vaan. Oi, jännittää nyt tai kyllä. Kylläpä meni tiukaksi, vaikka näytti alkuun, että Tappara tästä kävelee läpi ja vie pelit hakamettään, mutta tästä vierestä näytti enemmän siltä, että siinä oli vanhalla mestarilla kentsät housussa. No ei sitä poista, että ne oiskaan, mutta no, se on 40 mittarissa, niin se on ihan suotavaa. Näin jatketaan ja Kärppien ylivoimaa 20 sekuntia. Ruohomaa pysäyttää vielä laidassa. Heska levittää painottomalle puolelle. Leskinen, jolla myöskin nyt 2 syöttöpistettä jo tänään. Pelaa Beltrandille. Niin ikään 2 syöttöpistettä. Leskinen. Ja Leskinen katsoo viivasta mukaan Heskan.
Kanadalaispakin siirto jälleen Leskiselle. Leskisen laukaus. Ja nyt Dominik Rahovina ottaa kyllä kerta toisensa jälkeen hyviä torjuntoja. Haapala on jäällä. Leskinen saa vielä paikan. Laukaus menee takakulmilta ohi. Tasa viisikoin pelataan. Ja 4 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Siitä tulee vielä yksi blokattu laukaus. Ja Tappara saa kasattua ehjän viisikon jäälle. 4-4. Mäenalanen. Ja Lasse Kukkonen kyntää hyökkäyksen kärkenä. Mitä täällä tapahtuu? Aika hyvin tuli herra Kukkosellekin kapteelle virtaa, että tuota suoraan vaihdosta, kun kiekko oli hallussa. Ei muuta kuin takaisin se pystyy. Pikkusen lättyjä liian korkeaksi, ei tippunut ajoissa ja siitä pitkä kiekko. Tässä vielä Ville Leskisen laukaus ja siinä on vielä Charles Bertrand mailaa tarjoamassa väliin, mutta ei osu nyt tämä kohdilleen Kärpiltä ja Tappara saa lähteä hyökkäyspään aloituksella etsimään seuraavaa iskua. Vajaa 4 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Matti Järvinen, Mikael Ruohomaa. Järvisen aloitus voitto Ojamäki tänään 2+1, mutta nyt Otto Karvinen heittäytyy eteen. Kyllä tässä nyt jälleen, voisiko sanoa, isoa ruutua on tarjolla jollekin. Kyllä. Kuka se sitten on? Vähän mennessä déjà vu tulla tuossa aloitusvoitossa. Ojamäki rupesi saksailemaan siihen malliin jo, että kenkälaatikko huutaa taas Hoosiannaa. 2 kertaa se on huutanut avauserässä Hoosiannaa, kun Ojamäki on rokottanut. Nyt tuli Kukkonen hyvin vastaan tuolta toiselta puolelta siihen, missä ketään oikeastaan blokkaaja hälle. 3:55. Varsinaista peliä, joka on jäljellä kertaalleen tässä finaalisarjassa, on menty jatkoeriin. Matti Järvinen jälleen kaapaisee aloituksen, mutta Kärpät lukee tilanteen ja saa kiekon alueelta ulos. Pittasmäki kaatuu päädyssä. Siihen iskee välittömästi Sailio. Karvinen kaksikko, Rantakari. Matti Järvinen saa kiekon keskialueen läpi. Miika Koivisto, Ojamäki antaa paineen. Sen jälkeen Tappara kiekkoon. Vittasmäki, Rantakari. Rantakari peruuttelee ja välleen tulee Karvinen jo kovaa päälle. Vittasmäki on vaikeuksissa Sailion kanssa. Siitä kiekon ottaa Niklas Lasu. Lasu kääntää maalille, ei tule läpi. Tämä Tappara blokkaa ja Vittasmäki lähtee viemään. Sitten Jan-Mikael Järvinen. Tappara vaihtaa samalla. Jukka Peltola tulee jo laatikkoon. Heska. Heska heittää päätyä kohti Salonen. Salonen vaihtaa puolen Elorinne ja sitten on Koskenkorva iholla. Haapala. Siihen iskee puolestaan Kukkonen kiinni. Näin tulee vielä Mikael Järvinen. Järvinen, Peltola! Ja Tappara siirtyy 5-4 johtoon! Jan-Mikael Järvisen maaginen lätty! Ja kukapa muukaan kuin Jukka Peltola on paikalla! Ja Tappara niittaa jälleen maalin karkumatkalle. Pelas Haapala tosi hienosti tuolla. Otti Kukkosen taklauksen vastaan. Pyöräytti ympäri itteensä. Ja saman tien laidan kautta tonne eteenpäin. Ja jos joku kaksikko, mitä Kärpät ei halua nähdä 2-1:ssä tänään, on Järvinen Peltola. Ja se kaksikko ja toi lätty vaan tippuu ihanasti. Juuri meinasin sanoa, että katso tuota Jan-Mikael Järvisen lättyä. Jukka Peltolan illan toinen maali. Ja jälleen Tappara johtaa maalilla 5-4, 17:08 pelattu ottelun 3. erää. Aikamoista kiekkokraamaa nähdään täällä nyt. Mikä? Draamaa. Se vähän jotenkin pyörähti. Se pyörähti vähän niin kuin yleensä mun syötäkin on pyörähtänyt. Joo, sitä, se on tiedossa. 5-4, Tappara johtaa. Ja on jälleen sitä mieltä, että kyllä tässä torstaina karavaani siirtyy Hakametsään, mutta aikaa on vielä vaikka ja kuinka. Yksi paikka tähän erään, tee sitä maali, niin hei, toi on kova suoritus semmonen. Jukka Peltolalla nyt 6 maalia ja 13 tehopistettä kevään pudotuspeleissä. Ja jostain syystä vain nämä kovat äijät, kun tarvitaan sitä joukkueen nostajaa, niin jostain syystä ne paikat tulee vaan samoille äijille. Kyllä, ja sitten Peltola vielä tässäkin karvaa. Lukee hyvin ton Koiviston pyörähdyksen oman maalin takana ja karvaa sen kiekon hetkeksi aikaa Tapparalle. Mitä tekee Kärpät? Se on tänään noussut kertaalleen 4 maalin takaa rinnalle, mutta Tappara johtaa jälleen 5-4. Ja näin kääntää jälleen sitten vierasjoukkueen hyökkäystä.
Hieman saa siinä Peltola nyt sitten karvaustilanteessa osumaan ja tulee vaihdon puolelle. Matti Järvinen kiekossa, pelaa syvään. Pari minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Siitä Miika Koivisto. Sean Heska. Heska heittää päätyyn. Vittasmäki, Ruohomaa tulee perässä laitaan. Siellä on myöskin Leskinen ja Elorinne katselemassa. Kovaa kamppailua käydään siinä siniviivan tuntumassa. Heska, Kivihalme, Heska. Kohta puolitoista minuuttia, missä vaiheessa Rynnäs on lähdössä. Katselee sinne Kärppien vaihtopenkille jo, mutta vielä ei lähtökäskyä tule. Vittasmäki, siitä tulee riistoon Ruohomaa, pelaa maalin taustalle. Rynnäs edelleenkin ahteri kiinni verkossa. Nyt varmasti lähtee, kun Kärpä pääsee lähteen hitaalla avauksella. Katsotaan. Rynnäs katselee koko ajan nyt sinne ja siellä on käsi pystyssä. Manner sitä merkkiä sieltä näyttää, että koska tullaan. On vähän niin kuin pesäpallossa ja näin näyttää Manner, että nyt tullaan. Rynnäs lähtee maaliltaan ja minuutti varsinaista peliaikaa jäljellä. Tappara johtaa 5-4. Ne verkkoi. Ja tämä nousee yläilmoihin, joten aloitusta tuodaan keskialueen puolelle. 58 sekuntia kellossa aikaa. Jussi Rynnäs pois maaliltaan. Hän tuli siis avauserässä. Veni Veeviläisen tilalle ajassa 16.27 tilanteessa 0-3. Ja nyt nähdään sitten aika lisä, jonka ottaa Kärpät. Aikamoinen draaman kaari. Ei sitä oikein muuten voi sanoa. Kyllä tämä urheilu nimenomaan on hienoa silloin, kun se tarjoaa niin paljon erilaisia käänteitä yhden illan, yhden ottelun sisällä. Kyllä, kun tämmöisiä vaan ei voi käsikirjoittaa. Tässä on, niin kuin, tässä on varmasti molempien fanit käynyt semmoisen tunneskaalan pelin aikana läpi, että ei varmasti ihan joka leffasta saa. Se on kyllä täysin juuri näin ja sen takia nimenomaan on ne tunteet sitten onnellisia vai on ne tappion karvaita kyyneliä, niin se kaikki kuuluu siihen kirjoon ja juuri siksi se on vain niin ihanaa. Kyllä. Niin säkin tykkäät. Tykkäätkö sinä, Jani Alkio, näytelmästä, mikä täällä on? Tykkään. No niin. Tykkään todellakin tällaisista näytelmistä. Ja sitten täällä on tänään tarjolla. Kuinka pitkään? Se nähdään. 58 sekuntia on varsinaista peliaikaa jäljellä. Tappara johtaa maalilla. Ja haluaa raivokkaasti jatkaa sarjaa torstaina kuudenteen otteluun Tampereen Hakametsään kotiyleisön eteen. Lasu, Jasu ja Lasun aloitusvoitto. Siitä Junttilan kautta ja Kärpät siis 6-5 vastaan tyhjä maali. Miika Koivisto heittää kiekon, Dominik Rahoviina ei lähde rohkeasti keskeltä avaamaan, mutta hienosti pelaa Peltola alueelta ulos. Ja Miika Koivisto 40 sekuntia. Jättää taustalta Junttila. Dumppaa kiekon päätyyn Rahovinan kautta. Koblicek, Junttila ja Vittasmäki tulee päälle. Pääty puolustus Mikkola. Limaa myöskin miestä laitaan kiinni. Sieltä tullaan peliin mukaan. Viivasta Koivisto. Heska, 20 sekuntia. Heska liikuttaa. Vesalainen. Heska. Lähettää laukauksen ja Dominik Rahoviina pitää sen varusteissaan. Hyvä heitto Sean Heskalta, mutta Dominik Rahoviina on toista mieltä ja ottaa höllivän torjunnan. Joo, toi olisi ollut paha Tapparan kautta, kun olisi tuosta Domilta tippunut toi kiekko, ei tippunut. Se on siellä kainalossa, mutta tiiviisti vain. Tšekkiveskari pitää sen paketin kasassa. Ja jotenkin kun tuota Domin luonnetta, kun katsoo tuota hymyä huulilla, niin hän nauttii tästä tilanteesta. Niin pitää. Kyllä. 11 sekuntia. Jasu Lasu jatkaa aloituksissa. Ja nyt ottaa Juhani Jasu aloitusvoiton. Se on tärkeä Tapparan kannalta, mutta Miikko Koivisto pitää viivan. Vielä levitys keskustaan. Heska laukaus tulee läpi. Ja lipu aivan maalin vierestä. Siitä vielä Vesalaisen kääntö. Lasun laukaus ja Tappara kestää tämän lopun. Joten näin. Tappara ottaa sarjan toisen voiton. Ja kuudes ottelu. Se on torstaina Hakametsässä edessä.
Kärpät johtaa sarjaa otteluvoitoin 3-2, mutta Tappara on ottanut nyt 2 perättäistä voittoa ja pystyy hakemaan ryöstön tiukan paikan edessä Oulun Raksilasta. Siinä olisi ollut Koplitsekille vielä aikaa ottaa jopa tuo kiekko haltuun, siirtää pikkusen sivuun ja pistää tyhjiin. Okei, ihan hyvä yritys ohjaa, se ei paljon mennyt ohitte, mutta on aikamoinen sarja. Siis, jos siinä alussa mietittiin, että tässä sarjassa vähän on tarkkailun tuntumaa ja Kärpät menee kävellen mestaruuteen, niin no, nyt on sitten aivan toinen ääni kellossa ja Valliikin alkaa vähitellen laulaa falsetissa. Ei sentään vielä. Siinä on kunniataulukkoa tämän illan osalta ja nuottaa lyödään siis yhteensä 9 maalia tässä kamppailussa. Ja Tappara lopulta nousee voittoon ajassa 57.08 Jukka Peltolan maalilla. Selostamo lopettaa tähän. Katsotaan tunnelmia Tapparan kopista. Mikä päivä? Niin, eilisen pelin jälkeen. Nyt oli kyllä. Hei, oli uskomaton näyte. Annetaanko applaudit? Hei, siis tää oli niinku sekä niinku Kärppien uskomaton nousu. Siis kaikki. Että sitten vielä tuolla, siis draamaa isolla draalla, eikö vaan? Ei, sanattomaksi, kyllä. Tää niinku se omakin, niinku mitä tässä meni, että pienet asiat, Tappara pääsi pelin päälle, ei mitään hätää, normaalia Tapparaa, pieni toivokipinä YV:llä, Järvisen huono jäähy, tyhmä jäähy. Joo. Siis uskomaton näytelmä siis Kärppien puolelta, käsittämätön nousu tulla 0-4 rinnalle ja sitten Tappara vielä tulee ja tekee sen voittomaalin. Jimin puolella oikein paljon kiitoksia tämän jännittävän illan osalta seurasta. Ruudun puolella jatketaan jälkilöylyjä. Niin, jos ensimmäisten 2 loppuottelun jälkeen mietittiin vähän, että lähteekö, vähän oli sellaista tunnustelua, niin nyt kun on 5 peliä, nää, joo, lähti. Kyllä. Lähti. Hei, tuosta pakko ottaa kiinni tuohon Tappara pukukoppikuvaan. Niin mun mielestä niin kuin jätkien kehonkielestä ja tuosta, niin kuin miten hillitysti ne otti, oli vähän semmoinen, että ne selviytyi. Se, joo, kyllä. Ai hillitysti. Mun mielestä siellä oli nyt tunnetta ekaa. Siis semmoista kunnon huutoa, jos vertaa eiliseen. Mutta semmoinen niin selviytyminen. Tämähän oli selviytyminen heiltä loppujen lopuksi. Väistettiin luoti. Sellainen niin kuin helpotus tuosta tuli. Ja olihan toi siis Kärppien uskomaton nousu tohon noin. Tappara rupesi puolustamaan. Niin kuin muokin annettiin, niin kuin se Tapparan puolustaminen on yleensä niin tiivistä, niin vaikea murtaa. Joo. Niin se vaan murtuu. Joo, ja se oli kuin hyökyaalto, joka tuli tuolta, musta vyöry, joka vaan tuli tämän Tapparan päähän. Ja Lasse Kukkonen siellä hyökkäyksen kärkenä vaihto toisensa jälkeen, teki maalit, syötti, taklas, kaikkeen, söi kiekot, kyllä, ihan kaikki. Kyllä, kyllä. Ja sitten, se, jos Tapparasta 2 jätkää pääsee 2-1, Järvinen kiekollisena ja Peltola ilman kiekkoa. Tai itse asiassa Kölli, otetaan vielä 3. mukaan, Haapala. No nimenomaan. Haapala, Järvinen, Peltola. Ketkä ovat 6. kertaa putkeen loppuottelussa. Joo. Tietää, että niillä ei niinku, kun ne tohon pääsee, ja vielä se kiekottelu meni noin, että sit loppupeleissä siinä 2-1 Järvisellä se kiekko imee, heittää lätyn. Niin se oli Kärppien kannalta just 3 väärää jätkää, jotka siihen tilanteeseen pääsivät. Ja just jos nostetaan Peltola ja Järvistä. Järvisestä ollaan puhuttu. Taas mikä matsi tänään. 2 syöttöä, ihan maagista. Sitten Peltola, mietitään vähän, että onko pelannut niin hyvin kuin viime vuonna. On. No on pelannut taas, on tullut tulosta. Niin, onko nyt hetkinen, tänään tuli 2+0, eli 14 pistettä, vai 13 pistettä. Niin. Ja minkä takia silloin se rinnassa? Minkä takia Lasse Kukkosella on se rinnassa? Minkä takia Junttilalla on kultakypärä? Niin kun joo, hyvä, kun otit muuten nämä kapteenit esille, koska kyllähän tuo 3. erä Kukkonen Peltola niin ei enempää voi enää tehdä. Ja Julius Junttila tulosyksiköstä. Ja Miika Koivisto. Koivisto, kyllä, huikea peli myöskin. Kyllä. Niko Ojamäki myös jo aiemmin, mutta tuo 3. erä niin oli kyllä, se oli sellaista urheilunäytelmää, että kumma jos
jonkun kylmäksi jätti. Niin, ja ihan. Sitten se, kun katsottiin tätä ihmistenkin sitä, se toivon kipinä, se rupesi kasvaa maalilta. Joo. Sitten se oli jo niin kuin tasapelissä, jengi vaan niin kuin odotti, että milloin se tulee. Sitten oli Kärppien YV, siinä oli niin kuin senttien päässä maali. Joo, niin. Ja sitten vedetään palkeet tyhjäksi. Niin, niin. Se oli niin kuin yhdellä sekunnilla, kyllä, niin ilmat häviää Naks. Koko hallista. Aikamoista. Torstaina tämä homma sitten jatkuu. Nyt joukkueet saavat yhden välipäivän tähän. Se heille todellakin suotakoon. Ja torstaina sitten Hakametsässä ottelu numero 6. Ja mahdollinen 7. ottelu täällä sitten lauantaina. Ja me kuulemme jälkilöylyjä totta kai molempien joukkueiden puolelta tämän hienon illan päätteeksi vielä. Mutta katsotaan tähän väliin illan maalit lähtien Tapparan 4-0 osumasta. Ja senhän teki Otso Rantakari heti tuohon toiseen erään, tai ei ollut itse asiassa ihan alkuun, vaan 31-06 Rauhalan aloitusvoiton jälkeen. Ja kyllä Kölli ja Noksu tässä kohtaa 4-0 Tapparalle peli puolivälissä, niin näytti, että ei tämä voi olla muuta oikeastaan kuin paketoitu tämä peli. Mutta sitten se tuli juuri siihen toisen erään loppuun kriittiselle paikalle se yksi kavennusmaali. No kyllä. Että niin kuin Tapparan puolustaminen tuossa toisessa erään oli niin tiivistä, että se näytti, että Kärpät vaan puskee siihen seinään. Ja se Junttila yksi maali siihen loppuun. Se oli niinku tavallaan se käänteen tekevä juttu. Ja sitten totta kai Järvisen ottama jäähy, mikä antoi se pienen toivonkin. Kyllä. Hei, pakko sanoa, että monta kertaa Kärpät oli pelannut ennen noita kahta YV-maalia, YV-tä ilman maalia. Tässä loppuottelussa. Niin. Oliko 9? Niin, no, mutta Tapparalla oli 13. Että niinku, siis se oli. Ja sitten kaksi peräkkäistä YV-tä ja Kärpät iskee molemmista. Joo. Maalin, niin tässä oli niin kaikki draaman kaaret, ettei mitään raja. Katsotaan se 1-4 kavennus ja muutenkin sitten siitä eteenpäin nuo Kärppien tasoitus ja kavennus ja tasoitusmaalit aina 4-4 asti. Tämä tuli siis vain reilu minuutti ennen toisen erän loppua, tämä Junttilan laukoma kavennus. Ja tässäkin Kukkonen siellä maskia tekemässä, ottaa suuntaa tuosta Mikkolan Tapparapakin mailasta ja menee sisään. Ja kolmanteen erään se tuli heti ensimmäiselle minuutille sitten siitä Jan-Mikael Järvisen jäähyn. Seurauksena mennään vaan katsomaan seuraavaa maalia 2-4-40. 56 ja Miika Koivisto tosiaan 2-4. Se on kyllä, toi Koivisto on niin superjätkä ja Kukkonenhan tekee tässä jälleen niin kuin loistava, väistää viime hetkellä. Siis Lassesta kun nyt puhutaan, niin mikä toi se kiekollinen effortti oli tässä kolmannen erässä? Se oli niinku mieletön. Ei niinku, jos se niinku osaa puolustaa, niin nyt se oli se primusmoottori tuolla hyökkäyspäässä. Todellakin. Charles Bertrand 3-4. Ja viimeistään tässä kohtaa tuntuu, että Raksilan suht vanhan hallin katto irtoaa liitoksistaan. Tähän tapaan kohta pääsee Bertrand siitä tolpalta iskemään tämän 3-4. Kavennuksen ja taas tästä. Koivisto. Tässä Koivisto. Ja Koivisto Heska, ihan fantastinen. Kyllä. Kyllä siinä on selvä yksi ykkönen Kemiläinen. Seuraa pitkää Bertrandia ja hävii ton kaksinkamppailun. Mailla pitää pulas. Mailla vaan pitää pystyä pelaamaan poistus. Ja sitten voi sanoa aika sykähdyttävä hetki, kun Lasse Kukkonen nousee ja tasoittaa pelin 4-4. Tämän jälkeen vielä se ylivoima. Niin, eihän tässä niin kuin kukaan enää täällä hallissa olevista epäily sitä, etteikö Kärpät tänään tätä sarjaa poikki. Eikö niin? Eikö tässä ollut niin kuin se tarina jo? Alkoi haiskahtaa aika pistettä vahvasti. Vaille valmiina. Raksilla annettiin se tikkari ja sitten se vetästiin pois. Siltä se tuntui tossa. Mutta niin kuin Lasse näki loistavasti, oltiin tässä aitiopaikoilla. Näki, miten otti pienen vilkaisun maalille, että aukesi linja ja hyökkäsi siihen. Niin kuin loistavaa ajoitusta, loistavaa pelaamista kapteenilta. Illan ykköstähti, hänkin on kapteeni. Ja niin kuin puhuttiin, niin tuo pohjoinen puhuri kun iski päälle ja siihen ylivoima vielä perään, niin ei olisi moni joukkue siitä mankelista enää tullut, mutta tässä kohtaa on lainattava jälleen pesäpallosuuruus Mikko Doksa Korhosta ja sanottava, että Tappara ei olisi Tappara, jos se ei olisi Tappara. Sieltä tulee. Tuollaisella hetkellä ja tulee ja iskee voittomaali. Ja millä tavalla, että se oli niin varma suoritus. Se oli tyylikäs, hieno suoritus, hieno lättö suoraan syötöstä.
veto, että kaksi hienoa pelaajaa, kaksi loistavaa pelaajaa, sitten Peltolan suuruutta vielä viime matsissa se 2-0 maaliin se syöttö. Niin kuin aina kun joukkue vaatii sitä, niin Peltola tuntuu olevan se jätkä, että nousee esiin. Niin, ja tuntuu, että nämä niin kuin hyvät pelaajat, isot pelaajat on tässä sarjassa, niin kuin mitä pitemmälle on mennyt, ne on nostanut vielä niin kuin tasoa. Joo. Kyllä. Muutamat kärppätähdet alusta lähtien ja nyt sitten Tappara pelaaja toisensa perään. Siitä oikeastaan enää voi sanoa, että Kuusela alkaa olla enää ainoa ja Zaborski, jotka eivät vielä ole saaneet hommaa auki. Ainakaan pisteiden muodossa. Juuri näin. Mutta hyvät herrat, 5 ottelua on nyt takana. Kärpät on edelleen johdossa. Kyllä. Tuossa muuten nähtiin se, mitä puhuttiin. Puhuttiin ennen ottelua, että kun toinen joukkue menee 3-0 johtoon, niin vaikka kuinka pääsee johtoon, saa hallintaa pelistä ja kaikkea mahdollista ja alkaa sieltä kirja, kömpiä ylöspäin. Mutta kun yksi erä sitten tulee, niin se, kun se elämänlanka on niin ohut, niin se voi katketa. Ja nyt se oli nimenomaan noin lähellä katketa. Joo. Kun Kärpät 4-4 tuli. Niin, se oli. Se on just noin. Se on noin herkässä. Ja sitten mietitään niin kuin Kärppien kannalta, että kuinka niin kuin hidas startti tähän peliin. Ja Tappara oli tyly. Kärpät näytti niin kuin tokaseras väsyneet, että ne ei niin kuin saa enää jaksa puskea. Sitten kun se elämänlanka pikkuhiljaa, ja mitä se loppuhurmos oli. Kyllä sitä niin kuin mentaalienergiaa tulee sitten yllättävästi. Mentaalibuusi. Toisen maalin jälkeen Kölli sanoi, että nyt ei tunnu enää väsymystä. Ja se huomasi koko hallista, se niin kuin häviää täysin. Se on mielenkiintoisin juttu, miten toi kuuppa toimi. Ja vielä loppuunhan Kärpät oli lähellä tasoittaa ihan loppuminuuteilla ilman maalivahtia. Näin lähellä se vielä oli jopa se 5-5kin. Se on... Eikö tämä niinku klassista kamaa, että jos on maalipeli ja tiukka peli ja maalivahti otetaan pois, niin sullehan tulee se yksi tai kaksi paikkaa. Sitten se on kysymys vaan, että siitä, in tai out. Ja se, nyt se oli out. 5 ottelua siis takana. Kärpät johtaa voitoin 3-2. Mitä tästä nyt pitää juuri tällä hetkellä, Noksu, ajatella? Missä mennään? Nyt hakkaa tyhjää, mutta siis Tapparan puolelta se... Kärpät näytti taas sen sitkeytensä. Kyllä. Myönkään ei uskottu täällä, että ne tulee enää. Ei. Ne vaan tuli. Ja Kärpät on tehnyt sitä koko aika. Niin kuin Viuhkola sanoi, niin se on niin kuin Kärppien identiteetti tällä hetkellä. Ne on aktiivisia, ne uskoo tekemiseen. Tapparan puolelta siellä on leveä materiaali. Siellä Ojamäet onnistuu, Rauhalat onnistuu. Se on niin kuin, sitten ykköskorin jätkät onnistuu myös. Ja vielä Kuusela. Noin jätkät, Zaborskit on vähän nukkunut vielä, mutta niillä on niin leveä se paketti. Niin tämä on ihan ympäripyöreitä tämä pelaaminen, niin tai voiton suhteen. Niin, jos pitäisi äkkiseltään veikkaa, niin lauantaina istutaan vielä tää. No. Siis jos pitää aika veikkaa, näyttää klassisesti. Peli kertoo. Mutta siis niin kuin, mikä se fiili sitten on tällä hetkellä. Kyllä, ja kyllä Hakametsässä, jos oli täällä loistava tunnelma, niin tulee olemaan torstaina jälleen Hakametsässä. Se on muuten vielä sanottava, että eilen kun oltiin siellä Hakametsässä, niin vaikka tilanne oli 0-3, niin ei yhdenkään Tappara pelaajan, mutta ei myöskään yhdenkään kannattajan. Kun usko horjunut. Niin, siellä katso sitä tunnelmaa. Siellä on se pankki, ne luottaa omiin. Illan helmi, mennäänpä katsomaan mikä se on tämän illan osalta. Tämä oli aika erikoinen. Niklas Lasun todellinen taisteluottelun toisessa erässä. Sinne luistimet terä pyörähtää. Tossa se on B-pisteiden kaaren yläpuolella. Ja nykyluistimis... Pikaterä. Niin, pikaterä lähtee herkemmin kuin vanhan ajan luistimet. Tota nähtiin ehkä kerran tai kaksi kaudessa silloin, kun oli vielä niin kuin vanha kultattu luisti. Mutta nyt kun on pika, niin ollaan playoffeissa nähty jo 3-4 kertaa tota. Ja sitä on kuin pampi niin kuin jäällä ton jälkeen, että sillä ei ole mitään tekemistä. Se on niin liukas toi kumi tuossa alla. No siltä se näytti, kun kuva kertoi. Niin, mutta hänhän pelastui aika järkevästi. Meni siihen niin kuin keskelle boksiin ja yritti vaan peittää mahdollisimman ainoa, paljon. Ainoa mitä voittaa. Kovaa kamppailua. Mennään kuuntelemaan Tapparan päävalmentaja Jukka Rautakorpea tämän 5-4 voiton jälkeen. Tapparapäävalmentaja Jukka Rautakorpi, se oli aikamoisen viihdyttävä jääkiekkonäytelmä, näin voidaan varmaan sanoa. Mitä valmentajan päässä tuossa peliaikana liikkuu, kun tilanteet vaihtuvat puoli ja toisi? No totta kai on selvä asia, että ei se valmentajat ajattele sitä
viihdyttämistä tässä kohtaa. Että kyllähän siinä vaan niin kuin maaleja tuli vähän yhtäkkiä meille ryppäässä ja sitten kaverille ryppäässä. Ehkä hieman jopa, jos ajatellaan meidän omaa ryppäksi, kun tehtiin maaleja, niin hieman oli sitä, että luultiin pelaavamme hyvin, mutta eihän me oikeasti niin hirveän hyvin pelattu. Me vaan tehtiin paikoista maalit. Kieltämättä kyllä sitten toinen erä. Voisi ottaa 15 minuuttia. Oikeastaan ensimmäisen jäähyasti pelattiin erittäin hyvää toinen erä tavallaan. Pystyttiin pelaamaan viisaasti ja kovaa ja liikutettiin kiekko, oltiin teräviä. Mutta sitten tavallaan vähän jäähyhinta oli liian alhainen ja saatiin kaksi semmoista jäähyä, millä kaveri pääsi tavallaan peliin mukaan. Nyt on aika lyhyt aika oppia kyllä taas kerran, että se on mielenkiintoista. Jääkiekko on juuri tämmöinen peli ja varsinkin kun pelataan tämän tasosta jääkiekkoa, mitä nyt pelataan. Tämä oli erittäin finaaliarvoinen peli. Tässä on paljon hyviä pelaajia, molemmilla joukkueilla laadukkaita pelaajia, jotka hyödyntää kyllä välittömästi tavallaan tietynlaiset tyhmyydet sieltä. Mutta ei mitään, matka jatkuu ja tärkein asia, että voitettiin pelin. Niin, kahdessa ensimmäisessä erässä olitte tehokkaita. Eilen sanoit pelin jälkeen, että hyökkäyspeli sitä sellaista pientä viimeisintä silausta, viimeistä viisautta kaipaat. Nähtiinkö sitä tänään? No tavallaan joo. Tietyllä tavalla oli oveluutta niissä peleissä ja tuli viime hetken syöttöjä vielä ja saatiin tämmöisiä one-timereita, mistä syntyi sitten maaleja. Siellä jokunen meni ohikin, semmoinen aika hyvä tontti sieltä, mutta ei mitään, kokonaista pitää tuosta vielä saada perin jauhoamaksi. Mutta ei mitään, matka jatkuu eteenpäin mennä. Niin, peli on peli ja sarja nyt 3-2 tilanteessa. Mitä arvioit tämän sarjan henkisestä asetelmasta nyt? Kaksi peräkkäistä voittoa kuitenkin ja tavallaan sitä Kärppiä asemaakin ahtaamaksi. No, edelleen niin kuin ei voi lähestyä vastustan kautta, niin kuin ei palallakaan. Niin kuin se hirveän tärkeä asia on lähestyä oman joukkueen kautta. Kyllähän se on selvä, että maalit antaa voimaa ja voitot itseluottamusta, että se on hyvä asia. Mutta totta kai pudotuspeleissä pitää osata käsitellä hyvät asiat myös ihan samalla tavalla kuin huonot asiat, jotta ne voimaannuttaisi tavallaan sitä omaa pelaamista. Että sitä tässä haetaan taas sitten, mutta nyt tosiaan aika nopeasti tästä lähdetään Tampereelle päin ja seuraava peli on vasta yli huomenna. Niin, kohti torstaita. Kiitos. Kiitos. Aika moista. Mä aloin katselemaan, että missä toi Jukka Rautakorpi onko. Se oli ihan kuin eri mies, kun Kyllä. Vertaa edellisiin haastatteluihin. Kumma, jos voitto vaikuttaa pelaajiin, niin vaikuttaa se aika paljon valmentajiinkin niin, olemukseen. Vaikka yrittää peitellä sitä tunnetilaa, niin kyllä se sieltä vaan puskee läpi kaiken takaa. Joo, mutta tuossa oli justiin, että kuitenkin nuo kaksi voittoa on antanut Jukallekin sen tietyn rauhan. Eikö niin? Ei ole ihan enää siinä Jonessa kuitenkaan. Niin. Me jossain tuolla, että vähän kireys laskeutui. No, aika lievästi sanottuna vähän. No, kerrankin sä pääsit kuittaa noin pääset. Mutta mennäänpä sitten seuraavaksi kuuntelemaan, miten on muuttunut tai onko muuttunut ilmapiiri Kärppien puolella, Mikko Manner. Kärppien päävalmentaja Mikko Manner, puretaan tätä peliä vähän osiin. Siinä sattui ja tapahtui kaikenlaista. Alussa näytti siltä, että tämä peli menee ohi, mutta hurja nousu lopussa, mutta se ei aivan riittänyt. Ei, Tappara oli tosi tehokas alussa. Meilläkin oli siinä hyvät vaiheet ja sitten heidän tehokkuus niin kuin vähän tylsytti meitä ja tuskastutti meitä. Sitten totta kai kun me saatiin tuohon kolmannen erään alkuun toi ylivoimalla toi kavennusmaali, niin joukkue sai siitä energiaa ja hienosti näytti sitä luonnetta, mitä monta kertaa tänä vuonna on näyttänyt, että loppuun asti urheilun perusarvoja yritän loppuun asti. Ja tällä kertaa se ei ihan riittänyt ja nyt vaan ei mitään, taistelu jatkuu. Game 6 Tampereella ja niin kuin sanoit, vähän kaksijakoinen peli, että lopun ansiosta meille jäi kumminkin semmoinen usko omaan tekemiseen taas tietyllä tavalla heräs henki uudestaan. Niin, nimenomaan mitä arvoa annat sille, että tavallaan se peli ei täysin mennyt ohi kolmannessa erässä erittäin vahvaa tekemistä? Ei, siis juuri tästä on kysymys, että kun peli kestää se 60 minuuttia ja momentumit vaihtelee ja yksi maali antaa hirveästi energiaa, niin nähtiin, että pystytään haastamaan Tappara silloin, kun vaan kaikki viisi pelaajaa koko ajan osallistuu ja pelaa, liikkuu ja pelaa sillä tavalla vaistoilla, niin silloin meillä on mahdollisuus. Miten kommentoit sitä tämän pelin alla parikin poissaoloa Jasse Ikonen ja Jani Hakanpää? Miten se näkyy teidän tämän ilanottelussa? No, Jani tietysti on ollut meille iso pakki koko kauden. Totta kai häntä on mahdoton korvata, mutta mun mielestä nämä paikkaajat, jotka tänään tuli kehään, niin erinomaisesti onnistui ja joukkue ei kumminkin aina enemmän kuin se yksittäinen pelaaja, eli joukkueena mennään ja Jesse Koskenkorva ja toi Aleksi Mäkelä, niin loistavasti debyytti näihin playoffeihin. Torstaina jatketaan. Kiitos, Mikko. Kiitos.
Näin Mikko Manner kohti torstaita myöskin. Heräsikö Kölli ajatuksia Mannerin kommenteista? No siis oikeastaan noihin Mannerin haastatteluihin ei ole paljon lisättävää. Että se kyllä putsaa aika rehellisesti tuon pöydän, että se niin kuin, mitään feikkaa. Ei, rehti kuva ja tosi hyvä semmoinen yleis. Kyllä. Pystyy tiivistämään heti pelin jälkeen tosi niin kuin hyvin ne jutut ytimeen. Niemelä, Hakanpää, Humalo ja Ikonen, Leskinen, ei Leskinen, vaan Kupari puuttuvat tuosta Kärppien kokoonpanosta. Viisi pelaajaa ja Leskisenkin peliä, kun välillä katsoo, niin huomaa, että kyllä siellä vammaa on. Tietenkin Manner antaa omalle joukkueelle kaiken. Kyllä, kyllä. Ja kyllähän tuo nousu osoitti, että ei se siitä niin kuin jää välttämättä kiinni, mutta mitä pidemmälle sarja venyy, niin mitä te herrat sanotte tästä Kärppien pelaajatilanteesta ja mitä puhuttiin toisella, tuossa aiemmalla erätauolla niin, periaatteessa kaksi sentteriä pelikelpoisia. Kyllä, ja ennen peliäkin puhuttiin siitä, että kyllä se niin kuin, kuitenkin se vääjäämättä pikkuhiljaa, että jos näitä ottelupalloja niin kuin menettää hirveän monta, niin kyllä se niin kuin rupeaa tuonne Tampereen suuntaan se etu kuitenkin tietyllä lailla pelillisesti materiaalin kannalta ja fyysisen rasituksen kannalta. Ja kun lähtökohtaisesti levempi rosteri oli Tapparalla huomattavasti kuitenkin, niin se vaan alkaa näkyä koko ajan, kun mennään eteenpäin. Henkisesti äärettömän iso juttu, että Kärpät tuli tähän peliin niin mukaan. Joo. Se antaa ihan varmasti voimaa. Nyt jos toi olisi ollut 5 munaa tänään, niin olisi ollut karmeen paikka lähteä seuraava matsi. Ja yksi vielä, että kyllähän toi Kärpät on tänä vuonna osoittanut, että se on kyllä rosteri, mikä rosteri, niin piru sitkeä joukku. Sitä se on. Hyvin sanottu molemmilta. Mennään sitten seuraavaksi kuuntelemaan illan ratkaisijaa Jukka Peltolaa Tappara Kipparia. Tappara kapteeni Jukka Peltola, puretaan peliä vähän osiin. Olihan se aika hullu jääkiekkonäytelmä. Oli kyllä kaiken kaikkiaan. Ja hyvä lähtö meiltä ja toka erikin hyvä. Sitten pikkusen herpannuttiin siinä ja kaveri sai kyllä vähän momentumia siinä ja löi tasoihin, mutta näytettiin jälleen kerran sitkeys. Niin, mitä siinä toisen erään jälkeen tapahtui? Mekin sun kanssa juteltiin tässä, että peli ei ole vielä ohi, eikä se sitä todella ollut. Mitä kolmannessa tapahtui? No käytti ylivoimassa siinä hyvin ja sitten sai semmoisen hyvän boostin siitä päälle. Ja heittelivät maalille ja sitten saivat tällä kertaa palkinnon siitä. Ei siinä mitään. Semmoista se peli välillä on. Eilen ja tänään kuitenkin Tapparalta pelillisesti todella vahvaa esitystä. Tiikeri silmäistä tuntuu löytävä ja Tappara on nyt haistanut veren tässä sarjassa, kun sarja on nyt 3-2. Mitä sanot, kommentoit sarjasta tähän mennessä? No joo, kyllä me ollaan parannettu oikeastaan koko ajan sitä peliä ja on löydetty niinku semmoinen tietty juoni tuossa ja pidetään siitä kiinni, vaan me uskotaan siihen, että se tuottaa meille koko ajan niin kuin tuottaakin, niin kuin näkyy. Pakko sanoa, aika moni sanoo tietysti sitä, että ei ole mitään väliä, kuka siellä on vastassa. Tiedossa oli teillekin, että Jani Hakanpää sieltä vastustajan riveistä puuttuu ja häneltä on aika monta pommia nähty tässä sarjassa. Huomaako se hyökkääjänä, että siellä ei semmoista niin kovaa uhkaa ole? No itse en kyllä mieti ainakaan yhtään, enkä sille katokkaan, että tuossa nyt tietää sitten, kun katsoo alkulämmössä, että ketä sillä on jäällä vastassa. Tästä eteenpäin torstaina sarja jatkuu. Mitä teroituksia vielä sinne haetaan? No kyllä meidän pitää pystyä niin 60 minsaan pelaa, ettei saa yhtään dippiä. Mutta jatketaan sitä hyvää meidän touhua, niin se varmasti kantaa meille. Kiitos. Niin kertokohan itse asiassa ihan mielenkiintoinen pointti, mestarimiehet, että tuliko omalla uralla sitä katsottua, että miten putoilee vastustajan rivistä pelaajia, ketä siellä tänään pelaa? No jos olisit kysynyt Peltolalta, että tietääkö, että Hakanpää ei pelaa, niin varmaan olisi tiennyt, että ei pelaa. Joo. Kyllähän siellä, niin kuin, että jos joku kärkijätkä tai tuommoinen fyysinen pelote tai joku aivan on pois, varmasti niin se vaikuttaa. Jätkät, tietää kyllä. Ja se vaikuttaa. Kyllä. Sitä pelotetta löytyy varmaan myös pihalta tällä hetkellä. Katsotaan, miten Janta ja Arska ovat selvinneet tämän huiman ottelun jälkilöylyistä. Meillä täällä Oulussa on ulkona pitkään ihmetelty sitä, että miksi täällä sataa vettä eikä paista aurinko, mutta mennään tiiviisti asiaan. Ari Valli, nyt oli sellainen ottelu, että en keksi mitään tyhjentävää tähän. Se oli aikamoinen tunteiden vuoristorata. Joo, ei tuohon oikein yhdellä sanalla voi sanoa mitään. Että aivan mahtava peli. Kärpät tuli alkuun aika kovaa, varsinkin sen ensimmäisen Tapparan maalin jälkeen. Sai painopisteen Tappara päätyyn, sai tilanteita, ei maaleja. Tapparan tylyys tuli esiin, teki maalit. Luultiin, että peli on vähän ohitte jo, mutta tämä hakutti. Sieltä tultiin kolmanteen erään ihan hirveellä tsempillä ja saatiin ne YV-maalit. Saatiin ekat YV-maalit tähän sarjaan, kaksi semmoista ja sillä tuli Kärpät mukaan. Ja
sitten taas mentiin. Nimenomaan, se oli nimenomaan konkreettia siitä, kun näistä erikoistilanteista ja onnistumisista puhutaan. Se on sitä kliseistä jargonia, mitä tulee, mutta toi oli konkreettinen osoitus siitä, että kahdella ylivoimaonnistumisella Kärpät tuli tuohon peliin mukaan. Joo, ja Tapparalta kaksi jäähyä ja kaksi maalia. Et se ei, ja kun Peltola puhui siinä tokalla erätaivolla, kun mentiin kohti kolmatta, niin puhui siinä jo, että fokuksen pitää koko ajan pysyä, eikä saa ajatella yhtään pitemmälle, vaan suoraan sitä hetkeä. Ja se on se konkreettia se, että otettiin vähän tyhmiä jäähyjä siinä ja Kärpät on niillä mukaan peli. Ja varmasti molemmat saavat henkiseen pankkiin aika paljon tästä. Kärpät siitä, että pystyy nousemaan tollaisesta sillasta 4 maalin takaa rinnalle. Ja Tappara taas tavallaan siitä, että kuitenkin 3 minuuttia ennen loppua kapteeni tulee ja ottaa. Mä reppuselässä sinua vien. Sä naurat ja sun niin edespäin. Kyllä, ja just mitä tuokin sanoin, että jos Kärpillä on joku semmoinen, että kunhan toi kaksikko ei pääse 2-1, ja se oli just se kaksikko, mitä vähiten varmasti toivoi, eli Järvinen ja Peltola, ja kyllä se Järvisen lätyt vaan ne tänään tippuilee, ja tippuilee koko kevään on tippuillut. Hetken sitten vielä mietittiin alkuviikosta, että näinkö tämä sarja on 4-0. No nyt mennään jo 6. peliin, ja uskaltaako enää veikkaa yhtään mitään? Parempi ettei veikata, mä oon niin huono veikkailemaan muutenkin. Mä haluan nyt tän illan viimeinen viiven lähtö, lähdetään hotellille lämmittelemään. Näin tehdään, koska me tiedämme sen, että kylmä kangistaa. Jatketaan sieltä sisältä Liigastudio vielä tovin verran. Ei muuta kuin lämpimiä hetkiä sinne saman peiton alle, jonne kuitenkin Jantta ja Arska päätyvät tänäänkin. Me puolestaan lopettelemme kokonaisuutena tätä erää. Näimme upean jääkiekkonäytelmän 9 maalia. Draaman kaari vaihteli. Näimme myhäilevän Jukka Rautakorven. Mitä voimme enempää toivoa? Ehkäpä torstaina vielä tulossa jotain lisää. Kello 18 käynnistyy Liigastudio Tampereen Hakametsästä torstaina 6. ottelusta. Ja tarvittaessa vielä ratkaiseva 7. ottelu täällä Oulussa lauantaina. Joka tapauksessa viikonloppuna viimeistään on mestari siis selvillä. Kiitoksia hyvät katsojat teille jälleen kerran seurasta ja ei muuta kuin pikku välipäivä. Se tulee varmaan meillekin vähän tarpeeseen tähän kohtaan. Torstaina ollaan taas fressinä kohti uutta hienoa näytelmää. Kyllä. Ja oli taas etuoikeus olla paikan päällä. Kyllä, kyllä. Huikea näytelmä. Juuri näin. En muuta kuin erinomaista tiistaila jatkoa. Loistava viikon jatkoa. Torstaina nähdään. Nyt moi moi.